raja jäi muutaman minuutin päähän, tuo olympiakisan raja. Tervetuloa Puola-Tsekki-ottelun jälkeen jälleen sitten Vantaan Hakunilaan ja viettämään kanssamme suunnistuksen juhlayötä eli Jukolan viestiä. Studiossani kanssani tätä viestiä on seuraamassa tuttu mies Janne Salmi. Janne, sinun piti startata 30. kerran, mutta polvi esti nuo aikeet. Onko kuitenkin tunnelma silti kohdillaan, kun Jukolan lähtö on aivan käsillä? No kyllä tunnelma nousee tässä pikkuhiljaa, mutta ei tämä ehkä ole ihan siihen verrattavissa, että jos tuolla karttarivissä seisoisin, niin kyllä tärinä olisi aika paljon kovempi, mutta ihan hyvä näin. Miten sitten kaikki muut viestiviejät tärinästään selviävät? Lähdetään sitä katsomaan. Selostuksesta vastaa Jussi Eskola, kommentaattorinaan Pekka Nikulainen ja ruotsinkielisestä selostuksesta vastaa Leif Lampenius. Asiantuntija-apu antaa Torsten Smedslund. 64. Jukolan viesti on hetken kuluttua valmis alkamaan. Lähtöpaikalla on lukuisa määrä joukkueita, monentasoisia joukkueita, huippujoukkueet ensimmäisessä rivissä. 1689 joukkuetta ilmoittautui tähän tämänvuotiseen Jukolan viestiin. Täällä Vantaan Hakunilan urheilukeskuksessa on odottava tunnelma, vajaa minuutti starttiin ja hetken kuluttua nämä veljekset pääsevät sitten matkaan oikein todenteolla ja varmasti Tanner tömisee jälleen yksi kesän kohokohdista suunnistuksen saralla on valmis alkamaan. 15 sekuntia. Näin kajahtaa lähtölaukaus ja miehet säntäävät matkaan. Alkuviitoitus on pitkä. Ja kylläpä tuli melkoinen savupölähdys lähtölaukauksesta. Ja siinä sitten miehet matkalla. Lähtölaukauksen ampui puolustusvoimien henkilöstöpäällikkö kontraamiraali Antero Karumaa. Ja miehet ovat matkalla. Halden SK numero 1 voitti viime vuonna Jukolan viestin. Venlat menivät niin ikään Halden SK norjalaisjoukkueen voitojuhlien merkeissä. Nyt nähdään, miten tämän yön aikana käy tässä Jukolan viestissä. 64. Jukolan viesti Vantaan Hakunilan urheilupuistosta. Miehet matkaavat itäänpäin kohti Sipoon korpea. Siellä erämaa odottaa ja tässä vaiheessa ilman muuta pitäisi lukea karttaa. Nimittäin kohta alkaa erittäin vaativa hieno suunnistus. Sykähdyttävä näkyy jälleen kerran tämä, kun miehet säntäävät alkuviitoitusta. Suurimmalla osalla on hyvin kirkkaat otsalamput jo sytytettynä ja näin ovat valmiina siihen seikkailuun, mitä ihan varmasti tämä tarjoaa tämä kisa tänään. Pitkä viikitys edessä, joten kyllä siellä saadaan tossa pistää toisen eteen. Lähtevät matkaa. Kärjessä mennään ihan todellakin kovaa vauhtia tässä alkuviitoituksella. Varmasti 30 kilometrin vauhti saattaa olla lähellä 3:akin kiireisimmillä. Kyllä varmasti ja nämä huippumenijät, niin se vauhti tuolla kilpailun suorituksen aikanakin, niin siellä 30 kilometrin vauhdin paikkeilla totta kai sitten tämä maaston vaativuus hidastaa. Siellä on nousua, siellä on tiheikköä, kaikenlaista maastoa. Sieltä tulevat ensimmäistä alamäkeä vielä tuohon peltoaukealle. Ja niin kuin huomaatte, tämä alkuviitoitus se jatkuu pitkään. Se on yli puolen kilometrin mittainen ja se kannattaa tosiaan käyttää hyväksi ja katsoa karttaa niin paljon kuin mahdollista siinä vauhdissa. Joo, ilman muuta pitää luoda silmäys koko rataan, missä on ne ratkaisevat reitinvalintavälit, pitkät välit ja missä on ehkä sitten tarkempaa suunnistusta, jolloin pitää ehkä vauhtia vähän rauhoittaa ja toisaalta ei pidä jäädä myöskään jalkoihin, eli kyllä tässä pitää kunnon vauhtia, nimittäin tuo massa, jos sen taakse jää, niin se hidastaa. Ja yksi mielenkiintoinen juttu on just ykkösrasti, että jos siellä tekee nyt virheen, niin saattaa jäädä tänne massan jalkoihin ja se tietysti vedottaa aikaa. Suunnistajien ilmeistä ja olemuksesta oli aistittavissa lähtötilanteessa aivan mieletön jännitys ja osalla se varmasti purkautuu tässä, kun startti on tapahtunut, niin sellaiseen höntyilyyn. Kyllä, ja varsin tyypillistä on suunnistuksessa, että ykkösrastia pummataan juuri tämän vuoksi, eli siinä on se jännitys ja ei vielä ihan keskittyminen ole kohdallaan. Tässä on mielenkiintoista kuvaa nyt valkoisella pohjalla. Halden SK ja NTNY, eli haldenilaisjoukkue ja trondheimilaisjoukkue pummaavat näin
Matias Karlsson, Haldenin aloittaja. Koukku tuli, NTNUI tuntuu olevan eksyksissä pahemman kerran. Tekee kunnon solmua sinne. Ja kyllä siinä Haldenillakin mutkaa tuli. Sieltä miehet tulevat yhtenä letkana 6,7 kilometriin avausosuutta. Ja tässä viestissä ennakkosuosikit ovat leikissä mukana. Halden teki pienen virheen alkumatkasta, mutta ei ole kovin paljon jäänyt kärjelle. Näin Vehkalahden Veikot ensimmäisenä, MS Parma toisena tässä viestissä. Leeksan Suuko, Paimio Rasti, Tullinge, Kalevan Rasti, Kirill Nikolov. Leimasi siinä Rens, BK, UK Kore, Angelniemen Ankkuri, UK Tiissaren, Göteborgin kakkosjoukkue, Turun Metsäkävijät, Ikallisten nouseva voima, Rajamäen Rykmentti ja Hamar siinä 15 parasta. Södertellen Nykvaan myöskin hyvin leikissä mukana. Lynx mahtuu 20 joukkoon. Morten Boström heillä aloittajana. Kristiansson 20. missä on Halden. Sitten odotellaan keulajoukkuetta vähitellen täällä vaihtoalueella Hakunilan urheilupuiston pellolla jo saapuvaksi tuolta mäenrinteestä avausosuudelta reilun 12,5 kilometrin taipaleelta. Turun metsänkävijöiden Edgar Bertux on edellisissä väliajoissa ollut keulamiehenä. Ja hän on pystynyt reilun minuutin eron repimään matkan aikana Haldenin Matias Karlssonin ja kumppaneihin. Ja edelleenkin kilpailu on edennyt sillä tavalla tasaisissa jännittävissä merkeissä, että kaikki on mahdollista. Vielä yksikään ennakkosuosikkijoukkueista ei ole pelannut itseään ulos tästä leikistä. Ei, mutta kyllä tämä Turun metsänkävijöiden veto on ollut todella mahtavaa. Tämä on harvinaista herkkua, että minuutin keulalla tullaan ensimmäiseen vaihtoon Jukolan viestissä. Ja siihen malliin yleisö nyt taputtaa ja huutelee, että sieltä näkyy tulevan hahmo metsästä ja se on Edgar Bertux, Turun metsänkävijät. Mahtava juoksu, todella upea. Latvialaissuunnistaja heiluttaa, sieltä tulee sillan yli ja varmasti kokee sellaisia suuria elämyksiä, mitä urheilija vai voi tässä kokea. Turun metsänkävijät johtaa kilpailua. Ensimmäisessä vaihdossa hetken kuluttua pääsee Sami Hämälistö sitten toiselle osuudelle. Ja Bertuksin tossuissa on ollut ripeyttä ja lentoa. Ja jaksaa heilutella, tuulettelee tässä vielä. Hänellä on muutama 10 metriä enää, sitten leimaa kertaalleen ja koukkaa tuonne puomille sitten, minkä kintuustaan vaan pääsee. Turun metsänkävijät on ylhäisessä yksinäisyydessään tässä ensimmäisessä vaihdossa. Sieltä odotellaan Haldenia. Matias Karlsson oli runsaan minuutin perässä Turun metsänkävijöitä ja sitten tietysti Kalevan Rasti on se, jota jännitämme, mutta Kalevan Rasti oli nyt 2 minuuttia perässä kärkeä edellisellä väliaikarastilla. Sieltä tulee Matias Karlsson ja Halden. Joukkueen numero 1. Ensimmäisenä toiselle osuudelle Sami Hämälistö. Ja täältä tulee numero 1 Halden Esko. Ja Matias teki virheen ykkösrastilla ja oli jo toista minuuttia kärkiletkaa perässä, mutta hienosti on noussut sijoituksissa, vaikka sitten eroa kärkeen on suurin piirtein se 1 minuutti. Ja numero 66 UK Denselin kakkosjoukkueen Lundedal on siinä tuntumassa. Haldeneskon Karlsson lähettää hetken kuluttua Erik Axelssonin matkaan. Haldenillahan tämmönen ruotsalaisalku, siinä on Matias Karlsson, Erik Axelsson ja sitten Emil Wingstedt, Markus Millegård. Tämmönen ruotsalaishyökkäys Haldenilla käynnissä ja mielenkiintoista nähdä nyt sitten Kalevan Rastin ja Kirill Nikolovin ero Haldeniin. Edellisissä väliajoissa se on ollut reilu pari minuuttia. Ja Kalevan Rasti oli siellä 8. Miten käy tällä kertaa? Sieltä tulee Rauma Ruuel, norjalaisjoukkueen Erik Rustad seuraavana. Nuori mies on selviytynyt mainiosti tästä avausosuudelta. Ja täältä tulee sitten letkaa. Ja
ja suorastaan lentämällä miehet tulevat. Siinä tulee numero 2 Kirill Nikolov, Kalevan Rasti sillan yli. Kyllä, ja siellä Vaajakosken terä. oli Vaajakoski myöskin. Ja täällä tulevat miehet letkassa. Ja näillä porukoilla aloitus on ollut mainio. Ero kärkeen on siellä 2,5 minuutin luokkaa. Ja suomalaissuosikeista odotellaan sitten Deltaa, joka on varmasti tulossa myöskin. Angelniemen Ankkuri 8, Kalevan Rasti 9. Tilanne ensimmäisessä vaihdossa Tumen johdolla. Tässä mentiin siis Edgar Bertux avausosuuden Vikkelin suunnistaja 1.16.08 käytti tuohon 12,7 kilometrin taipaleeseen aikaa. Halden Esko, UK Delsenin kakkosjoukkue ja suomalaisjoukkueet kympin joukossa Angelniemen Ankkuri kakkosjoukkue ja Kalevan Rasti 2.30 KR siis kärjestä. Ja täällä MS Parma ja Vaajakosken terä sekä Delta suomalaisjoukkueet. Muuten 10-20 siinä on aika lailla ruotsalaisrintamaa tarjolla. Kyllä, mutta nämä suomalaiset kovimmat syömähampaat niin hyvin ovat mukana taistelussa, eli hyvä aloitus. Täällä Lynx, Angelniemen Ankkuri, Rajamäen rykmentin kakkosjoukkue, UK Orient, Ikalisten nouseva voima ja Vehkalahden veikot 30 joukossa. Ja erot tällaisessa pitkässä viestissä, niin kuin Jukolan viesti on, niin nämä erot ovat vielä, voi sanoa, pienet erot. Ylistaron kilpaveljet, Hiisirasti, Tampereen Pyryn kakkosjoukkue, Pellonponsi mahtuvat siihen 40 joukkoon. Ja vielä 50 joukkoon Kalevan Rasti kakkosjoukkue ja nelosjoukkuekin. Sippo Varjana, Helsingin suunnistajat, Rajamäen rykmentti ja Tampereen Pyrintö sekä Ikalisten nousevan voiman kakkosjoukkue 60. Tässä ero kärkee siellä 5 minuutin luokkaa. Ja nyt näette GPS-kuvaa toiselta osuudelta. Turun metsänkävijät Sami Hämälistö ja Halden Esko, Erik Axelsson. Ja näin kävi. Kyllä, Tumen virhe. Ja palasi vielä. Kyllä, eli lähellä kävi ja sitten lähti ilmeisesti Erikin selän seuraamana ja joutui palaamaan takaisin. Ja nyt hän on pimeä tuolla, eli suunnistus on vaativaa. Seuraatte suoraa lähetystä Jukolan viestistä. 64. Jukolan viesti on ehtinyt tässä siihen vaiheeseen, että toinen osuus on käynnissä. Odottelemme miehiä 3,2 ja siellä joku jo vilahti. Metsän Siimeksestä odotellaan ensimmäistä joukkuetta väliaikarastille ja sieltä tulee. Ja Erik Axelsson on erittäin taitava yösuunnistaja. Ja siinä on kyllä Erik Axelsson. Valkopuna-sininen asuu yllä Halden Esko, UK Delsenin kakkosjoukkue erinomainen avausosuudella. Ja nyt tuntuu meno jatkuvan tällä ruotsalaisjoukkueella hyvänä tässä toisella osuudella. Ensimmäinen väliaikapaikka siis 3,2 kilometrin kohdalta. Ja nyt on mielenkiintoista odotella näitä meidän omia ennakkosuosikkia Delta, Kalevan Rasti ja Vaajakoski. Tässä haetaan nyt asemia sitten pitkälle yöosuudelle, joka on se 3. osuus. Tämä yö tästä lähtee pimenemään ja sieltä tulee Delta. Delta, joukkue numero 3. 32 nyt. Ja ero oli 40 sekunnin luokkaa. Ja siellä on Lauri Sild. Ja toinen joukkue, mikä siitä meni, oli Pan Christianstad. Ruotsalaisjoukkue numero 32. 4 joukkuetta siinä on nyt käynyt väliaikapaikalla reilun 3 kilometrin kohdalla. Täältä tulee sitten letkaa porukkaa, jotka ovat noin 1,5 minuuttia kärjestä. Ja Lauri Sildistä on todettava, että hän on aloittanut todella kovaa ja ottanut Haldenia kiinni. Eli Deltan viesti Kalevan Rasti 1.23. Jarkko Huovila. Järla 1.24. Maalungs 1.27. Huovila Jarkko tosiaan nyt toisella osuudella Kalevan Rastilla.
Nyt sitten odotellaan muun muassa Vaajakosken Terä ja Jouni Kahelinia. Jarkko Huovila vaihtoi viime kauden jälkeen Kalevan Rastiin. Mut tosiaan tämä Deltan alku on ollut todella rautainen, että Lauri Sildo on ottanut toista minuuttia kiinni kärkeä ja tietysti kärki oli Turun Metsänkävijät, joka siinä pummasi. Ja Lauri Sildehän on esittänyt erinomaisia otteita muun muassa Sotilaiden MM-kisoissa viikko sitten. Angelniemen ankkuri hyvin leikissä mukana, NTNY niin ikään ja Söderteli Nykvaan. Rykmentin kakkosjoukkue, Black Sea UK, IFK Muuraas, Iktisa, tämä liettualaisjoukkuekin siinä MS Parma niin ikään. Vaajakosken Terä 2,5 kärjestä. UK Orion Lynx siinä perässä. Ikallisten nouseva voima on kova ryhmä heilläkin, 2,33 kärjestä. Siinä oli Jouni Kahelinilla ihan hyvä letka, mutta tästä se ei saa sitten tämä ero enää suurentua. Eli nyt ollaan 2,5 minuutin päässä ja Halden menee todella kovaa siellä kärjessä nyt. Stora Tuna UK, siinä niin ikään borlengeläisseura. Ja kun Halden SK:ta on pidetty tähän Jukolan viestiin voittajasuosikkina, suurimpana voittajasuosikkina, niin onko nyt oikeasti se vaara, että tästä eteenpäin tämä viesti menee Haldenin marssijärjestyksessä ja komennossa? Tuo huomio vielä, että Turun Metsänkävijät johti ensimmäisessä vaihdossa nyt 3.11 kärjestä. Niin meneekö Halden nyt menojaan? Siinä on se kysymys, voisi sanoa kuluneesti, että 1000 taalan kysymys, Janne. Niin, kyllä tämä tietysti vaikuttaa vahvasti siltä, että Halden ottaa ainakin sen paikan, mikä heille oikeastaan tässä viestien alussa jo kuuluu, mutta kyllä toi aloitusosuus osoitti jo ja toisen osuuden alku, että kyllä tästä tulee hieno suunnistusyö, eli kärkijoukkueet. Muistetaan, että Halden pummasi ekan osuuden alussa, Tume pummasi isosti, Maalung, ja kuitenkin nämä kaikki nousi kärkeen nyt sitten, ja taas tapahtuu, eli todella hyvä kutina on mulla kyllä, että tästä viestistä tulee vielä mielenkiintoinen ja paljon tehdään näitä pieniä minuutin 2-3 virheitä en menisi kirkossa kuuluttamaan, että Halden tässä vaiheessa vielä karkaa. Odotamme jännityksellä, miten tämä yö tulee etenemään. Siis tässä viestikilpailussa, Jukolan viestissä, toinen osuus käynnissä. Ja siellä parasta vauhtia pitää tällä hetkellä Deltan Lauri Sild, jos katsotaan näitä henkilökohtaisia aikoja tälle rastille, niin on ottanut 50 sekuntia Haldenin Erik Axelssonia kiinni, joka etenee koko viestin kärjessä. Ja Deltallahan on todella kova seitsikko. Kyllä, Perttu Sorsa aloitti ja nyt Lauri Sild, Leonid Novikov, Janne Heikka, Ulle Kerner, Timo Sild ja Valentin Novikov ankkurina. Ja Vallu taitaa olla aika teräsvedossa. Taitaa olla elämänsä kunnossa ja tosiaan viikko sitten oli nämä Sotilaiden MM-kisat, jotka on suunnistuksessa todella kovatasoiset mittelöt, niin Vallu vei siellä mestaruudet. Mutta tämä on nyt iso kysymys, että onko tämä Haldenin karkumatka, niin onko se jo alkanut? Mä uskon, että Deltan Lauri Sild ja ehkä siinä sitten joku muukin joukkue niin pysyy mukana ja tämä pakka vielä tästä kokoontuu ja kisa alkaa varmasti uudelleen, kun tämä pitkä yö sitten kolmannella osuudella alkaa. Ja niin kuin Janne totesi, niin tästä tulee todella mielenkiintoinen yö ja me varmaan saadaan tätä GPS-seurantaa niin tässä aika ajoin ja tähän alkuun nyt näytetään tätä valkoista karttaa, jotta ei näytetä liikaa näille juoksijoille, jotka täällä kilpailukeskuksessa verryttelevät, katselevat ehkä TVtä tai sitten näitä isoja kuvaruutuja, jotka on täällä kilpailukeskuksessa. Niin Janne, todella mielenkiintoinen viestin aloitus on saatu aikaan. Mitäs ensinnäkin, täällähän oli yllättävän pimeätä jo startissa. Kuinka paljon pimeys jo vaikuttaa siihen, että ensimmäisillä osuuksilla on jo näin pimeä? Kyllä se vaikuttaa. Itse asiassa mä mietin just, että todella kovat
suunnistajat teki virheitä ykkösosuudella, niin siihen vaikutti se, että meni pilveä, rupesi vähän jopa sataa välissä, niin oli ehkä keskimääräistä pimeämpää. Ja sitten se, mikä on toinen asia, on monesti on lyhyt matka K-paikalle, eli juostaan lyhyt viitoitus, sitten lähdetään metsään, mutta sitten on pitkä väli ykkösrasteille, ekalla osuudella siis. Mutta nyt olikin niin päin, että juostiin pitkä pätkä ja sitten olikin heti aivan todella tiukkaa suunnistusta. Eli siinä oli niin kuin, ei oltu ihan vielä hereillä, mutta se tosiaan, että sekä se, että tehtiin virheitä, mutta se, että saatiin myöskin kiinni, niin toi pimeys edesauttaa sitä. Eli pimeässä pystyy näkemään siellä edellä meneviä valoja ja nämä kaverit, ketkä on tosi kovia, jotka siinä virheitä teki, niin ne pystyy kyllä niin sanotusti reidellä korjaamaan sitten, että he pystyvät sieltä sitten poimimaan, eikä niin kuin peli mennyt niihin ykkösen virheisiin vielä, mutta tosiaan niin yllättävän tuntuu, että on pimeämpää kuin mitä viime vuonna. En tiedä, onko näin. No kyllä se tuntuu, että nyt jo tässä vaiheessa on todella pimeä. Sulla on noin väliaikalistat tuossa ja olet tehnyt tarkkoja merkintöjä. Mitäs siellä ennen kaikkea yllättää? Muutamat suosikit on jäänyt aika kauas. Niin se on tietysti iso yllätys. Harvoin tulee näin isoja eroja, että 5. joukkue jää 2,5 minuuttia esimerkiksi. Että kyllä se usein on niin, että minuutin sisällä tulee 50 joukkuetta jo. Ja sitten tietysti se, että kyllä tässä muutama suosikkijoukkue tipahti. Göteborg 4,5 minuuttia kärkeen, jolloin todella kova kansainvälinen loppu. Kaleva Rastin 2. Miika Hernelahti kokenut suunnistaja myös sortui siihen ykkösen virheeseen ja hänelle ei taas ollut ruutia korjata sitä virhettä. Linne, joka on monena vuonna ollut kärjessä, niin ei ole 100 parhaan joukossa, eli heillä on kyllä peli pelattu. Että kyllä tässä noista sanotaan 12 parhaan joukkoarvioidusta, niin 3 on jo vaikeuksissa, tosi vaikeuksissa. No niin, palataan sitten jälleen seuraamaan kisaa. Ja sillä väliaikapaikalla on käynyt jo yli 90 joukkuetta. Haldenin ja Kalevan Rastin välinen ero on tässä vain reilun minuutin. Ja niin kuin näette, Delta on ottanut Haldenin kiinni. Kyllä, eli tämä Lauri Sildin veto jatkuu ja mä uskon, että hän ottaa ohjat käsiin. Ja siellä sitten Kalevan Rasti ja Järla Maalungs on seuraavassa letkassa ja tämän GPS-hännän pituus on minuutti, eli tämä seuraava letka on minuutin päässä kärki kolmikosta. Ja siellä tosiaan niin Delta on ottanut nyt ohjat käsiin ja vaikuttaa, että Lauri Sillillä on tosi hyvä päivä. Tai yö. Siltä vaikuttaa ja yli 500 joukkuetta on jo tullut ensimmäiseen vaihtoon. Ja tämä maastohan on todella mielenkiintoista ja vaativaa. Käytiin vähän tutustumassa Pekan kanssa, se oli valosaa aikaa se, mutta katsotaan miltä näytti. No niin, aika kyytiä ja vaikea on maasto. On tosi hienoa. Tultiin avokallio pitkin ja nyt pitäisi ottaa sitten rasti, joka muuten ei ole ihan yksinkertainen juttu. Niin, tää on tälle maastolle ja tälle radallekin aika tyypillistä, että ei ole ihan helppo ottaa sitä rastia sitten kunnolla. Joo, ei. Tässä pitää olla aika hyvä se ennakointi, eli semmoinen mielikuva siitä, että missä se oikeasti se rastilippu on, koska se ei näy tänne suunnistajalle kovinkaan hyvin. Niin, ja tuossa ennen Venlojen kisaa, kun käytiin Venlojen radalla, niin siellä sanoit senkin, että leuka pitäisi olla niin kuin ylhäällä ja katse koko ajan suunnattuna sinne, ei melkein niin kuin horisontti, että kauemmas koko ajan ennakoida, niin mitä se tässä nyt auttaa? No se on just se, että leuka ylös ja sitten se mielikuva sitä kartasta, että minkälainen se alue siinä rastin ympärillä on ja sen jälkeen vaan niin kuin havainnointia ja aika hyvä mielikuva sulla pitää olla, että sä oikeasti juokset ihan suoraan lipulle. Et me tullaan näkemään aika paljon sellaisia pikkupummeja just niin kuin rastilipun ympärillä. No näitä on ennenkin Jukalassa nähnyt. Havainnollista vähän sitä, että mulla on nyt ollut kyllä kans leuka pystys koko ajan, mutta ei, rastin pitäisi olla tossa, mutta eipä ole. Joo, mä oon ottanut sellaisen mielikuvan nyt siitä, että jossakin tuolla notkon kumpareen välissä sen pitäisi olla ja tästä kun mä nyt tulen, niin mulla on sellainen luotto, että se on ton kumpareen takana, mutta tosiaan matkaa on ehkä 15 metriä ja lippua ei näy. Ja se on just hieno tunne suunnistajalle on se, että
sulla on se mielikuva ja sitten kun sä lähestyt sitä oletettua rastipistettä, niin siinä on semmoinen pieni tunne, että onkohan se siellä. Ja sitten kun se on siellä, niin jes, se on mahtava fiilis. No niin, löytyyhän se sitten tosiaan, niin kuin sanoit, niin se elämys koettiin taas tuossa leimatessa. Joo, se on niin kuin futiksessa niin maali tai ainakin vähintään hyvä syöttö, kun löytyy lippu. No mikä on, Pekka, sinun näkemyksesi ylipäätään näistä maastoista nyt, kun tällainen pieni raapasu on tässä tehty? No joo, tää on todella hienoa. Tää on Sipoon korpea ja todella sellainen erämaa-tyyppinen maasto. Hienoja avokallioita ja todellinen niin kuin nautintosuunnistajille. Uskon, että kaikille sekä maailman huipulle että sitten näille kuntosuunnistajille. Onko tämä maasto nyt, missä me ollaan, tietyllä tavalla stereotypinen kuva tästä radasta? Joo, tää on hyvin tyypillinen rastipiste ja ympäristö. Eli on tultu korkean kallion päälle ja täällä on hyvin tällaista pienpiirteistä vaativaa suunnistusta ja näkyväisyys ei ole kovin hyvä, eli on vähän tämmöistä puskaa ja sitten paikotellen näkyy kauas, sulla pitää olla leuka ylhäällä ja mennä kovaa, mutta vähän niin kuin semmoista vaihtelevaa ja vaativaa. Kuinka tuttu tämä maastotyyppi on muille kuin suomalaisille? Suomalaisille varmaan varsin tuttu ja sillä tavalla tavallinen. No joo, tämä on tämmöinen eteläsuomalainen tyypillinen maasto, että tietylle suomalaisjoukkueelle, vaikka Deltalle, joka tulee tästä läheltä, niin on varmaan hyvinkin tuttu. Totta kai huippujoukkueet on paljon suunnistaneet Suomessa ja jos ajattelee vaikka Tukholman seutua, niin tämähän on ihan vastaavan tyyppistä maastoa kuin siellä. Niin, mitä muistikuvia muuten sinulla on näistä maastoista noin 30 vuoden takaa? Joo, se oli vuonna 1982, tämä juostiin SM-kilpailut ja silloin oli nuori poika 20. Että aika on vierähtänyt, mutta hyviä muistikuvia on siitäkin kisasta, että just tämä vaativuus ja kova vauhti, mutta tarkat rastipisteet. Niin ja vielä tähän loppuun, Pekka, tämä maasto, tämä antaa ihan varmasti haasteita niille hyville joukkueille ja sitä myötä sitten suorastaan ihan seikkailullisia elämyksiä ehkä heikommille joukkueille, niinkö? Joo, tämä on, niin kuin olen todennut monta kertaa, että taas kerran niin kuin todella täydellinen Jukola, jos näin voi todeta, sopii kaikille huipulle ja kuntosuunnistajille, että elämyksiä varmasti luvassa. Ja matka jatkuu, hei. Paljon jos meillä on kilometrejä vielä. Upea lisää täällä. Kyllä, radio kuuluu täällä. No niin, Janne, miltä se Pekan ja Jussin askelus näytti? No kyllä siitä pystyy kuvittelemaan, että Pekkakin on 30 vuotta sitten ollut ihan ketterä nuori suunnistaja. Kyllä näin. Nyt kun näitä eroja on tullut, ratamestarille voidaan varmaan antaa kiitosta, mutta mitä sanot myös maastosta? Onko se sitten tosiaan ollut myös omalta osaltaan vaativaa ja tekee tästä hienon kisan? No siltä näyttää. Valitettavasti en itse päässyt koejuoksemaan, mutta kyllä se näyttää päivällä näyttää todella hienolta, helpolta, mutta yöllä jokainen vihreä pienikin pusikko tekee siitä seinän ja kyllä se on tosi paljon vaativampaa yöllä. Päivällä tuossa se näytti aika mukavalta, mutta siis varmasti mukavaa, mutta vaativaa. Ja maasto oli sen verran vaativan näköistä, että myös jalkineilla on varmasti väliä, minkälaiset jalkineet suunnistajalla on jaloissaan. Katsotaanpa hieman, mikä merkitys jalkineilla todella suunnistuksessa on. Liukas kallio, kuiva kärrytie, metsän mättäikkö. Suunnistajat kirmaavat kilpailujen aikana hyvin erilaisissa maastoissa. Suunnistuskengiltä vaaditaan paljon, niiden pitäisi kestää likaa ja kulutusta sekä niiden pitäisi säilyttää ominaisuutensa kosteana ja olla kaiken lisäksi kevyitä. Yleisin käytössä olevista suunnistuskengistä on niin sanottu nastari. Kumipohjassa on kiinni kovametallinastoja, kuten auton talvirenkaissa. Maasto-olosuhteissa monikäyttöisen kengän pito on hyvä, maastopohja ei kuitenkaan kärsi liikaa. Nastarin lisäksi käytetään pehmeäkumisia nappulakenkiä, joista nastat puuttuvat. Jalkapallokengillä kovinen nappuloineen ei maastoon ole asiaa, sillä ne ovat vaaralliset kovilla kallioilla. Kenkien lisäksi suunnistajien varustukseen kuuluvat suunnistusasut. Asujen pitää kestää ja suojata tehokkaasti risujen iskuilta ja naarmuilta.
Säännöissä on määritelty tarkasti, kuinka paljon asun pitää peittää suunnistajan kehoa. Monet huiput käyttävät lisäksi pitkiä suunnistussukkia ja polvihousuja. Välineiden on syytä olla kunnossa ja tässä sitten GPS-seurannassa kärkijoukkueita. No mitä? Siinä muuten nyt leivotaan. Eli Lauri Silt, tekee pienen virheen ja Erik Axelsson, joka on tosi tarkka, hyvä yösuunnistaja, niin oivaltaa tilanteen ja käy leimaamassa ja lähtee jatkamaan matkaa. Eli siinä Lauri Silt, joka on kulkenut todella hyvin tähän mennessä, niin tekee pienen virheen ja sen virheen aika, se on lähes minuutin luokka. Van Kristianstad siinä deltan edellä ja sieltä tulevat Kalevan Rasti ja kumppanit jo ihan lähituntumaan siihen. Mutta harmin paikka deltan osalta sillä tavalla vikkelästi ja hienosti lähti Laurin toinen osuus käyntiin. Joukkue oli vaihdossa 18, 2.41 kärjestä ja nosti joukkueensa kärkipaikalle, ainakin ihan siihen Haldenin tuntumaan rinnalle. Ei toki vieläkään kaukana ole. Ei se virhe ollut minuutin luokkaa. Puoli minuuttia. Siinä on puolisen minuuttia ja 40 sekuntia nyt sitten. Erik Axelssonilla aika hyvä fiilis nyt, koska huomasi, että porukat katos ympäriltä ja nyt sitten saa taas tehdä yksin rauhassa työtä. Erik pitää just tällaista tilanteista, eli pääsee suunnistamaan rauhassa systemaattisesti ja mä uskon, että Lauri Sillillä on nyt vähän sellainen vapina tämän pienen virheen jälkeen ja nyt on tärkeää, että keskittyminen on kohdallaan. Lähes 700 joukkuetta on tullut jo ensimmäiseltä osuudelta vaihtoon. Ja nyt Erik. Halden Esko on toisen osuuden suunnistaja. Ja siellä varmasti keula paikalla. Lauri Sildin lamppu näkyy myöskin. – 6,7 kilometriin miehet tulevat ja tällä osuudellahan on mittaa se noin 12,7 kilometriä. Ja nyt näyttää siltä, että se Laurin keskittyminen on hieman herpaantunut, eli usein käy niin, että kun tulee pieni virhe, niin se ajatus katkeaa ja on vaikea päästä siihen hyvään rytmiin, joka Laurilla oli tässä alkumatkasta ja tässäkin tuli nyt sellainen pieni pummi. Ja tämä väliaikarasti on nimeltään Juuri. Ja tämä on muuten Haldenin jo kyllä, sitten seuraavalta rastilta. Ja mielenkiintoista nyt nähdä sitten Laurin tilanne, joka juoksi sinne vähän vasemmalle. Todennäköisesti se oli Lauri Silt. Aha. Äänistä päätellen joku meni nenilleen, kyllä. Hatenesko Erik Axelsson. Ja sieltä seuraavia kavereita odotellaan. Tämä osuus on siis noin puoli välissä tässä. Kyllä siinä Lauri Silt tulee ja se ero on se 30 sekuntia runsaat. 34 sekuntia on delta perässä. Ja sitten seuraavana Van Kristianstad. Missä on Kalevan Rasti? Siinä on edellisen osuuden, kyllä, ensimmäisen osuuden viestinviejä ja varmasti Kalevan Rasti siinä ilmestyy kuviin. Nähdäkseni kyllä neljäntenä minuutti. IFK Göteborg, kova porukka. Numero 23 on viidentenä Järla. Tukholmalaisseura ihan tuntumassa. Martin Häberi. Samoin Maalungs. UK Denselin kakkosjoukkue. Nyt saattaa vähän pudota tästä, kun viesti jatkuu eteenpäin.
suomalaisia ennakkosuosikkeja ajatellaan, niin Vaajakosken Terä on tietysti se, jota odotellaan. Ja Kalevan Rastin toista osuutta vie siis Jarkko Huovila. Edusti vielä viime vuonna Tampereen Pyrintöä ja takavuosina edusti myös Halden Escoota. Södertälje, nimenomaan Södertälje Nykvaan. Angeniemen ankkuri on 10. 1.47. Angeniemen ankkuri, suunnistuksen erikoisseura, jolla on menestyksiä ja menestystä historian saatossa tullut monista eri koitoksista, ja Pekka, sinäkin olet näitä menestyksiä ja hienoja suorituksia ja saavutuksia päässyt tuossa joukkueessa todistamaan ja tekemään. Joo, kyllä sydän sykkii edelleen Angeniemen ankkureille ja toivon todellakin menestystä myös tämän vuoden Jukolan viestissä ja hyvältä näyttää tällä hetkellä. Mutta missä on Vaajakoski? Niin, Vaajakosken Terä. Jouni Kahelin on toisella osuudella. Siellä Jouni Kahelin on ilmeisesti vaikeuksissa. Anttonen oli hyvä aloittaja 15 vaihdossa 2.36 kärjestä. Ja ilmeisesti virhe siellä on tullut ja tässä nähdään sitten uusintana GPS-kuvalla, että minkälainen tuo on ollut tuo Kahelinin virhe ja kyllä. Tuossa on selitys siihen. Mitä sanoo Janne Salme? Joo, kyllä mä kun näin Terän joukkueen ja näin, että Jouni Kahelin on toisella osuudella, niin ajattelin itsekseni, että tiukka paikka on 41-vuotiaalle konkarille, joka ei nyt niin paljon enää viime aikoina kilpailu. Tää on niin vaativaa tänään ja porukka menee pienissä ryhmissä, että hyvät hajonat, että nyt on tullut iso virhe ja näillä on nyt kiire. Terä, Tume, Vehkalahti, suomalaiset suosikkijoukkueet on nyt jo aika pahoissa vaikeuksissa. Että nämä erot alkaa olla semmoisia, mitä ei välttämättä saada enää kiinni. Näin se varmasti on, mutta onneksi meillä on Delta ja Kalevan Rasti tuolla kärjen tuntumassa edelleen. Ja tuossa 20 joukossa Lynx Ikallisten nouseva voimakin mukana. Ja nyt onkin mielenkiintoinen keikka edessä. Sitten katsotaan, että minkälaiset ovat tunnelmat Jukolan saunassa. Joko siellä on löylyheittäjiä tai edes selänpesijöitä. Onpas tunnelmallinen sauna. Täällä joku herrasmies kyykkii. Mikäs mies se täällä oikein ja laittaa halkoja tänne kiukaaseen? Täällä on Jukolan saunan saunamajuri. Tuomo Säteri Otaksun. Ilmeisesti tämä saunanlämmitys on ihan kunniatehtävä. Minkälaisen prosessin seurauksena sinä tämän tehtävän otit vastaan? No tämänhän saunomisen hoitaa täällä tämä sauna- ja vesihuollon tämä Kerolan urheilijoiden hiihtojaosto. Ja mä annan tää hiihtojaosto aktiivitoimijoita ja sieltä kautta tää tuli. Täällä on tosiaan paljon näitä penkkejä, oikein pitkä rivistö. Kuinka monta henkeä tänne saunaan oikein mahtuu? Kyllä, tänne varmasti joku vajaa 100 henkeä mahtuu per sauna. Ja näitä on 2 kappaletta tässä. Ja aika tarkkaan lähes 12 tuntia sitten alettiin lämmittelemään. Mehän käytiin jo pyörähtämässä tuossa aiemmin päivällä täällä katselemassa, että mikä on oikein tilanne. Ja sama mies oli silloinkin laittamassa halkoja tänne kiukaaseen. Kuinka pitkä päivä on sitten oikein takana? No kyllä, tässä on jo semmoinen 14-15 tuntia touhuttu. Ja huomiseen kello 17 asti pitäisi olla pystyssä. No nyt ollaan puolenon jälkeen ja hirveästi tällaista ei vielä tätä porukkaa oikein ole saunomassa. Minkäs aikaa sitä kuhinaa sitten oikein alkaa täälläkin olla? No kyllä, sitä kohta alkaa olla. Tässähän ensimmäinen osuus on tullut vaihtoon ja sanotaan noin 10-15 minuuttia niin alkaa porukkaa tulla tänne. Pakko vielä kysyä, että minkälaiset lämmöt tällä oikein on? Ilmeisesti kameralinssi alkaa pikkuhiljaa huurtumaan ja omatkin lasit alkaa olla semmoisessa huurussa, että minkälaiset lämmöt täällä oikein on? Täällä on semmoinen 8-9 astetta. Mitenkä saunan lämmittäjä on kestänyt tämmöisiä lämpöjä?
No ihan hyvin, etteihän tässä vielä, että tässä on naisten viesti ollut ja naiset on hoitanut tämän lämmityksen, että me vaan oltu tuolla ulkopuolella puitten kantajina, että nyt vasta alkaa meillä tämä varsinainen työ. Kiitos Suomi-Sateri. Me palataan sitten katsomaan, minkälainen kuhina täällä oikein on hiukan myöhemmin. Kiitoksia. Kiitos. Lineen kakkosjoukkue. Ja nyt ollaan sitten reaaliaikaisesti, eli Kristiansson UK. Se on kunniatehtävä kyllä. Mikä siinä lämmittää tuollaista muhkeaa saunaa, mikä siellä Jukolan kylän liepeillä on. Ja viesti etenee tässä siihen malliin rivakasti, että tänne tulee jo vajaan 8 kilometrin kohdalle kärkijoukkueita. Erik Axelsson Halden varmasti vetää letkaa, mutta siellä takana Lauri Sild, näin uskoisin. Laurilla on kyllä tossussa, tuntuu olevan vetoa ja puhti on hyvä kaverilla. On taas saanut kiinni. Kyllä, eli fyysisesti on vähän vahvempi kuin Erik tänään. Sinne säntäävät kuusten taakse piiloon täältä seuraava joukkue. Valo heijastuu vähän eri suunnasta. Nämä ovat ensimmäisen osuuden miehiä. Jarkko Huovila, Kalevan Rasti voisi olla se, jota odotellaan tänne ja varmasti sieltä tulee tämmönen pieni taka-ajorykelmä, missä on muun muassa IFK Göteborg ja Malungs. Olivat minuutin verran kärjestä edellisellä väliaikapaikalla. Axelsson ja Sild ovat tästä menneet siis ja täältä siinä on IFK Göteborg numero 23, Kalevan Rasti numero 2 ja Malungs UK Skogsmålarna numero 26. Ja siinä puhalleltiin hetken aikaa. Leimauksen jälkeen miehet eivät sännänneet heti kuin telkkäpöntöstä, vaan siinä pari puhallusta otettiin. Se johtuu varmaan siitä, että tässä on erittäin pitkä vaativa reitinvalintaväli ja siinä kannattaakin vähän puhallella ja miettiä, että miten mennään. Ja siinä Järla hienosti. 6. Södertell Nykvaan 7. 1,5 minuuttia näillä joukkueilla ero kärkeen, samoin Angelniemen Ankkurilla. Ja siinä on sinun nykyinen seurasi Pekka Järla ja entinen eli Ankkuri. Kyllä, 7 sekuntia oli näillä joukkueilla eroa. Van Christianstad 1.46 kärjestää 9. tässä kisassa, nyt kun toista osuutta on siis 8 kilometriä taivallettu. Ja tässä Delta-joukkuessahan on Sildin veljekset, joskus vähän menee sekaisin. Eli Lauri Sild on se, joka nyt juoksee, ja sitten Timo Sild, tämä ehkä vielä parempi veljeksistä, niin on siellä 6. osuudella. Mutta molemmat ovat todella kansainvälisen luokan suunnista, ja koko Delta-joukkuehan on todella kivikova. Ja Kalevan Rasti on siis 4. Nikolov oli aloituksessa, nyt Huovila, sitten Simo-Pekka Finke, Hannu Airila, Jere Pajunen, Filip Adamski, Fabian Hertner. Angelniemen Ankkuri on viestikisassa nyt 8. sijalla. Tomi Mattila oli avauksessa, nyt Vesa Mäkinen, sitten Mikko Sireen, Pekka Hyvönen, Miika Kirmula, Tuomo Mäkelä, Aleksei Sidorov. Sillä seitsikolla Angelniemi tässä on mukana ja vaihdossa Angelniemi oli 22. 2.49 kärjestä. Ja sen voisi mainita tästä Kalevan Rastin joukkueesta, että siellähän ei ole mukana maailman paras miessuunnistaja Teri Surso, vaan parantelee säären rasitusmurtumaa. Ja tässä on muuten se, mistä Janne mainitsi juuri, että yllättävän paljon tulee eroja jo kilpailun alkuvaiheessa, johtuen juuri tämän maaston vaativuudesta ja hyvistä hajonnoista. Siinä on ensimmäisen osuuden juoksijoita ja nyt siinä pohditaan sitten Futisforum kakkosjoukkueesta Sipilän Riku. Siinä on pitkä väli edessä ja siinä kannattaa vähän pohtia. Nyt voisi ottaa kyllä hyvän peesin. Niin, kyllä sieltä tulee nyt sellaista rakettia siitä ohi kohta. Mutta aina siellä juttukaveria löytyy kyllä. Tyrving Norjasta. Numero 11. Sitten siinä on Hiisirasti. Numero 6. UK Densenin kakkosjoukkue Lynx niin ikään. IFK Göteborgin kakkosjoukkue. NTNY. UK Orion.
IFK Muuras. Hänteydyin kolmosjoukkuekin siinä ennen sitä. UK Tiissaren, Black Sea UK ja UK Delsen siinä. Ja letkaa tulee. Tuleeko suomalaisjoukkue? Näyttää olevan Kalvarastin kakkosjoukkue tässä näin. Joukkue numero 10, siellä 22. Turun Metsänkävijät. Siellä 24, 4,5 minuuttia erokärkeen. Joukkue johti siis ensimmäisen osuuden jälkeen. Kangasala SK 30 joukossa myös UK Orient. Ja sitten seuraavia joukkueita Rens BK viime vuonna 15, Stura Tuuna nyt 30, Ikaalisten nouseva voima, Vaajakosken Terä. Vaajakoski 32, lähes 5 minuuttia kärjestä. Sitten MS Parmara ja Märkynti kakkosjoukkue vielä tuossa väliaikapaikalla. Katsotaan tilanne vielä tosiaan tässä 8 kilometrin kohdalla, toinen osuus täydessä vauhdissa, Hadenesko ja Delta parivaljakkona, mutta tällä sivulla olevat joukkueet aika lailla tuntumassa. Ja tässäkin porukat noin 4 minuuttia kärjestä. Hyvin tasainen ryhmä, iso ryhmä vielä tuossa yhdessä. Ja vielä 30 joukossa seuraavat joukkueet tässä näin. Ja tässä ollaan tällä pitkällä välillä ja todella ratamestari on onnistunut hajottamaan tätä porukkaa. Tässä on useita erilaisia reitivalintavaihtoehtoja. Turun Metsänkävijät karkasi juuri tällä pitkällä välillä ensimmäisellä osuudella. Tässä on mahdollisuuksia tehdä hyviä ratkaisuja ja valintoja. Näyttää siltä, että Halden Erik Axelsson ja Deltan Lauri Silt tekevät yhteistyötä tai ainakin juoksevat yhtä matkaa. Näin jatkuu mielenkiintoisesti siis Jukolan viesti täällä Hakunilassa Vantaalla ja jatketaan studiosta vähän nyt sitten kisojen suojelijan eli Metsähallituksen puheenjohtajan Jyrki Kankaan kanssa. Tervetuloa. Mitenkäs yö on lähtenyt käyntiin? No tämähän on lähtenyt positiivisissa merkeissä. Ei ole hyttysiä ja sadettakin on saatu ihan sopivasti, ei liikaa. Erittäin hyviä pointteja osasit heti nostaa esiin. Itsestäkin tuntuu siltä, että hyttyset ei ole ehtinyt vielä syömään. Se on aina positiivista. Maastosta en tiedä, mikä siellä on tilanne, mutta jos siellä hyttyset tehtiin syömään, niin se ei ole ehkä hyvä merkki. Sekin on totta. Jyrki Kangas, Metsähallituksen puheenjohtajana olet näiden tämänvuotisen Jukolaviestin suojelija. Mitäs se tarkoittaa? Mitäs suojelijalta oikein odotetaan? Mitäs toimenkuvaan kuuluu? Kyllä tämä on enemmän edustuksellinen juttu. Täällä on osaava kisaorganisaatio, joka vastaa siitä, että kaikki sujuu suunnitelmien mukaan ja hienosti. Mä oon mukana ennäköisissä tilaisuuksissa, pidän puheita, koitan ylläpitää positiivista ilmettä omalta osaltani ja tosiaan ne hyttyset loitolla ja sään suosiollisena. Hyvin olet onnistunut toistaiseksi, täytyy sanoa. Onko suojelijalla itsellä aikaa lähteä sitten metsään suunnistamaan? No kyllä mä metsässä kuljen paljon luonnossa, mutta polvet on sillä lailla huonossa kunnossa jo vanhojen urheiluvammojen pohjalta, että en pysty juoksemaan ja osallistumaan näihin kilpailuihin, mutta kuljen paljon maastossa koirien kanssa ja ilman ja kompassi on yleensä mukana ja ei niinkään valmiilla eiteillä, opastetulla eiteillä, vaan ihan kunnon maastossa ja siellä pitää osata myöskin suunnistaa. Ovatko ne urheiluvammat tulleet suunnistuksesta vai jostain muusta lajista? Yhdistetty ja mäkihyppy oli mulla päälajit ja niiden myötä. No niin, se kuulostaakin jo heti ymmärrettävältä, että se on aika rankkaa puuhaa sekin. Mikä on Metsähallituksen suhde suunnistukseen? No me suhtaudutaan positiivisesti kaikkeen metsien ja luonnon monikäyttöön. Ja suunnistus siinä yhtenä luonnonkäyttömuotona, etkeily, liikunta, kaikki tällaiset harrastukset on meille läheisiä ja halutaan niitä tukea ja niihin tarjota mahdollisuuksia talousmetsissä, kansallispuistoissa ja suunnistajat on vastuullista luonnonkäyttöporukkaa, suorastaan luonnonkäyttäjien eliittiä. Niin, miltä se tuntuu, että nytkin tänne on paikalle saapunut
lähes 17 000 suunnistajaa vaeltamaan metsissä. No sehän on hienoa, saadaan kävijämäärät nousuun. Myöskin täällä Sipoonkorven kansallispuistossa. Sehän on tietenkin poikkeuksellista, että kansallispuistossa on näin massiivinen iso tapahtuma, mutta se on onnistuttu hienosti suunnittelemaan yhdessä järjestäjien kanssa, että on rastit laitettu sopiviin paikkoihin ja reitit suunniteltu niin, että arvokkaat luontokohteet säilyy eikä pesiviä lintuja häiritä. Oliko se muuten minkälainen haaste tuoda tämän kokoinenkin tapahtuma juuri tähän maastoon? Kyllä aika paljon on tehty töitä suunnitteluvaiheessa, että tosiaan turvataan tämä luonnonkäytön vastuullisuus, kun kansallispuistoalueella ollaan. Kyllä. Käytetäänkö tänä päivänä metsiä niin paljon kuin mitä Metsähallituksessakin toivottaisiin? Kyllähän potentiaalia on lisätä metsien käyttöä. Monella lailla hakkuita on mahdollista lisätä Suomessa, mutta myöskin tämmöisiä virkistyskäyttömahdollisuuksia, niitähän potentiaalia metsästä löytyy, että ei muuta kuin kansalaiset ihmiset hyödyntämään niitä. Ja palveluvarustuksia myöskin löytyy eri puolilla Suomea. Polttopuuta on valmiina ja nuotiopaikkoja käytettävissä ja autiotupia ja pitkospuita. Ja metsätiestö palvelee. Saavutettavuus on hyvä. Toivotaan, että mahdollisimman moni tämän kutsun kuuli. Kiitoksia Jyrki Kangas. Mitenkäs yö jatkuu? Pysyykö vielä hyvin hereillä? Kahvin voimalla, kofeiinin voimalla koitetaan sinnitellä ja seurata kisoja. Kyllä, kiitos nautinnollista yötä Jukolan viestiä seuraten. Me lähdemme sen sijaan seuraamaan, minne Kisakylä-reporterimme Tuulia Korhonen on tiensä löytänyt. Tuupihuivi, sadeponcho pallossa. Mikäs paikka se tämä oikein on? Jahas, täältä hyökätäänkin ihan ensimmäisen sinitakkisen kimppuun. Harri Karling, tervehdys. Mikäs paikka se tämä oikein on? Jukola-kauppa. Tää taas löytyy kaikenlaista Jukolan virallista tuotetta. Lähinnä suurin osa on tätä teepaitaa. Mutta kyllä meitä löytyy sitten tuolta buffihuivia, lippistäkin oli, mutta ne tuossa päivän mittaan oli sen verran hieno ilma, että ne meni kyllä, että hujahti. Sitten meillä on vielä sadepontsua, että pitäisikö mun toivoa vai ei toivoa, että semmoinen keli tulee, mutta kaikennäköistä tämmöistä Jukolan logolla olevaa tavaraa meillä täällä on. Ilmeisen hyvin kauppa on käynyt. Miten muuten tämä päivä? Joo, kyllä voi sanoa, että aamusella kun heräsin ja lupasin katselemaan, mitä edellispäivänä on myyty, niin olin vähän hermostunut, mutta kun tulin tänne ja sitten avattiin kauppa, niin sen jälkeen sormi on kyllä käynyt vain kassakoneella koko ajan näin, että tämä päivä kyllä näytti sen, että kyllä täällä väkeä on ja väki on tottunut ostamaan tätä Jukola-tavaraa, että se on ihan perinne. Että tässä oli yksikin asiakas, joka kertoi, että hän on 30 vuotta kiertänyt, että joka Jukolasta on paita olemassa. No tuossa ovella katseli, että on sadeponchoa, vaikka minkälaista, tuupihuivia ja muuta vastaavaa. Kukas nämä tuotteet tänne oikein suunnittelee, että näin erikoisia on myös tässä valikoimassa? No nämä on aika pitkän ajanjakson mukaan tulleet mukaan tähän, että jokainen on ottanut jonkun tuotteen kokeiltavaksi ja meillä on tämmöinen systeemi, että tämä historia raportoidaan eteenpäin, jolloin sitten seuraavalla on paljon helpompi aloittaa tämä kaupan perustaminen. Ei tarvitse joka kerta keksiä sitä pyörää uudestaan. No nyt on jo pitkä päivä takana ja teillä tosiaan näitä myyntipöytiä on vaikka kuinka lailla tässä isossa teltassa. Mitenkäs monessa vuorossa te olette sitten näitä tuotteita täällä myyneet? No meillä on täällä henkilökuntaa, meillä on 35 henkeä ja me ollaan perjantaina oltiin 10-22 auki ja sitten me on lauantaista ollaan auki sitten tonne sunnuntai kello 3. Eli semmoisia 4-6 tunnin vuoroja tulee per henkilö. Eli pitkää päivää loppujen lopuksi kuitenkin niin kokonaisuudessaan. No kiitoksia, joo. Harri Karli. Kiitos, hei hei. Lapsen syntymä on tässä vaikuttanut, onko väsymystä jotenkin erityisesti? Ja me lähdemme sitten seuraavaksi puolestaan katsomaan, että kuinka fyysisesti vaativaa suunnistaminen, eli nopealla vauhdilla juokseminen ja rastien etsiminen maastossa ja metsässä sitten oikeastaan on.
Suunnistuksen huipulle päästäkseen urheilijalla pitää olla todella rautainen kunto. Suunnistuksen sprintti on kestävyysjuoksuun verrattuna 5000 metriä ja keskimatka hieman 10 pidempi. Suunnistuksen pitkä matka vastaa maastohiihdossa 50 kilometrin kilpailua. Fyysisen rääkin lisäksi suunnistajien aivot joutuvat koville. Pitkällä matkalla miesten suorituksen kesto on yli 1,5 tuntia. Kuka tahansa, joka on joskus tai yrittänyt mitään pidempää vaikka maratonia tai muuta hiihtomatkaa, Finlandia hiihtoa tai jotain, niin tietää sen, että siinä loppuvaiheessa alkaa ei pelkästään lihaksista, mutta pää ole aika tyhjällä, että kun suunnistus on se, että siinä on se taidollinenkin ja ajatushomma koko ajan mukana, niin se tekee sitten siinä lopussa sen viimeinen puoli tuntia, kun alkaa väsymään ja energiat katoaa, niin se on kyllä sitten, siinä pitää oikeasti, siinä mitataan niin kuin sitten miestä mittaa aika kovin. Kestävyyden lisäksi vauhdin pitää olla niin ikään kunnossa. Suunnistajilta vaaditaan nopeutta erilaisissa maastoissa, metsän keskellä ja tieosuuksilla. Metsässä niin ei näiden huippujen, Hubmanien ja Terraföörin ja kumppanien perässä, ketkä Pegele tai Jukka Keskisalat kyllä pysyy, että vaikka radalla piekseekin. Niin, eli Janne Salmi, mitäs sanoisit ja arvioisit, että minkälaisella vauhdilla tällä hetkellä suunnistajat juoksevat tuolla, kun aika pimeässä yössä kuitenkin juosta? Kyllä se aavistuksen hitaampaa tietenkin on yöllä, että kyllä joutuu koko ajan tekemään enemmän töitä. Taitopuolella joutuu myös keskittymään enemmän siihen, mihin jalkansa laittaa. Tietenkin nämä huippukaverit niin on sen verran paljon suunnistanut myöskin yöllä, että se on melkein niin kuin selkäytimessä se liikkuminen, mutta ei ihan kuitenkaan. Nyt ollaan just tällä hetkellä itse asiassa kisan vaativimmalla alueella ehkä, eli semmoista, ja koko ajan joudutaan vähän hidastamaan ja katsoa ja varmistamaan. Eli mä sanoisin, että jos tämä olisi päivällä tämä vastaava pätkä nyt, niin kyllä siellä mentäisi 10% kovempaa ehkä. Aika haipakkaa mennään. Mutta mikä se vauhti, mitä arvelet tällaisessa maastossa nyt on? No, jos se tuolla kallion päällä on vaikka päivällä 4 minuuttia kilometri, siis faktinen vauhti tietenkin sitten matkaa mitattu Linnuntietä, niin se on jotain muuta, mutta se on ehkä 4,5 sitten, että ei siellä niin kuin ihan täysillä mennä tällä hetkellä. Et kyllä yösuunnistus on pari napsua enemmän taitolaji kuin päiväsuunnistus siinä mielessä vielä. Ja kun todella suunnistuksesta puhutaan, niin kyse ei ole vain siitä, kuinka nopealla vauhdilla juostaan, vaan aivojenkin pitää pelata loppuun asti oman osuuden viimeiselle rastille saakka. Onko se vaikeaa vähän niin kuin arvioida ja puntaroida välillä sen fyysisen ja psyykkisen kunnon yhteensopivuus? Silloin kun on hyvässä kunnossa ja on tämmöinen normaali maasto, että ei mikään järjettömän raskas, niin silloin se ei ole vaikea, että se menee niin kuin itsestään. Se paketti on balanssissa jo valmiina, mutta toki täällä on paljon kuntoilijoita, joilla se ei ole ollenkaan niin, että sekä alkuvauhti saattaa olla liian kovaa, että sitten loppumatkalla kun rupeaa väsyttämään, niin kummatkin on isoja häiriötekijöitä. Eli mitä enemmän harjoittelee, niin sitä paremmin se homma on niin kuin tasapainossa. Lähdetäänpä katsomaan, kenellä on homma hallussa. Sitä tässä yritetään selvittää tiukasti tämän yön aikana. 64. Jukolan viesti on täydessä vauhdissa ja siellä on maastossa vielä yllin kyllin näitä avausosuuden suunnistajia. Sieltä tulee numero 1, Halden Esko. Erik Axelsson on tehnyt sen, minkä Turun metsänkävijät teki ykkösosuudelle, eli tämän pitkän välin jälkeen vaativia lyhyitä rastivälejä ja muut on tehnyt pientä pummia ja jälleen Halden on karussa. Deltahan oli siinä tuntumassa, mutta tosiaan niin Lauri silti on tehnyt virheitä. Niitä pikkuvirheitä, joita tänä yönä varmasti vielä nähdään jatkossakin. Ja missä tulevat sitten ne joukkueet, jotka olivat siinä 10 parhaan joukossa, IFK, Göteborg, Kalevan, Rasti, Malungs, UK, Järla, Södertälje, Nykvarn, Angeniemen Ankkuri, Park Kristianstad ja IL Tyrving. Siinä niitä juuri. Jarkko Huovila juoksee itse asiassa aivan loistavaa juoksua. Hän on tällä hetkellä niin nopein näistä taka-ajajista ja juoksee kovempaa kuin Erik Axelsson. Ja voi olla, että vaihtoon tullaan jo
hyvinkin lähellä Haldenia. Niin näin, nämä kaksi jättiläistä siellä ovat nyt. Handen Esko johtaa Kalevan Rasti toisena, IFK Göteborgin Delta ja Malung Sukos Kuksmonana ovat aivan siinä Kalevan Rastin kintereillä ja nämä joukkueet mahtuvat reilun 40 sekunnin sisään kärjestä. Joo, ja tässä on vielä todella vaativia, kun puhuttiin tästä fysiikasta, niin tässä loppukilometreillä niin sekä fysiikka että taito joutuu vielä täydelle koetukselle. Ja tämä pimeys, niin kuin Janne totesi, niin tuo vielä sen oman mausteensa ja vaativuutensa. Södertelle Nykvaan 1.04, Pan Kristianstad 1.07 kärjestä, joten ihan kelpo kyytiä ovat pitäneet nämäkin joukkueet siinä pienillä eroilla. Ja tuossa kärjessä on siis hyvin tasaista. Kaksi suomalaisjoukkuetta siellä keikkuu, eikä suinkaan välttämättä keikukaan, vaan aika tukevasti tuntuvat olevan Kalevan Rasti ja Delta siinä. Joo, ja nämä ruotsalaiset ennakkosuosikit IFK Göteborg ja Södertälje Nykvaan on hyvin mukana. Ja siellä varsinkin IFK Göteborgin nuori norjalaisvahvistus Eskil Kinneberg on juossut erinomaisen hyvin ja jopa nopeammin kuin Jarkko Huovila. Angelniemen ankkuri on ollut tässä viestissä 10 parhaan joukossa. Tällä toisella osuudellakin hetken kuluttua olisi Angelniemenkin syytä tähän kyllä tulla väliaikapaikalle vajaan 11 kilometrin kohdalle. Ja myös Jäärälä, joka oli siinä Angelniemen kanssa samaan aikaan, mutta selvästi ovat nyt jääneet lisää. Niin, silloin Angelniemen ero oli 1.40 kärjestä. Siinä 2.38. Vesa Mäkinen. Ja Jäärälä on jäänyt vielä enemmän. Joo, Jäärälä oli 6.5 minuuttia kärjestä. Hiisirasti 3.50, Lynx 3.53 edellisissä väliajoissa perässä. Lynx 3.06 kärjestä. Aleksi Leskinen. UK Tiissaren. Daniel Ottas meni siinä. Ja sen jälkeen IFK Göteborgin kakkosjoukkue, NTNYin kolmosjoukkue ja IFK Muras UK Simonas Krepsta. Ja Haldeniltahan lähtee sitten maailmanmestari muutamien vuosien takaa Emil Wikstedt, ja hän on todella taitava yösuunnistaja. Jäärälä pudonnut yli 3,5 minuutin päähän kärjestä. Kun tätä vähän spekuloidaan jo sitten tätä pitkää yötä, ja Haldenin tarkoituksena olisi karata tällä pitkällä yöllä, ja siinä Emilille on annettu iso vastuutehtävä, ja siihen sitten yrittää vastata muun muassa Kalevan Rastin Simo-Pekka Finkke ja sitten Deltalta Leonid Novikov. Todella mielenkiintoinen pitkä yö edessä. Finkkehän oli erikoispitkän SM:llä mitaleilla, joten pitkän matkan erikoismies on kyseessä, ja sellaisia raskaan sarjan kestävyysominaisuuksia, niitä vaaditaan tällä, vaikka se taito on oltava hyppysissä nyt pimeällä kun mennään. Kyllä, ja tällä tasolla niin sekä että taito että kunto, niin ne pitää olla molemmat huippuluokkaa. UK Denzel, NTNY ykkösjoukkue Black Sea UK ja UK Orion menivät siinä. Vajaat 5 minuuttia kärjestä, mahtuvat sinne 20 parhaan joukkoon. Ja pian varmaan Sami Hämälistö ja Turun Metsänkävijät ilmestyy myös tänne. Jää koko ajan vähän lisää. Ja se oli harmittava kyllä se Tumen Hämälistön moka, mikä tuossa tuli aikaisemmin. Kalevan Rasti kakkosjoukkue IL Tyrving ja tuossa Turun Metsänkävijät 5 minuuttia kärjestä. Ja suomalaissuosikista Vaajakosken Terä on myös sitten odotuslistalla, mutta Jouni Kahelinalla on ollut vaikea yö. Ja 11,6 kilometriin sitten tuohon vielä yksi mäki on hoidettava. Siellä on nyt ensimmäisen osuuden suunnistajiakin. Mutta sen verran ensimmäiseltä osuudelta on mainittava, että 407 oli Emit-joukkue 1036 numerolla.
Tommy Jauhojärvi. Kyseessähän on Sami Jauhojärvi, mutta nimellä Tommy Jauhojärvi. En tiedä mikä tarina tähän liittyy. Mutta ei, se saattaa olla Tommy Jauhojärvi. Nimittäin Emitin toimitusjohtajan nimi on Tommy Jauhojärvi. Jaa, voisiko olla niin? Joo, mä epäilen. Sami piti kyllä juosta sen. Joo, no en tiedä sitten. Niin, oiskin niin. Melko varmasti onkin muuten. Kyllä. Ja joo, Sami ei juossut tätä. Hänen piti juosta kyllä avausuus, mutta näin on. Kyllä oot oikeassa. Erik Axelsson tulee, mutta uskon, että Kalevan rasti Jarkku Huovila on aivan tuntumassa ja sitten se takaajoletka Göteborg. Eskeli Kiineberg on juossut erinomaisen hyvin. Ja siinä Silt. Ja Malung Suko. Missä Jarkko? Ja tuo on muuten tosiaan, kun tuosta Jauhojärvestä tuli puhe, niin Tommihan on pojat on serkuksia käsittääkseni. No niin, no ei se ihan väärä veikkaus ollut. Sukuun meni kuitenkin. Niin. No Sami jalka ei mukamas kestä suunnistusta nyt juoksua tähän väliin. Missä on Jarkko? Ai. Ja se on pudonnut tosta kyydistä nyt. Mä veikkaan, että Kalevan rasti on kyllä leimannut Jarkko Huovila tossa. Kuitenkin. Kyllä, on aika varma siitä, että Kalevan rasti on tolle välille mukana. ei niinku voi kadota kyllä. Ei, kyllä se oli siinä joukossa mukana ja leimaus ei vaan sitten näkynyt tässä kuvaruudussa, mutta kyllä Jarkko Huovila on ilman muuta mukana siellä kärkiletkassa. Joo, on mennyt ohi. Eli kyllä Simo-Pekka Finkkei pääsee hyvistä asemista pitkälle yölle ja sinne sitten ryntää muun muassa Emil Wingsted ja Leonin Novikov, todella hyviä suunnistajia. Niin, on se kumma homma, kun tää kuva on kuitenkin näin hyvä ja näkyvyys on loistava, niin ei miehet huomaa, että menee ohi. Näin se on, joo. Pimeitä miehiä. Kyllä nyt on, yö on pimeimmillään tässä Suomen suvessa. Ja tässä on vielä lyhkäisiä, vaativia rastivälejä, joten vaihtoon voi kyllä tulla ensimmäisenä, ei nyt kuka tahansa, mutta sanotaan tästä 10 ensimmäisen joukkueen kohdalta, niin kuka tahansa saattaa viedä tämän toisen osuuden niminsä. Ja tässä on myös, voidaan paljastaa sen verran, että myös hajontaa aivan loppumetreille asti. Suunnistajat ovat siellä lähestymässä kovaa vauhtia nyt Hakunilan urheilupuiston kisakylää. Voisi olla mielenkiintoista, että jos tämä Eskil Kiineberg, tämä nuori norjalainen, joka on todella parhaassa vauhdissa tällä osuudella, niin ottaa sitten osuuden niminsä, eli tulisi ensimmäisenä vaihtoon, mutta uskon, että sieltä tulee tämmöinen pieni letka. Joo, ja Göteborgilla nyt Kiineberg siis toisella osuudella sitten Jonas Pilblad, Vetlerud, Broten, Marius Trane Ödum, François Gonhon ja Audun Veltsien. Erityisesti tuo 6. ja 7. osuuden sellaisia ihan ykkösketjun miehiä. Joo, ja Pilblad on erittäin kokenut, kuten Emil Wingsted Haldenilla, että siellä on nyt sitten kokemusta, kuntoa ja taitoa pitkällä yöllä kohta. Angelniemi 8. Ja pian tulee varmasti myös Jäärälä. Lynx juoksee kyllä erittäin hyvin. Aleksi Leskinen on siellä nyt viestiveenä, eli Delta 3, Kalevan rasti 6. Ja tuolla oikealla noita lamppuja kun vilkkuu, niin siellä varmasti kärki nyt etenee ja mielenkiintoista nähdä, että minkälainen ryhmä sieltä on tulossa. Onko siellä Jarkko, onko Erik Axelsson vai Lauri Sild? Vai onko tämä nuori norjalainen Eskil Kiineberg ottanut homma haltuun? Toinen vaihto lähestyy ja 3. osuus, se on sitten pituudelta yli 14 kilometriä. Tämä Jukolan pitkä yö. Kuusikko, joka siellä kävi lähestulkoon samassa paketissa, vain noin 15 sekunnin sisällä toisistaan
Ja siellä nyt valot vilkkuu. Useinhan nämä kärkijoukkueet tunnistaa näistä vähän vahvemmista valon heittimistä ja aivan kohta tuota pikaa tullaan viimeiselle rastille. Ja tässä peltoaukealla on edelleenkin hyvin yleisöä päivällä ja Venlojen viestin aikaa ja sitten tuossa Jukolan viestin startin aikaan tässä oli tuhansia ihmisiä. Ihan näytti siltä, että tuo olisi ihan täynnä tuo pelto, mutta nyt siinä on tälläkin hetkellä varmaan 5000 sieltä ihmistä tulee tuossa. kärki. Ja se on Eskil. Oi. Kinneberg, nuori norjalainen. IFK Göteborgin suunnistaja tulee kepeällä askeleella lentävästi. Hyvän näköistä juoksua kyllä on kaverilla. Siinä tulee Hadden Esko sitten perässä ja siinä on Kalevan Rasti aivan tuntumassa. Kyllä on mahtavan juoksun tehnyt tämä nuori norjalainen Eskil Kinneberg ja ansaitusti tulee ensimmäisenä vaihtoon. Vielä katsoo taakseen siinä hieman sinivalkoisessa IFK Göteborgin tutussa asussa tulee ja leimaa tässä vielä noin 2,5 tuntia on tämä viesti tässä jo jatkunut ja edennyt. Hadden Esko ja Kalevan Rasti toisena ja kolmantena, Malung Suko neljäntenä. Ja varmaan Delta ja Lauri Silt tuota pikaa myös vaihdossa. Lauri sortui pieniin virheisiin siellä täällä. Ja siinä sitten tapahtuu tuo vaihto. Näin pääsee IFK Göteborgin Jonas Pilblad matkaan. Sitten Haldenin Emil Wingstedt ja Kalevan Rastin Simo-Pekka Finke, Malung Sukoon Erik Rost lähtevät siitä, säntäävät metsään. Ja sitten tulee Delta tosiaan, Lauri Silt, jolla oli tuollainen sanotaan repivä osuus, tämä toinen osuus. Repivä, mutta vähän horjuva oli suoritus, mutta erinomainen suoritus totta kai, 37 sekuntia kärjestä, niin Deltalla on kaikki eväät todella hyvään tulokseen. Leonid Novikov nyt kolmannella. Tämä Maluks on mielenkiintoinen myöskin. Erik Rost, joka on Ruotsin maajoukkuesuunnistajia ja muun muassa hiihtosuunnistuksen maailmanmestari, niin on todella kova yömies. Eli siellä on nytten taitavia, kovakuntoisia kavereita pitkällä yöllä. Kalevan Rastin ero kärkeen on vain muutaman sekunnin, ei suinkaan tuo mikä tuossa näkyy ruudussa. Södertell Nykvaan, Erik Liljeqvist urakka takana ja Pavlo Uskvarok, ukrainalainen, pääsee sitten tälle pitkälle. Christwood, Leandersson, Müller ja Fraser loppupätkällä, eli kyllä Södertell Nykvaanillakin on mainio porukka kasassa ja saattavat tuosta vielä ihan nousta useammankin sijan vielä. Viime vuonna olivat viidensiä ja siitä lähti Uskvarok matkaan. Mielenkiintoista nähdä nyt Emil Wingstedtin taktiikka, eli Haldenin juoksija, että lähteekö hyökkäämään heti niin kuin hänellä tapana on. Eskil Kinneberg, en fantastisk etapp av dig. Du förde laget upp till täten. Det gick väl utan problem? Ja, det har gått kjempebra. Starten var det plukkeløper hele veien, og var det en lang kø. Fra kanskje halvveis så ligger først sammen med Kalvan, og så bytter jeg på da. Så tror jeg Halden har kanskje vært foran, fordi de tok en på slutten. Jeg har vært langt fremme hele veien, løpt alene. Var det mørkt og var det svårt i terrengen? Ja, det er jo ikke ordentlig mørkt. Det er mørkt nede i dalene, men når man kommer opp på høydene så er det jo nesten som å løpe på dagen. Så farten var hög hela vägen? Ja, det gick ganska fort, følte jeg i hvert fall. Hur ser det ut nu framåt här? Vad tror du ert lags chans här kommer att vara? Nei, jeg tror vi har et veldig bra lag, så jeg tror vi kommer til å være med og kjempe i teten hele veien. Bra, tack. Eskil Kinneberg siinä totesi tuosta osuudesta, että tosi hyvin meni ja siltähän se kyllä näyttikin ja uskoi siihen, että IFK Göteborg pystyy tällä vahvalla joukkueella tappelemaan ihan vaikka voitosta tässä
kisassa. Jotenkin häntä tuntuu ilahduttavaa se, että pystyy panemaan päihin Haldenin miehille tässä. Erityisesti se norjalaista. Kyllä, ja hän oli 2 minuuttia nopeampi kuin muun muassa Huovilan Jarkko. Jarkko Huovila, nostit hienosti Kalevan Rastin tuonne aivan kärjen tuntumaan. Miltä oma suoritus tänään tuntui? No se tuntui ihan hyvältä, että ei oikeastaan virheitä tullut juuri mitään, että pari ihan pientä 10 sekunnin koukkua, mutta sen verran huomasin, että kakkosella oli pidempää hionta, että pojat pääsi vähän karkuun. Mutta ajattelin, että omalla hyvällä suorituksella sen ehkä saa vielä kiinni, että yritin vaan minimoida virheet. Ja sitten kun tuli toi Göteborgin kaveri tuli vielä mukaan, niin tultiin tosi hyvin se loppu. Minkälainen Vantaan maasto oli yösuunnistuksen kannalta? Tosi hienoa, että on peitteistä ja hienoja kalliomäkiä ja kaikkea, mitä hieno yösuunnistus voi vaatia. Että. Tavoite on varmaankin pysyä tuolla voittotaistelussa ihan sitten loppuun asti. No kyllä joo, meillä on varmaan ihan hyvä mahdollisuus, että jos vaan virheet jää vähiin ja kaikki pysyy lähellä omaa maksimiaan, niin ei ole mitään syytä, miksi ei oltaisi voittotaistelussa mukana. Kiitos. Kiitos. Ja tässä säpinää edelleen täällä vaihtoalueella tiukasti IFK Göteborg, Halden SK ja Kalevan Rasti 3 kärki. Malungs, Delta, Södertälje Nykvar, Pan Kristianstad, Järla Orientering, NTU Nyin kolmosjoukkue. IFK Göteborgin kakkosjoukkue on 9. IL Tyrving, Turun Metsänkävijät ja UK Delsen siinä 12 parhaan joukossa. Lauri Sild, Delta now in 5th place. Are you satisfied with your own run today? Considering how I've been doing the last month, I am satisfied. But I could have done a bit more better. Did you have any problems out there? Well, I can't reach the level of orienteering needed with this kind of fatigue that I reach really quickly. Reality hits you hard, bro. Is it more running or orienteering in this terrain? It's both, definitely. I did a lot of small mistakes with controls, although it was really fast running between. And now what do you think of your chances now further? Chances? Now further on. Oh, I think we have really good chances. I believe in my team and I know they will give their best. Thanks. Thanks. Delta kisassa hyvin mukana Lauri Sild sanoi, että pikkuvirheitä siinä sai koneesta kyllä irti ja juoksu toimia kulki hyvin. Pikkuvirheitä tuli ja niistä ne nyt eivät pudottaneet järin paljon ja Deltaa ainoastaan 37 sekuntia ero kärkeen. Joo, siellä ei tullut mitään ratkaisevaa virhettä. Se oli vähän sellaista hakevaa suunnistusta sen ensimmäisen pienen virheen jälkeen. Aika mielenkiintoinen tämä Malungs. Silloin katsottiin sitä ekaa osuutta ja siellä Oskar Svärd, tämä Vaasan hiihdon voittaja, hiihtäjä, niin teki valtavan ison bummin alussa ja silloin mietittiin jo, että siinä oli Malungin peli. Ja nyt siellä on Erik Rost pitkällä yöllä ja mä luulen, että Erik Rost tulee tekemään kovan juoksun ja aivan kärjen tuntumassa tällä hetkellä. Niin ovat 4. tosiaan ja ero ihan muutama sekunni, eli siinä voi sanoa, että ihan kunnolla tappelussa mukana tässä. Niin paljon kuin tuossa nyt tässä lajissa tapellaan ylipäätään. Turun Metsänkävijät johti siis avausosuuden jälkeen ja nyt toisen osuuden jälkeen 15 yli 5 minuuttia kärjestä. Mitäs huomioita siellä studiossa Jannella on tähän näin? Tasasta on 5 kärjessä eikä siinä Södertäljekään järin kaukana ole. Joo, kyllä nyt näyttää siltä, että muutama suomalainen suosikkijoukkue on päässyt putoamaan kärryiltä, eli Tumella nyt on Metsänkävijöillä vielä pienet mahdollisuudet nousta mukaan, mutta Vaajakoski ja Vehkalahti tipahti nyt tällä osuudella. Itse asiassa niin kun ajatellaan, että on vasta 2 osuutta juostu, niin kyllä tästä kärki 10-12 sakista, mitä mä olin ennakoinut, niin ei niistä ole enää puoliakaan jäljellä, eli kato kai kyllä kovaa, mutta pitää muistaa, että Eskil Schinneberg otti 4,5 minuuttia
tällä osuudella, äskeisellä osuudella kiinni. Eli kyllä vielä niin kuin aivan uskomattoman kovalla juoksulla pystyy sinne nousemaan, mutta valitettavasti nämä suomalaisille ei ole ihan niin kovan kaliberin miehiä nyt tälle laittaa, että Terällä taitaa olla jo se tilanne, että pitää haudata voiton toiveet. Niin, ei vielä näy täällä. Kaleva Rastin kakkosjoukkue on 23. Reilu 8 minuuttia ero kärkeen. Joten sillä tavalla aika tyly viesti tämä on. Niin usein Jukola kyllä muutenkin, että ei siellä kovin rajuja nousuja välttämättä tehdä, jos ero kasvaa tuonne 10 minuutin haminoille ja sitten siinä on 30 joukkuetta välissä. Joo, ei. 30-20 vuotta sitten tämä oli ihan sellainen kohtuullinen ero ja kiinni otettavissa. Nyt siellä on kärjessä sen luokan menijöitä, että ei varmasti enää täältä nousta. Siinä muun muassa OK Line, yksi ruotsalaissuosikeista, odottelee vielä metsään pääsyä. Tässä siis tuo tilanne ja mielettömän tasaista kärkiviisikossa. Ja kun Salmen Janne tuolta totesi, että hänen ennakoimista joukkueista, kärkijoukkueista, oliko tusinasta puolet jäljellä, niin joo, aika karua. Kyllä, ja varmaan sitten kun tämä pitkä yö on takana ja päivä valkenee, niin sitten me tiedetään jo aika tarkkaan ne joukkueet, jotka taistelee Jukolan Viestin voitosta. NTNY:n kolmosjoukkue pistää silmään 12. Tällä tavalla voisi sanoa maallikkona minun mielestäni tuo on epäonnistunut joukkueen laadinta, jos kolmosjoukkue on parhaana 12. Joo, missä on, niin ykkönen on siinä tuntumassa, mutta joka tapauksessa. Tasoa löytyy sieltä niin, Trondheimista. Väärin kasattu joukkue, täältä on hyvä neuvoa tässä vaiheessa, mutta onhan näitä ennenkin koettu paljonkin, että avausosuuksilla kakkosjoukkue, kolmosjoukkue saattavat olla kovempia kuin itse se ykkösjoukkue. Kolmososuuden seuranta näkyy tässä näin. Meillä on näitä mukavasti väliaikarasteja tällä reilulla 14 kilometrin pätkällä, joten yritetään pysyä tiukasti leikissä mukana. Ja varmaan GPS-sääkin näytetään sitten, kun se aika on ja ollaan vaikka niillä putkipätkillä. Ja siellä nyt menee kova letka, jota vetää varmasti Emil Wingstedt. Siellä on Erik Krost, siellä on Leonid Novikov, Simo-Pekka Finke. Eli suomalaistoiveet on nyt Kalevan Rastin ja Deltan varassa. Niin, ja pystyykö sitten esimerkiksi Turun metsänkävijät nyt 16 tekemään sieltä nousua? Esa Huttunen siellä, kokenut suunnistaja. UK Line siellä 28, 11 minuuttia kärjestä vaihdossa. Tampereen Pyrintö 12. Ja tässä näkyy GPS nyt sitten jälkiseurantana. Tässä näkyy tämä 3 osuuden hajonta, eli tietysti näillä joukkueilla on vain se oma rasti, mutta tässä näkyy nämä 3 ykköstä, ensimmäisen, toisen ja 3. osuuden ykkösrastit. Ja tässä näkyy hyvin tämä hajonta. 3 osuuden jälkeen sitten kaikki joukkueet on juossut noin ykköset. Ja siellä sitten Haldenin Emil Wingstedt ja Malungin Erik Krost. Erik Krost ottaa tuon vasemman puoleisen reitin ja kiertää tuon notkon ja nousee tuolle polulle ja varmasti hyvä valinta. Ja siellä on IFK Göteborg ja Kalevan Rasti, Simo-Pekka Finke hyvin Emil Wingstedtin tuntumassa. Siellä mennään Lammen rannassa nytten, varmasti suopursu tuoksuu. Upea tunnelma, olla pitkän yön kärjessä. Toki siellä on näitä edellisen osuuden juoksijoita. Siellä voi, meidän just kun puhuit tuosta suopursusta, niin kyllä siellä vähän hikikin taitaa haista kyllä tuossa vaiheessa. Mutta pian päästään näille neitseellisille alueille ja siellä varmaan tunnelma sitten tiivistyy tämän kärjen osalta. Kolmatta osuutta siis mennään ja mukana on myös muutamia ruotsalaisjoukkueita. Ja Janne, tuossa Venlojen lähetyksen lopussa joku vähän Jukolan viestiä ennakoitiin. Meillä oli puhetta siitä Pekka Nikolaisenkin kanssa, että ruotsalaisjoukkueille on ollut vähän vaikea voittaa Jukolan viestiä. Viimeinen voitto on vuodelta 1992, mutta nytkin on jälleen kovaa yritystä kyllä, eli muutamat joukkueet hyvissä asemissa. Ei kuitenkaan ehkä niin ruotsalaisvoimin. Joo, se on mielenkiintoista sinänsä, että tässä on Göteborg, Södertälje, Pan,
on joukkueita, jotka on sinänsä kyllä Ruotsista, mutta jokaisessa näissä on vain 1 tai 2 ruotsalaista näissä joukkueissa. Todella kansainvälistä. Malung on sitten taas erilainen joukkue. Heillä taitaa olla 6 ruotsalaissuunnista ja vaan 1 ulkomaalainen. Ja sitten taas muistetaan Halden, norjalainen joukkue, 4 ensimmäistä osuutta ruotsalaisia. Eli tässä on aikamoista sekoitusta, mutta tosiaan ruotsalaiset maajoukkuesuunnistajat on levinnyt pitkin Ruotsia eri seuroihin, mutta heillä on kyllä sitten taas Ruotsissa on kaiken kaikkiaan näitä todella hyviä ulkomaalaisvahvistuksia paljon ja varsinkin nämä loppuosuudet Södertälin ja Göteborgilla esimerkiksi on tosi vahvat kansainvälisiä maajoukkuesuunnistajat. Kyllä heillä on niin pullat hyvin uunissa nyt. Saa nähdä, miten ruotsalaisjoukkueille käy. Nyt mennään siis 3. osuutta ja tässä on pitkään jo todettu, että yö on tällä hetkellä todella pimeä. Lampuille on siis tarvetta. Lamppujen teho on kasvanut rajusti viimeisen 50 vuoden aikana. Tällä hetkellä Jukolan suunnistajilla on pääosin 3 erityyppistä ja tasoista valaisinta. Käytössä ovat vanhemman otsalampputyylin halogeeni sekä uudemman valotekniikan xenon- tai LED-lamput. Harrastepuolella Jukolassa nähdään myös kevyitä marketti-otsalamppuja. Tässä vanhempi halogeeni ja tässä uutta LED-tekniikkaa. Aikaisemmin valotehon rajoittuneisuus vaikeutti suunnistamista yöllä, koska ympäristöä oli vaikeampi havainnoida. Uudet tehokkaammat lamput antavat mahdollisuuden suunnistaa entistä tarkemmin myös pimeällä. Kun lamppu valaisee laajemman alueen, niin ympäröivät maastonmuodot voi havaita kauempaa ja parempi suunnistuksen vauhdinpito on mahdollista. No niin, siellä on Göteborg, Halden ja Malung, eli kaverukset Bilblad, Wingstedt, konkareita ja tuttuja maajoukkueajolta ja sitten nuorempi maajoukkuekollega Erik Rost. Ja Kalevan Rasti on kyllä tehnyt virheen ihan selvästi. Simo-Pekka Finkki. Ja siinä sitten Delta vähän taaempana, mutta Finke on tehnyt mutkaa. Ja nyt tulee tää kolmikko tälle 3. osuuden TV-rastille. Siinä tullaan sitä Emil vauhtia. on keulilla ja Bilblad siinä ja sitten varmasti Erik Rost kyllä. Kyllä. Halden, IFK Göteborg, Malung Sukos kuusmuodona. Siinä 3 kärki. Ja sitten odotellaan Kalevan Rastia, Deltaa ja muita. Ja tuossa jo aikaisemmin vaihdossa tuli vielä sen verran on lisättävä, että Vaajakosken Tere ja Vehkalahden Veikkojen ero kärkeen on reilu 8 minuuttia, mahtuvat 30 joukkoon kisassa vielä. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä Simo-Pekka Finkkeen ero kärkeen, eli siellä on tullut virhe ilmeisesti väärälle hajonnalle jossakin vaiheessa eksynyt ja se, että tekee pienen virheen, niin sitten on vaikea ottaa se suoritus haltuun. Nyt näyttäisi olevan sellaista vauhtia, että siinä. Kyllä, numero 2. Minuutin pummi. Edelleen leikissä mukana sitten odotellaan Deltaa seuraavaksi. Ja nyt pitää Simo-Pekalla olla jäitä hatussa, eli tämä on pitkä osuus ja minuutin pummi ei vielä ratkaise mitään, jos tämä suunnistus alkaa ja taas sujumaan. Delta, Leonid Novikov. Varmasti tulossa myöskin kohta lipulle
Sieltä tulee. Siihen malliin tuntuu kyllä liikkuvan. Näin leimaa joukkue numero 3, 1.41 kärjestä. Sen jälkeen odotellaan varmasti Söderteliä ja Pavlo Uskarov. Ukrainalaissuunnistaja. Ja Söderteli oli vaihdossa 1.35 kärjestä. Joo, ja varmaan tämä Södertelien mies sieltä on kohta tulossa. Pavlo on taitava yösuunnista ja tehnyt sellaisia kanunajuoksuja silloin tällöin. Siinä on Pavlo. 2.23, 50 sekuntia on tullut lisää eroa kärkeen nähden. Ja tässä nyt sitten nähdään, mitä siellä tapahtuu. Eli siinä on tämä hajonta, 3 osuuden hajonta, ja Kaleva Rasti on Haldenin kanssa Emil Wingstedtin peesissä siinä ehkä, ja kyllä siinä kävi tämmöinen klassinen virhe, eli ohi väärälle hajonnalle. Kyllä. Eli Emilin perässä Emil leimas ja sitten Simo-Pekka katsoi koodin, ei ole mun rasti, voi perkele, ja sitten kartalle ja korjaus. Niin, ihan minuutti. varma. Mutta ei se vielä tätä ratkaise. Tämä on mielenkiintoista, nyt tämä alkaa hajoamaan ja miten tämä siellä kun ollaan yksin, niin jos Janne on kuulolla, niin minkälaista tuolla on painaa nyt sitten pitkää yötä, jos joutuu yksin suunnistaa? Joo, tämä on itse asiassa, niin mä mietin, että onko aikaisempina vuosina tapahtunut tällä tavalla, että on porukkaa näin hajallaan tässä vaiheessa kilpailua, eli siellä mennään pitkiä pätkiä nyt niin, ettei näe välttämättä yhtään ketään, jopa tässä kärkikymmenikössä. Ja nyt on jo 6 joukkuetta ihan erossa, ja tässä oli äsken puhetta näistä lampuista, niin jos mennään muutama vuosi taaksepäin, juostiin halogeeneillä, niin silloin se, että on 2-3 joukkoa yhdessä, niin se auttoi aika paljon, mutta nämä nykyiset lamput on niin vahvoja, että se ei sinänsä ole enää niin kuin merkittävä juttu, mutta kyllä tämä tosi vaativaa tulee, ja nyt mennään semmoisella alueella just nyt, että missä ei ole käyty ollenkaan. Siellä ei ole yhtään uria, siellä on pitkiä mielenkiintoisia välejä, on tiheitä, on suota ja niin edelleen. Eli siellä on kyllä paljon mahdollisuuksia tehdä myös isoja virheitä myös. Eli nämä kaverit on vähän erilaisessa tilanteessa, mä uskon, mitä he on etukäteen ajatellut, ja katsotaan kenen kantti kestää, kun huomaa yhtäkkiä, että hetkinen, että mä oon täysin yksin täällä. UK Tissaren 4.19 kärjessä. Kärjestä, ja sitten odotellaan tietysti muun muassa Lynxiä, Angelniemen ankkuria. Lynx oli vaihdossa 8. Angelniemi 9. UK Tissaren oli näiden joukkueiden takana. Pan Christianstad vaihdossa 2.15, nyt 4,5. Ja OK Tissaren Johan Aarosson on aloittanut tosi hyvin, ja siellä sitten Järla myöskin mukana, mutta Angelniemi puuttuu. Kyllä, Angelniemi oli siis 9. 20 joukossa oli Turun metsänkävijät, oli 16. ja nyt Tume on noussut 10. 5.14. Delseln ja Kalevan Rastin kakkosjoukkue siinä samassa nipussa. Siinä on hyvä mennä kyllä. Lynx on siinä myös. Noin 5.20 tämän porukan ero kärkeen. Tumella vaihdossa 5.08. Ja missä ovat sitten MS Parma, Kangasala SK, Kalevan Rastin kakkosjoukkue siis meni jo. Hiisirasti, Vaajakosken Terä, Rajamäen Rykmentin kakkosjoukkue, Vehkalahden Veikot olivat nämä joukkueet, jotka olivat siinä 30 joukossa 8 minuuttia suunnilleen kärjestä vaihdossa. Edelleen tuo trondheimilainen NTNUI kolmosjoukkue siellä hyvin keikkuu. Angelniemi pudonnut 15. erokärkeen yli 6 minuuttia. IL Tyrving siinä samassa vauhdissa. Ja Vaajakoskella on Juha Sorvisto, ja Juha lähti 18 kärjen perään, ja nyt tietysti on mielenkiintoista nähdä, että miten tämä Juhan taka-ajo on lähtenyt liikkeelle, ja onko Vaajakoskella vielä mahdollisuuksia nousta kärkikahinoihin. Vaikuttaa aika epätodennäköiseltä, mutta kuten Janne totesi, niin tämä on erittäin vaativa
osuus ja vaativa maaston osuus on juuri nyt edessä ja siellä saattaa sitten vielä tapahtua virheitä myös näille huippujoukkueille. Toisaalta nyt mennään sitten siellä putkiosuutta ja siellä on tämä kolmikko. Nämä kaverit tuntee tosi hyvin toisensa ja voi jopa olla, että pientä yhteispeliä. Ero on pieni Haldenin ja Kalevan Rastin välillä. Joo, Simo-Pekka juoksee hyvin nyt tämän pienen virheen jälkeen ja vähän kovempaa kuin tämä kärkikolmikko. Eli vaikuttaa siltä, että Simo-Pekka on saanut homman haltuun. Ja nyt siellä on kyllä tunnelmaa, nimittäin nyt tämä porukka Emil Wingstedt, Pilblad, Jonas ja sitten Erik Rost tietää, että tässä mennään kärjessä ja siellä on neitseellistä maastoa nyt edessä ja siellä saattaa näitä metsäkanalintuja lehahtaa jalkojen juuresta. Siellä ei muita suunnistajia ole tänään käynyt ja se tunnelma on todella hieno. – 50 sekunnin luokka on Haldenin ja Kalevan Rastin välinen ero. Minkälainen on meininki Deltan liepeillä? Leimasi juuri Rastilla 6. Niin. Erittäin hyvä meininkihän täällä on, nimittäin Deltan teltan edessä. Mennään katsomaan. Täällä on 4. osuuden juoksija Janne Heikka kovasti yrittää valmistautua tulevaan suoritukseensa. Minkälaiset tunnelmat tällä hetkellä? Odottavat tunnelmat ja vähitellen alkaa vähän jännittääkin. No kuinka sinä oikein olet valmistautunut tähän tulevaan suoritukseesi? Hetki sitten laittelit numerolappua rintaan. Mitäs muuta? No nyt mä aloin kaivelemaan suunnistuskenkiä ja kaatelee kurat pois niistä. Et eipä tässä muuta. Majoituksessa laitettiin suunnistuskamppeet päälle jo. Eipä tässä ole kuin riisuu vaatteet pois. Hetki sitten kun seurattiin, niin sinun joukkueesi oli aika kärkikahinoissa. Tiedätkö itse, että monesko te sitten oikein olette? Taidettiin olla ehkä 5. tuossa vaihdossa. Hyvillä sijoilla mennään. No teillä on 2 isoa telttaa tässä aivan vierekkäin. Makuupusseja ei kuitenkaan näkynyt. Ei näkynyt. Ollaan tuulisuojateltta-alueella vai mikä sen nimi on. Ja täällä ei taida hirveästi porukka nukkua. Eli ykkösjoukkueen ja kakkosjoukkueen miehet on tuossa Mellunmäessä. Ollaan eksklusiive majoituksessa siellä ja loput sitten on jossain muualla teltoissa täällä nukkumassa. No ei aivan ihan semmoista tyypillistä Jukolan majoitusta kuitenkaan. Mitenkä kärkijoukkueeseen lukeutuva joukkue sitten oikein tätä yötä täällä viettää? No ennen sitä omaa suoritusta se tulee vietettyä hyvinkin pitkälti siellä majoituksessa valmistautuessa. Ja osa pystyy nukkumaan ja osa ei pysty nukkumaan, että siellä seurataan jännittyneenä tuloksia ja näin, mutta sen jälkeen varmaan varsinkin näin niin kuin myöhäisemmät osuudet niin jää sitten seurailemaan tänne kilpailuun. Toivotaan parasta teidän osaltanne ja tietenkin kaikkien muidenkin. Kiitoksia, Janne. Kiitos. Ja siellä Delta on muiden mukana. Ei aivan terävimmässä kärjessä, mutta tilanne ei todellakaan ole toivoton. Ei, 2 minuuttia kärkeen, minuutti Kalevan Rasti ja Kalevan Rastihan on kärjestä perässä noin 40-50 sekkaa ja nyt noustaan tänne kalliolle ja kärki ilmeisesti tulee tää kolmikko. IFK Göteborg, Halden. Wingstedt vetää. Kyllä. Pilblad ja sieltä varmasti Erik Rost 3. Sama kolmikko kuin edellisellä väliaikapaikallakin. Halden, IFK Göteborg, Malung, Sugos, Kuusmodana. Sinne siis tuo 3 kärkiä. Edelliseltä väliaikapaikalta kerrottakoon vielä se, että 19. oli UK Orion, IFK Göteborgin kakkosjoukkue 20. Vehkalahden Veikot 21. Erokärkeen 8 minuuttia. Rens BK ja MS Parma sekä Vaajakosken Terä ja Kangasala SK olivat ihan siinä tuntumassa. 8 minuuttia siis ero kärkeen Vaajakosken Terällä Juha Sorvistolla. Ja nyt pitäisi Simo-Pekan valot näkyä tai valo. Kyllä, sieltä tulee Simo-Pekka. Tämän jälkeen muuten on todella upea pitkä väli ja
varmaan tämä kolmikko juoksee nyt yhtä jalkaa ja Simo-Pekka saa mahdollisuuden tehdä tässä ehkä oman reitin valinnan ja sitä kautta jopa onnistuessaan saavuttaa tätä kärkikolmikkoa. Tässä on yksi pieni lyhyt väli ja sen jälkeen tulee tämä pitkä väli. Tiukasti puhalteli Simo-Pekka Finke siinä 5,2 kilometrin kohdalla leimattua vajaan minuutti kärjen jälkeen. Ja ero ei ole kasvanut, ei muuttunut edelliseltä paikalta. Joo, sori, tässä innostuu, kun näyttää siltä, että tämä kärkikolmikko niin tekee pienen virheen tuolla, eli ajautui tänne 9. rastin eteläpuolelle ihan selvästi, niin huonolla suunnitelmalla lippua on otettu, nyt se sitten sieltä löytyy, ja tässä on nyt Simo-Pekka taas hyvällä suunnistuksella, niin ei nyt ihan kannassa, mutta kuitenkin ottaa muutaman sekunnin kiinni. Ja pysytään täällä 5,2 edelleen. Ja Leonid Novikov tulee siihen ja saa tehdä rauhassa omaa työtä. 1,54. Ja pimeää on. Joo, ja kyllä Simo-Pekka niin ottaa kiinni nyt tätä kolmikkoa kuvaruudun ulkopuolelta. Oli 58 sekuntia kärjestä, muut tekivät tuolla lyhyellä välillä pienen koukun. Ja varmasti Söderteli on se seuraava joukkue, Pavlo Uusvarko Ukrainasta, joka tekee tutun oloisesti hyvää työtä. On taitava hyvä suunnistaja. Tässä Söderteli Nykvarn 2.36 kärjestä. Ja tässä näette nyt, kuinka tilanne on kehittynyt. Kalevan Rasti lähestyy tätä kolmikkoa ja nämä valotehot on niin mahtavia nykyisin, että varmasti Simo-Pekka nyt näkee edessään jo tämän kolmikon valot ja tietää, että on putkipätkää, niin nyt ei ole mitään muuta tehtävissä kuin juosta kiinni tämä kolmikko. Ja Vaajakosken Terä, Vehkalahden Veikot, kovat suomalaisjoukkueet siellä tulossa 6. rastille. No kyllä, Kalevan Rasti ajaa kiinni nyt. Se oli se pieni puolen minuutin pummi ja sitten tuli valot näkyviin ja Simo-Pekka tietää, että tämä on putkea ja nyt ei tarvitse suunnistaa muuta kuin otetaan Emili ja Juunas ja Erik kiinni ja nyt on Kalevan Rasti sitten kärkiletkassa ja Leonid Novikov on siellä sitten vähän perässä noin minuutin Kalevan Rastin takana. Näyttää hyvältä. Joo, ja koiran osalta. Deltasta sitten sen 40 sekuntia suunnilleen Söderteli Nykvarniin. Ja näköetäisyydelle sillä tavalla ei pääse tuossa. Mutta siinä on tuo kärkikuusikko pienillä eroilla tällä hetkellä. Joo, kyllä tuolta vielä Leonid ja Pavlokin voi tähän porukkaan, joka ei ole enää kolmikko, vaan se on käytännössä nelikko. Eli nyt on Simo-Pekka ajanut kärjen kiinni ja Kalevan Rasti on mukana. Hyvä Simo-Pekka. Ja nämä on just nämä pienet virheet, joista on nyt monta kertaa puhuttu, niin ne tuo tähän tämän mausteen ja ehkä myöhemmin sitten myös ratkaisuja. Ja nyt kun tässä pitkää väliä taivalletaan, niin se reitin valinta tässä on tärkeässä roolissa ja Janne Salmikin siellä studion puolella on varmasti silmätarkkana katsomassa, että minkälaisia valintoja pojat siellä tekee. Niin siinä on useitakin vaihtoehtoja, mutta Simo-Pekka teki ihan oikein, ei lähtenyt tekemään mitään sooloa, kun sai nämä kärkikaverit näkyviin ja ilman muuta pitää juosta ne kiinni ja nyt sitten yhtä jalkaa. Lynx, Niklas Saramäki 5.21, Pan Kristianstad 5.23, Kalevan Rastin kakkosjoukkue 5,5 kärjestä, UK Denzel niin ikään 5,5, Turun Metsänkävijät 5.33, UK Tissaren ja Järjelä Orientering siinä samassa. Eli Kalevan Rasti
tällä väliaikapaikalla 4. Delta 5. Lynx 7. Kalevarastin kakkosjoukkue 9. Turun Metsänkävijät 11. ja Tume siis 5.30 kärjestä. Iel Tyrving norjalaisjoukkue 6 minuuttia. Antaja Nguyen kolmosjoukkue 15. Sieltä taitaa tulla Angelniemi kyllä. Noin 6.42 Mikko Sireen. Ja seuraavia joukkueita sinne tässä on UK Orion Ruotsista ja IFK Muras niin ikään Ruotsista. Martti Johansson heillä viestinviejänä. Ruotsin maajoukkueen hiihtäjiä. Ja myös aikoinaan suunnistusmaajoukkueessa ja muistissa muun muassa M-viesti muutaman vuoden takaa, jolloin meni sellainen tikku reidestä läpi M-viestin johtoasemassa. Se oli kyllä varsin erikoinen viestikisa. Black Sea UK, Mustanmeren pojat hyvin mukana leikissä 20. kaukana kotoa. Halden, Göteborg, Malungs tuossa vielä kolmikkona, mutta matkan aikana KR on yrittänyt ainakin ottaa kiinni. Ja kyllä se Kepsin mukaan näytti siltä, että Simo-Pekka on jo joukossa mukana. Ja 5.2 ei siis vielä ole tullut Vaajakoski eikä Vehkalahtikaan. Söderteli on tehnyt oman reitinvalinnan. Mikä olisi ollut, Janne, sun ihanne reitti tälle pitkällä välillä? No kyllä nämä itse asiassa juoksee nyt just sitä reittiä, mitä mä itsekin tuossa nopeasti katsoin, että siinä on kuitenkin polkua hyödynnettävissä niin paljon, että luultavasti vielä veikkaan, että joukkueet juoksee tuolta ihan 11 rastin kautta kympille, eli kiertää noi isot mäet. Tuossa olisi voinut olla, en osaa tietenkin vaikea sanoa, että vasemmalta tonne rastille tulo on paljon nopeampi sitten taas täältä, missä tämä kuvaruutu nyt on. Eli siellä on tuommoista loivaa kalliota, mutta se on fyysisesti paljon helpompi, mutta taidollisesti haastavampi. Että jos tällä välillä olisi halunnut niin kun yrittää iskeä karkuun, niin sieltä olisi voinut lähteä, mutta nyt kaikki tyytyy siihen, että mennään porukassa ja kellään ei tässä kohtaa vielä taida olla intressejä siihen, että ruvetaan ratkaisemaan tätä viestiä. Siinä muuten Deltan Leoni Novikoville kävi hassusti, ei löytänyt polun alkua tuolta tieltä ja juoksi pusikkoon ja päätti tulla takaisin tielle ja nyt sitten toivottavasti löytää ton polun, mutta kyllä siinä meni vähintään sellainen puoli minuuttia. Pimeässä näiden pienten polkujen näkeminen ei ole niin helppoa, mitä se on päivällä tietenkään. Södertälje Nykvaan ei kuitenkaan ole tuossa ihan sillä tavalla iholla eikä pääse tuohon Deltan kantaan. Joo, ja kyllä nyt Kalevan rastin tilanne on erittäin hyvä, koska tuolla on niin hyviä tekijöitä nyt, Emil Wingstedt ja Jonas Speedblad, Erik Rost ja Simon-Pekka mukana, niin uskon, että tämä porukka tulee keulassa vaihtoon. Kyllä todennäköisesti. Kyllä tämä nyt näyttää siltä, että tässä on nyt 6 joukkuetta, kenellä on mahdollisuudet tämän viestin voittoon nyt ja tämä kärkinelikko tulee nyt pysymään jonkun aikaa kasassa. Sitten loppumatkalla tulee tietysti noita hajontoja. Ja Pavlo tekee eri reitinvalinnan, eli Södertälje kiertää ton kielletyn alueen pohjoispuolelta. Jukolan viestissä on paljon huippusuunnistajia, mutta myös paljon harrastajia ja kunniakkaasti ensimmäiseltä osuudelta on tullut vaihtoon Tatu Piiroinen Piiroiset joukkueesta. Mikä on teidän joukkueen historia ja tarina? Kaikki on lähtenyt lähinnä meidän isän ideasta, että pitää jossain vaiheessa pitää tämmöinen perhejoukkue Jukolassa ja tänä vuonna sitten toteutus. Kunniakkaalla siellä 1600 tulit vaihtoon. Miltä se kuulostaa?
aika isolta. Miten sitten tästä viesti etenee? Minkälaisia henkilöitä siellä on nyt sitten seuraavilla osuuksilla? Nyt lähti just mettään mun velini Tommi ja kun Tommi tulee metästä, niin sen jälkeen lähtee isä Tauno metsään. Minkälainen tapahtuma tämä teille on? Siis tämähän on tosi hieno tapahtuma. Että mun käsittääkseni on maailman suurin suunnistustapahtuma ja kyllä täällä on aina oma menonsa tänne tulee. Miten oma yösi tästä etenee sitten oman suorituksen jälkeen? Mä varmaan tyttöystävää menen tuossa moikkaamaan ja sen jälkeen suihkuun ja sitten kannustaa muita tietysti. Kiitos ja hauskaa yötä. Kiitos. Niin, yksi pieni vinkki ehkä, että kannattaa eka käydä suihkussa ja sitten moikata sitä tyttöystävää. Ei, saunassa. Joo. Ja suihkussa sen jälkeen. Kyllä, kyllä. Joo, sieltä lähti Uskvarok tuolta pohjoispuolelta kiertämään kiellettyä aluetta. Ja se mikä on vaara tässä nelikossa on se, että siinä nyt sitten luottaa sen kaverin suunnistukseen ja se oma keskittyminen herpaantuu ja silloin jos kellään ei oikein ole sitä otetta siihen, niin tulee helposti niitä pieniä virheitä. Mutta toisaalta tämä on niin kokenut porukka, että en usko, että tällaiseen huolimattomuuteen sorrutaan. Miehet lähestyvät siis sitä vajaan 7 kilometrin kohtaa, jossa meillä on sitten tällainen kokeilu kuvaa satelliitin kautta. Tällaisen kilpailun sisäisen satelliitin kautta tulee sieltä kuvaa ja tässähän on tarkoituksena tai ideana se, että vapaampi ratasuunnittelu olisi tämän suuntaisten innovaatioiden kautta mahdollisempaa. Niin tämä on aivan loistava juttu suunnistuksen kannalta, koska tämä kaapelien vetäminen kilometrikaupalla on se ongelma ja näin ollen ratoja joudutaan suunnittelemaan, että saadaan kamerat ja kaapelit sopivasti sijoitettua, mutta jos me pystytään lähettämään kuvaa satelliitin kautta, niin silloinhan me voidaan tehdä niin kuin radat suunnistuksen ehdolla ja tämä on aivan loistava. Jos tämä nyt toimii, katsotaan, nyt ainakin jotain kuvaa näkyy sieltä. Puolustusvoimathan on tässä Jukolan yhteistyökumppanina ollut suuressa roolissa, lähestulkoon korvaamattomassa roolissa siinä mielessä, että tännekin on maastoon vedetty 70 kilometriä kaapelia. Kyllä, ja tämä on puolustusvoimille harjoitustilanne ja se on niin kuin oikea tilanne täällä. Niiden kaapeleiden pitää toimia aivan niin kuin taistelu-sotatilanteessa, niin tämä on erinomainen harjoitus ja kaiken kaikkiaan puolustusvoimathan on niin kuin yksi ratkaiseva tekijä tämän Jukolan onnistumisessa. Tämä on vähän niin kuin odoteltaisiin ja katseltaisiin ensimmäistä miestä kuuhun. Ja tähän satelliittihommaan ei puolustusvoimilla ole osaaja-arpaa, vaan tämä on nimenomaan sitten meidän tuotantoyhtiön ja näiden osaajien varassa. Ja katsotaan nyt, miten tämä toimii. Onko satelliitit kohdallaan? Niin. Sinne odotellaan kärkijoukkueita, 4 joukkuetta odotetaan. Ja sitten sen jälkeen mahdollisesti Deltaa ja Söderteliä, onko järjestys sitten noin, oletko yhdessä vai erikseen, niin se jää nähtäväksi. Sopivasti tässä jännitystä on. Missä on Jukolan ensimmäinen viestissä. valo nyt? Kyllä sieltä joku nyt tulee. Tosin täällä heijastelee kyllä selostuskopissakin sopivasti. Nyt. Kyllä. 1, 2, 3, 4. Joo, se tuttu nelikko. Halden, IFK Göteborg, Malung UK, Kalevan Rasti. Ja se on Simo-Pekka, joka on nyt ottanut. Simo-Pekka siihen laitettu. Hyvä. Kalevan Rastin taktiikka, että me viedään viestiä, niin toimii hyvin. Ja toi on muuten aika hieno tilanne Simo-Pekalle. Siinä on sen kovan luokan suunnistajia ihan kiltisti jonossa. Hyvä kuvaus Rasti tuossa, näyttää olevan valokuvaajia viety tuohon. Ja hyvin toimii tämä satelliitti. No näyttää pelaavan. Tätähän pitää jatkaa tätä kehitystä. Ja nyt sitten Söderteli ja Delta on niitä joukkueita, joita odotellaan tänne. Mielenkiintoista nähdä nyt näiden reitivalintojen jälkeen, varsinkin se Södertelien kierto, pohjoiskierto, niin että miten se on vaikuttanut tähän tilanteeseen.
Se olisi ihan mielenkiintoista, jos Delta ja Södertälje lyöttäytyisi porukkaan ja saisivat vähän tukea toisistaan ja pitäisivät tämän eron Saattavat tulla yhdessä tähän. Niin, toivotaan, että tulisi yhdessä ja näin ollen niin saisivat vähän tukea toisistaan ja voisivat haastaa tämän kärkinelikon. Ja Jannehan jo totesi, että tässä on niin kuin 6 joukkuetta, jotka taistelee Jukolan Viestin voitosta. Ja muistissa on se, että Deltan Leonid Novikov teki siellä alakierrolla niin yhden mutkan siinä ylimääräisen kurvin ja se maksoi tietysti jonkin verran ja Uskvarok lähti pohjoispuolelta kiertämään. Se ero on... Katsopas mitä tapahtuu. Jos joku alle 2 minuuttia, niin se olisi aika... Yksi suunnista. Toinen. Kyllä ne on. Pavlo ja Leonid ovat yhdessä. Eli tästä tulee nyt sellainen takaa jo. Uskvarok tässä numero 5. Södertälje Nykvarn kilpailussa 5. Noin, ja 6. Delta Leonid Novikov, kas näin. Ja se on alle 2 minuuttia, eli ei mikään mahdoton kiinni otettava, varsinkin jos tämä nelikko sitten alkaa haparoimaan näillä lopun rasteilla, tai ei vielä puhuta mistään loppupäärasteista, onhan tätä osuutta vielä jäljellä, mutta tässä tulee tietenkin hajonnat eteen kohta. Et tässä on juostu putkipätkää ja voi tapahtua vielä mielenkiintoisia asioita, kun yö on pimeimmillään. Kyllä jollekin jotain käy. Voi sen verran melkein veikata, että johonkin heilahtaa taas. Ja mun mielestä tämä Simo-Pekan aloite on niinku erinomaisen hyvä, että lähtee viemään viestiä ja ajattelee, että pian tulee hajonnat ja jos silloin olet ensimmäisenä ja viet sitä viestiä, niin saat kaikkein vahvin, totta kai. Et siinä on aina vaarana, kun juoksee selän takana, niin se passivoituu se suunnistaminen ja keskittyminen herpaantuu ja käy niin sitten, kun on tässä viestissä jo nähty, että juostaan väärälle hajonnalle kaverin perässä. Huippuluokan suunnistajia kovia kavereita näissä kärkijoukkueissa ja nyt kun pitkää yötä Jukolassa käydään, niin ei ehkä ole syytä sen enempää nyt ennakoida 4., 5., 6. ja 7. osuutta nyt puhumattakaan. On syytä katsoa tämä osuus nyt oikeastaan ensin alta pois ikään kuin ja sitten katsoa, että minkälaisia tykkejä siihen on 4. ja 5. laitettu. Joo, tämä 3. osuus on tärkeä osuus ja positiivista on se, että Halden ei ole karannut. Sehän oli se meidän suurin uhka tälle kilpailulle, että Halden tekee eroa jo yön pimeimpinä hetkinä, mutta nyt näyttää, että tämä nelikko pysyy hyvinkin kasassa. Halden, Malungs, Kalevan Rasti, IFK Göteborg. 8 kilometriä taivallettu. Ja siellä on toisen osuuden miehiä. Maastossa myöskin. Ja nyt on mielenkiintoista nähdä se, että miten tämä kaksikko, joka oli vajaa 2 minuuttia perässä, niin että miten heidän takaa jo nyt kun on 2 juoksemassa yhdessä pimeätä yötä, että onko se vauhti siitä parantunut. Tässä on tätä Jukolan tunnelmaa. Ketäs siellä on? Siinä on ajatusten vaihtoa vähän. Tähän numero oliko 656? Jos oli sellainen joukkue, niin ja nyt tullaan seuraavalle rastille. Ja siellä ainakin Jonas Pilblad, Göteborgin raitapaita näkyy hyvin ja on siellä varmasti Emil Wingstedt vetää nyt. Erik Rosk menee siinä, Pilblad ja Simo-Pekka 4. tällä hetkellä. Siinä ohittelevat hitaampia ja nämä kaverit tuossa, niin se oli vain yksi hujaus suunnilleen, kun kaverit tuli ohi ja itse tuo leimaustapahtumakin näillä huipuilla on paljon nopeampi. Ja tällä rastillahan me ollaan käyty aiemminkin ja siitäkin voi jo päätellä, että tästä alkaa taas sitten hajonnat näiden 2 ensimmäisen osuuden jälkeen ja tulee todella mielenkiintoiset ajat
että miten nämä hajonnat sitten puree. Tossahan on tosiaan niin muutama tiukka hajonta ja Janne, siellä on Deltan. Södertälje ja Delta. Siinä on käynyt niin, että no ensinnäkin Deltan näyttää siltä, että Valentin Novikovilla ei ole koko ensimmäisen 8 kilometriä ollut ihan paras päivänsä, eli hän koko ajan on ollut homma vähän hakusessa, mutta tässä hän on pystynyt seivaamaan kyllä hyvin, että vetänyt sivuun ja kääntänyt siitä, ja sitten taas tietysti Uskvarov, joka varmasti oli hetken tyytyväinen siihen, että sai kaverin kiinni, oli juossut koko matkan yksinään, niin saattoi vähän nukkua, ja Leonid teki siinä puolen minuutin virheen ja Pavlo varmasti minuutin, eli tämä nelikko karkaa entisestään, mutta nyt on mielenkiintoista nähdä tuon 13 rastin jälkeen on 3 rastin hajonta, ja siinä nyt sitten niin Göteborg ja Malung kiertää kyllä mun mielestäni vähän pidemmän hajonnan ja Haldenilla tai Kalevan rastilla oikeastaan se nopeaa, että katsotaan kohta seuraavalla TV-rastilla sitten, onko tämä nelikko mennyt pienempiin osiin. Kova hoppu oli Leonid Novikovilla tuossa 1.44 ero kärkeen. Sanotaanko ei paha vieläkään, ei, ja missä on Södertälje? Leonidhan otti pikkasen kiinni tällä lyhkäisellä välillä, mutta Pavlo kyllä jäi nyt sitten Södertälje puumin seurauksena. Jos oli Lauri Sildillä kakkososuudella Deltalla sellaista repivää tuo suoritus, niin sitä se on vähän nyt ollut Novikovilla. Tosiaan se oli ihan hyvä huomio tuolta studion puolelta, että se ei ole missään vaiheessa ollut oikein lapasessa, siltä tuntuu. Joo, se on ollut sellaista horjuvaa menoa, ja niin kuin se oli Lauri Sildilläkin edellisellä osuudella, ei mitään isompia virheitä, mutta ei kuitenkaan puhtaasti. Ja tässä tilanteessa nyt tämä yhteenliittyminen ei tuonut mitään etua. Päinvastoin, että siinä molemmilla ehkä vähän ote herpaantuu, ja voi olla parempi nyt sitten, että Leonid tekee omaa työtä ja saa taas suunnistuksen sujumaan. No niin, katsotaan nyt sitten kuka otti leiman tuolla, ja sitten jatkaa Kalevan Rasti ja Malungs omille hajonnoille. Janne, miten nämä hajonnat menee tässä? Joo, Emil veti omalle hajonnalle ja kaikki muut perässä, ja se ei ollut kenelläkään muulla hajontarastina, mutta SP eli Kalevan Rasti pystyy tuosta mukavasti kuittaamaan. Simo-Pekallaan toi lähellä 15 rastia oleva rasti, mutta IFK ja Malung tekee nyt liian äkäisen korjausliikkeen, ja nyt käy niin, että siellä on kohtaan nämä kärjessä Kalevan Rasti ja Halden. Ei mikään yllätys sinänsä, mutta näitä menee. Et siinä oli pitkä 7 kilometrin putki ja siihen ehkä kaverit tuudittautui ja ei ollut tarkkana tuossa kohtaa. Tuo Erik Rost näytti kuitenkin aika hyvin huomaavan tilanteen ja ehkä ei noussut tuolle Emilin rastille, mutta että hänellä on tuo pisin hajonta ja hitain noustaa tuonne mäen päälle. No näin siinä kävi sitten. Tuntuu, että aina kun tuota hajontaa on täällä, niin vähän niin kuin kolisee koko ajan silloin. Uko Orion 4.08 kärjestä, IL Tyrving 4.12, Järla Orientering 4.13. Siinä on tasainen porukka. Odotellaan sitten Lynxiä ja Tumea ja Kalevan Rastin kakkosjoukkuetta seuraavaksi tuolle väliaikapaikalle. Lynx siinä 4,5 kymmenentenä. Kyllä hajonta teki tuossa tehtävänsä. Siinä on Emelin perässä menty. Ja... Joo, mä luulen kuitenkin, että Erik Rost aisti oikein ja korjasi suoraan omalle rastille, mutta sitten Jonas Biblad IFK Göteborg niin oli Emelin kyydissä ja teki isomman virheen. Eli IFK Göteborg pikkasen putoaa nyt tästä porukasta. Lynxin jälkeen Kalevan Rastin kakkosjoukkue, UK Tissaren, Turun Metsänkävijät, Angeniemen Ankkuri ja Pan Kristianstad. Näillä joukkueilla ero kärkeen reilu 4,5 minuuttia. Alle 5 joka tapauksessa. Eli suomalaisjoukkueet 15 parhaan joukossa. Kalevan Rasti, Delta, Lynx, Kalevan Rastin kakkosjoukkue, Turun Metsänkävijät ja Angeniemen Ankkuri. Ja siinä on hieno rastiväli. Tää on hieno.
Tämä on nähty aikaisemminkin ja tämä oli jo ekalla osuudella. Tällähän välillä 16-17 Turun metsänkävijät pääsi karkuun. Ja siinä on pitkä väli, joka vähän puuduttaa suunnistusajatusta ja sitten hyvät hajonat siihen heti perään. Niin se on erinomainen oivallus jälleen kerran ratamestarilta. Ja siihen tuohon pitkälle välille osuu sitten tuo Huuhkaja-aluekin. 9,3 kilometriin. Mä veikkaan, että sinne tulee kolmikko Emil Wingstedt, Erik Rost ja Simo-Pekka Finke ja sitten vähän perässä niin Jonas Pilblad, joka siinä peesasi hajonalla niin Emilia ja teki sellaisen puolen minuutin virheen. Nyt on muuten pimein hetki jo ohitettu. Siinä yksi Venla. Joo. Ja siinä Kaleva Rasti. Kyllä, Simo-Pekka ottanut ohjat ja ei muita. Siinä Emil siinä ja Erik. 10 perässä vain. Kolmikko on siinä. Ja mitä tapahtui Jonas Pilbladille ja IFK Göteborgille? Sieltä tulee. Se on se puoli minuuttia. Terveisiä kotiin lähetettiin siinä. Siinä Jonas. 33 sekuntia. Ja sit jäädään odottelemaan tätä parivaljakkoa Södertälje ja Delta. Mut niitä ei näy vielä tässä kepsikuvassa, eli siellä on selkeät erot. Tää kolmikko on Karussa ja sitten 30 sekkaa Göteborg. 4 joukkuetta edelleen tuossa tasaisessa kärkikamppailussa. Sieltä on Södertälje saatu jo tuohon kartalle. Ja palataan tänne. Suuntavaisto SK 1091 kävi siinä. Kestoa 872. Terveisiä kotiin. Oliko Ilomantsin urheilijat vai kuka siinä oli sitten, joka lähetti terveisiä? 1592, niin. Kyllä. Keravan kaupungin joukkue. Aika hiljasta ollaan tässä. On, ja siinä on ihan tekemisen meininki, että keskittyneitä ja päättäväinen leimaus ja matkajatkuu. Täältä tulee nyt sitten seuraava Södertälje Nykvarn 2.13. Missä Delta? Deltaa odotellaan, hei. Delta on ilmeisesti tehnyt tässä virhettä. Vielä edellä. Oi. Mitähän se Janne sanoi, että Leonidin meno on vähän hapuilevaa ja tässä se kyllä on sitä todella. On vaikea ottaa siitä se homma haltuun, jos on ollut tähänkin asti sitten niin hankalaa ilmeisesti, että joo, se on vaikea korjata. Niin. Jos se lähtee menemään pieleen, niin sit niitä ajatuksia on vaikea kasata saman kilpailun aikana. Mutta Södertälje on ihan hyvä meininki ja se oli vain 2 minuuttia. Eli Pavlo voi sieltä tulla ihan kohtuullisesti. Sitten tuossa välissä on tuo Jonas Pilblad ja IFK Göteborg, niin silloin on kyllä tiukka paikka, koska selkeä ei näy enää tämän kärkikolmikon osalta. Eli tietää, että on tehnyt virheen ja kova kiire. Vähän sama tilanne kuin Leonid Novikovilla oli, että tuli virhe ja sen jälkeen on tullut monta virhettä perään. Mielenkiintoista nähdä, miten Jonas Pilblad selvittää tilanteen. Delta 3.30 ja on 6. sijalla Delta. Joo, ja se hapulu jatkuu, niin kuin Janne on todennut. Miten Janne, hei, tollaisen tilanteen, kun teet pieniä virheitä, niin miten siinä pystyy sen tilanteen niin kuin nollaamaan ja aloittaa uudelleen kisan? Leonidista puhut. Joo, että miten tämmöisen
noiden virhesumien jälkeen niin pystyisi tilanteen nollaan ja ikään kuin... Kyllä se on hirmu vaikea, koska se on nyt nähty, että hän ei ole tehnyt yhtä isoa virhettä, vaan hän on tehnyt koko ajan pientä virhettä. Eli homma ei vaan tänään ole ollenkaan gripissä. Et me muistetaan Leonid muutaman vuoden takaa Jukolasta just täältä pitkältä yöltä niin todellisista kanunajuoksuista. Että hän parhaimmillaan kyllä pystyy niin kuin karkaamaan jopa muilta tai menemään yksin todella kovaa. Ja nyt on tullut koko ajan pientä koukkua. Ja voi johtua siitä, että sunnuntaina, maanantaina, keskiviikkona oli noin sotilaiden MM-kisat Tanskassa ja on matkustettu ja on pientä väsymystä ja niin edelleen. Eli ei vaan ole hänen päivänsä ja nyt tämä näyttää, että tämä ratkaisee Deltan viestiä nyt vähän väärään suuntaan. Järla juoksee erittäin hyvin ja siellä on muuten Norjan nuorten maajoukkue suunnistaja Järlan osalta ja hänen nimensä on Håkan Jarvis Westergaard. UK Orion siinä edellä ja täältä sitten seuraavia joukkueita, kun Janne tosiaan tuosta totesi, että Leonid Novikovilla on loistovetokin hyvin muistissa. On tuo Tampereen Jukola 2008, jolloin Novikov juoksi voittajajoukkueessa Deltassa 3. osuuden ja toi joukkueensa kärjessä vaihtoon. Yksi havainto OK Orion, joka oli 7. Siellä Alexander Kratov tekee todella kovaa juoksua. Hän on erinomainen yömies ja näyttää siltä, että hänellä on tällä hetkellä niin kuin todella hyvä veto päällä, eli OK Orion nousee. Pan Kristianstad, Lynx ja Kalevarastin kakkosjoukkuekin tuossa ovat käyneet ja Kalevarastin kakkosjoukkueessa Nurmosen Antti ja Lynxissä Niklas Saramäki, niin kuin on jo aiemmin tullut todettua. NTNY, Vegard Ryttöborg, sitten Mikko Sireen, Turun metsänkävijöiden Esa Huttunen ja IFK Murasi, Martti Juhanssonkin ovat tuossa jo käyneet UK Tissaren niin ikään. Täältä puomilta löytyi Olli Kanerva Polyteknikkojen raittiusseurasta, mutta ette te ihan tyypillinen opiskelijaporukka taida ainakaan enää olla. No emme ole, että aloitimme opiskeluaikana tämän Polyteknikkojen raittiusseuran Puulaakin juoksun tässä ja nyt puolet elämästäni olen ollut mukana 27 kertaa. Mitenkäs on niin kuin yleensä mennyt ja minkälainen se suunnistus ja juoksu tänään oli? No raskas rata johtuu ehkä omasta kunnosta ja painosta, mutta todella hauskaa, että tuossa kakkososuuden porukat pääsivät vielä ohi minusta. Eli käytin yli 2 kertaa niin kuin kärjen ajan, mutta silti niin kuin upeaa. Huikea määrä Jukolan viestejä takana. Minkälaisilla tavoitteilla ja fiiliksillä tätä nykyään lähdette tähän tapahtumaan? No nykyään meidän tavoitteet on niin kuin hyväksytty suoritus, mutta aikaisemmin meillä oli sellaisia tavoitteita, että juostaan yleisön nähtävillä ja muuten saa sitten metsässä tehdä mitä haluaa. Hyvä, kiitos. Sitten saunaan ja nauttimaan Jukola-tunnelmasta. Kiitos. Niin sitä pitää. Reipasta meininkiä. Ja tästä kepsistä voisi todeta sen, että Kalevan Rastin kepsi ei ilmeisesti näy. Ei taida olla hereillä. Ei ole hereillä, mutta kyllä se tuossa varmasti Haldenin ja Malungin. Joo, mutta varmasti on tällä reitillä. IFK Göteborg, Jonas Speedblad on tehnyt omaa reitin valintaa ja on sitten tuolla yksin suon laidassa tällä hetkellä. Ja noin minuutin Speedbladin perässä tulee Söderteli ja Pavlo Uskarov. Ja siitä sitten runsas minuutti, niin Delta nousee mäkeä ylös. Leonid Novikov, jolla suunnistus ei tänään todellakaan ole sujunut, mutta ei Deltan peli ole vielä menetetty. Ja sitten tuo isompi ryhmä sieltä tulee kärjestä noin 5-6 minuutin päässä taaempana. Ja siellä on muun muassa just tämä Alexander Kratov, UK Orion, joka juoksee tällä hetkellä kovinta vauhtia. Kaikki juoksijat mukaan lukien ja saattaa vetää sitä letkaa sitten vähän lähemmäs kärkeä. Eli ehkä tämä vielä tästä tiivistyy. Suomalaisjoukkue tuolla edellisellä väliaikapaikalla, siis Kalevan Rasti Keulilla ja Delta 6. Delta tuon 3.30 kärjestä. Lynx 10.
reilu 5 Kalevan Rasti 11. Lähes 5,5 kärjestä. Angeniemen Ankkuri 6 minuuttia kärjestä 13. Turun Metsänkävijät 14. ja sitten vielä Vehkalahden Veikot 18. Joukkue tässä haastateltavana on Koposen 7 veljestä. Mikä on tarina tämän joukkueen takana? No oikeastaan siinä on tämä sukulaisuussuhde, että me ollaan veljeksi, aitoja veljeksiä kaikki. Ja se on se humpan juoni, että päätettiin sitten tehdä jotain yhdessä ja viime vuonna osallistui ekan kerran Kaleva tai tähän Jukolaan ja sitten päätettiin vielä yrittää seuraavan kerran, eli tänä vuonna. Et se tässä on tämä joukkue, että tehdään yhdessä jotain hauskaa, mukavaa. Viime vuonna teille kävi miten ja mikä on tavoite tänä vuonna? No viime vuonna oltiin 1280 ja mä aloitin osuuden ja hyvin lähti ja mä olin 1030 aika pitkään, mutta sitten tuli pummi ja sitten pudottiin 1400. Et siinä on veljillä vähän kirittävää. Me oli tavoite 1000 päästä, mutta ja ehjä suoritus kaikilta. Et ainakin toistaiseksi toinen tavoite on toteutunut, mutta katsotaan, jos toiset veljeksistä niin saa petrattua meidän tilannetta. Seurataan tilannetta ja katsotaan, miten teille käy. Kiitos. Kiitos. Luulepa, että tässä nyt käy niin, että Göteborg lipahtaa kyllä tuosta kärkiporukasta tyystin. Niin, eli tässähän on yön aikana päästy paljonkin seuraamaan GPS-seurantaa, eli päästy tarkkailemaan, mitenkä suunnistajat tuolla metsässä kulkevat. Paneudutaan hieman tähän GPS-järjestelmään ja sitä ennen yhden insertin kautta avataan tilannetta. GPS kehitettiin alun perin Yhdysvaltojen armeijan käyttöön, mutta nykyisin järjestelmä on laajasti käytössä siviilipuolella ja myös suunnistuksessa. Kaikilla suunnistajilla ei ole kilpailuissa seurantalaitteita, sillä laitteita on rajallinen määrä. Yleensä seurannassa ovat etukäteen vahvimmat suunnistajat, viestikilpailuissa vahvimmat joukkueet. Seurattavalla suunnistajalla on kantoliivi, jossa on GPS-vastaanotin ja paikkatiedon lähetin seurantaohjelmaan. Tiedot suunnistajan liikkeestä siirtyvät urheilijan lähettimestä satelliitin kautta tietokoneelle. Pekka Varis on kehittänyt tietokonepohjaisen seurantaohjelman, jolla laitteiden tarjoama tieto muuntuu ymmärrettävään muotoon. Näin muun muassa television katsojat voivat seurata kilpailijan etenemistä reaaliaikaisesti seurantaohjelman karttapohjalla. Nämä suunnistajan seurannassa käytettävät laitteet ovat muuten kehitetty alun perin metsästyskoirien koiratutkiksi. Siinä siis inserttiä GPS:stä ja insertissä vilahti Pekka Varis, joka on saapunut myös studioon. Me sovittiin tässä, että sua saa tituleerata GPS-guruksi. Onko se hyvä titteli? No se ehkä riittää tässä. Okei, mutta heti nyt sulle ensimmäinen paha kysymys. Miksi Kalevan Rasti GPS ei nyt näy? No, nuo laitteet käyttää tuota GSM-verkkoa tiedon välittämiseen ja se käännyttää sitten ihan tuolla kaikkein syvimmissä notkoissa kuuluu. Tai kannattaa GSM-verkko tänne sinne, eli välillä siellä ne yhteydet katkeaa ja ne nyt sitten toivottavasti jossain vaiheessa tulee takaisin. Okei, eli mies on ihan väärässä paikassa, kun GPS ei toimi. Onko se niin? No ei välttämättä niinkään, että eihän nyt GPS-ehoilla voi tehdä näitä ratoja. Okei, mä kuulin muuten tuolta autosta, että se on alkanut toimimaan siitä, kun sä tulit tänne. No hyvä. Joo, eli hyviä uutisia siltä osin. GPS on tullut selvästi jäädäkseen, eikö vaan suunnistuksen? No kyllä se varmastikin on tämän suunnistuksen esittämiseen, niin ihan hieno konsti. Kerrohan Janne, mitä suunnistaja saa GPS mukaan? Mitä se on saanut suunnistaja itse GPS mukaan tulon myötä?
aivan valtavasti lisäinformaatiota. Eli nykypäivänä niin kun sä kilpailun oot juossut ja tuut kotiin tai hotellille, niin sä pystyt katsoa sieltä, mistä sä oot juossut. Sä pystyt jakamaan sen pieniin osiin, sen suorituksen, näkemään millä virheillä oot hävinnyt, millaisissa maastonkohdissa oot hävinnyt ja niin edelleen. Ja siitä on vielä saatavissa paljon lisää informaatiota, mitä tähän asti ei ole välttämättä hyödynnetty. Ja se on yksi haasteista ja sellaisia kehitysjuttuja, mitä varmasti ihan tulevina kuukausina, vuosina tehdään. Sen verran vielä Pekalta, että mitä voidaan vielä tuoda lisää? Miten tätä voidaan vielä kehittää? No ei nyt tähän hätään mitään tällaisia kovin yksityiskohtaisia kehityskonsteja ottaisi esillä, että yritetään aina vähän parantaa, mutta eiköhän tässä aika pitkällä olla jo. Se on kyllä totta. Kiitokset Pekalle vierailusta ja me lähdetään käymään keittiön puolella. Täällä ollaan keittiön puolella ja Ritva Omeroluoma tässä haastattelussa. Kuinka paljon sitä ruokaa oikein on tänään mennyt kuitenkin useita kymmeniä tuhansia ihmisiä täällä paikalla? No meidän arvion mukaan oli vähän yli 20 000 ateriaa niin kuin varattu 2 päivällä ja me ollaan nyt syöty huominenkin, että me tässä inspiroidaan yöaikana huomiset eväät ja suosikkiruoka oli tänä päivänä niin broileripasta. Ja sitten meillä on muitakin myyntipisteitä niin, että ihmiset saavat sämpylöitä ja salatteja ja kahvia ja grillistä makkaraa. Ja nyt me valmistaudutaan tässä niin aamupuurolle ja aamiaiselle tuossa selän takana, niin tytöt tekee tiskiä valmiiksi. No kello on 2 aikaan yöllä ja kyllä tässä Kauppa käy todellakin ja hiljakseen ihmisiä tuonne valuu. Mikähän se on se suosikkiruoka näin yöaikaan? No musta tuntuu, että siellä on vissiin lihakeitto ja jotkut ottaa jo aamupuuron tässä vaiheessa. Ja toisella puolella suosikkijuoma on kahvi. Et sitä menee nyt kuppitolkulla. Aivan varmasti. Ehtikö hätä jo tulla käteen, kun huomasitte, että ruoka loppuu ja väkeä vain riittää ja ilmeisesti monessa jonossa näitä ihmisiä sitten jonotti? No täytyy sanoa, että me nopeita kyllä ruuhkat selvitettiin sit aina kun me saatiin ruokalähetystä, että lihasoppa tehtiin tässä kentän laidalla, sitä saatiin koko ajan, mutta sitten se lämmin ruoka kuljetettiin sieltä valmistuspisteestä tänne, niin siinä oli aina hetken viiveitä. Ja jonot sitten tuli pitkiksi, mutta siinä ei mennyt kuin hetki, kun ne oli sitten kauhottu kasaan. Jaksoiko suunnistus kanssa kovinkin rauhallisesti odotella tätä ruoka-annoksia? No, musta tuntuu, että me hermostuttiin enemmän siihen, että me ei pystytty tasaiseen palveluun. Että meille sanottiin, että ei kannata, että näihin jonoihin on totuttu ja täällä on hyvä ruoka ja näin poispäin. Että kyllä sanotaanko asiakkaat on paljon kärsivällisempiä kuin me itse. Mitä kaikkea teillä sitten oikein tuolla on tarjolla? No nyt puhutaan siitä, että mitä tänään tai eilen oli. Niin meillä oli lihakeittoa, sitten meillä oli kasvispastaa ja sitten oli tätä suosikki broileripastaa ja sitten oli kinkkukiusausta ja kasviskiusausta ja mitä niitä muita sitten olikaan, mä en nyt tässä muista enää, mutta mä kauhoin sitä broileripastaa niin, että ranteita pakottaa, että se voi vaan tässä todeta, että se meni kuumille kiville. No tuossa urheilukentän laidalla oli sitten muutama semmoinen keittopaikka. Mikä se sitten paikka sitten oli? Se oli armeijalta saatu ja siinä keitettiin lihasoppaa. Hyvä. Kiitoksia oikein paljon ja toivotaan, että ilta jatkuu mukavasti. Vai hyvää aamua, kun tässä pitäisi toivotella, en tiedä. Ja hyvää yötä kaikille. Kiitos. Kiitos. Kalevan Rasti johtaa 12,2 kilometrin kohdalla 3. osuudella. Toivottavasti ettei säikähtäneet kotisohvilla ja heränneet tähän huutoon, mutta tähän kiljahdukseen oli syynsä se, että Simo-Pekka Finkke SP, niin kuin Janne sanoi, niin taivaltaa vauhdikkaasti. On tehnyt eroa, on karannut tältä takaa jo porukalta tai oikeastaan seuralaisiltaan. Niin. Eli Emil Wingsted ja Erik Roston on nyt selvästi perässä. Eli se pitkä välihajonat niin on tehnyt tehtävänsä ja nähdään vähän sama tilanne kuin mikä oli ekalla osuudella Turun metsänkävijöiden karatessa. Ja siinä meni. Hadenesko Malung Sukous Kuusmuodana yhdessä reilu puoli minuuttia ero KR:ään. Joensuulaisjoukkue keula paikalla.
Tiumilassa Halden voitti, Kristiansand oli toinen ja KR oli kolmas. Se oli järjestys siinä kevään suurviestissä Ruotsin puolella. Ja kun katsotaan näitä yksityisaikoja, niin Simo-Pekka on juossut kovempaa kuin Emil Wingstedt ja Erik Rost. Niin todella mahtavaa juoksua tekee nyt Simo-Pekka ihan oikeaan paikkaan. Ja sitten me odotellaan varmaan Söderteliä ja IFK Göteborg. Jonas Speedblad on kyllä tehnyt virhettä, on jäänyt ja Delta siinä sitten Leonid Novikov jo lähestyy Göteborgia. Eli ollaan tuolla kohta rastilla 20, sinne lähestyy Södertelien Pavlo Uskarov juuri nyt. Vielä ei kuitenkaan nyt Delta ole IFK Göteborgin näköyhteydessä. Tuossa se on siinä ja siinä. Se on siinä ja valothan näkyy todella kauas, mutta siellä on näitä muiden osuuksien juoksijoita myöskin, niin ei varmaan silleen tiedosta, että siellä menee IFK Göteborg. Mutta tänne tullaan nyt, pitäisi olla Söderteli siellä. Joo, 2:03. Siitä meni. Hyvin on juossut Pavloa, että se on pitänyt tuon eron suurin piirtein tuossa 2 minuutissa. Se on iskuetäisyys. Ja tässä on jo aiemmin todettu, niin Uskvarokin jälkeen Christwood, Leandersson, Müller, Fraser, oiva loppupää myöskin tuolla porukalla. Mutta riittääkö sitten kuitenkaan? Pekka, sä oot monta kertaa sanonut, että ruotsalaisjoukkueet saattaa tässä hyvinkin olla 5. osuuteen asti leikissä mukana, 6-7. Joo, mä oon ollut ehkä vähän enemmän varovaisempi. Janne on kyllä nyt ollut kovinkin positiivinen, että ruotsalaiset vois jopa taistella voitosta. Ja miksei, toivotaan, nämä 20 vuotta on edellisestä ruotsalaisvoitosta. Ja kyllähän tämä Södertelin loppu on niin kuin äärimmäisen kova. Et jos tämä olisi maastojuoksukilpailu, niin Söderteli olisi ilman muuta ykkönen. Nimittäin nämä 3-4 viimeistä on todella, voisi sanoa melkein maailmanluokan juoksijoita. Sitten miten täällä Sipoon korvessa suunnistus sujuu, niin jää nähtäväksi. Ja tässä on nähty paljon virheitä ja tämä Leonid Novikovin pummailu on ollut hyvä huono esimerkki siitä, että miten, jos suunnistus ei suju, niin sellaista virhettä syntyy koko ajan ja sitten aikaero kärkeen kasvaa. UK Orion tosiaan 5. UK Orionilla ei ole tätä GPS-seurantaa. Ja siellä Aleksandr Krotov juoksee parasta vauhtia noin 3 minuuttia kovempaa kuin Simo-Pekka Finkke. Eli Orion nousee, mutta missä on Delta ja Leonid Novikov? Te, jotka olette täällä Hakunilassa kiertäneet muuten, niin tuolla laavunousun tienoilla kärki menee Delta, Novikov. No niin, siinä oli juuri puhetta, että miten suunnistus sujuu Deltalla ja Leonid Novikovalla erittäin heikosti edelleen. Ja varmaan siellä Deltalla Janne Heikan tilanne ja mietinnät on varmaan pohdinnat aika totisia tällä hetkellä. Miten Janne nyt Simo-Pekan pitäisi toimia tässä loppurasteilla? Että siellä on muiden osuuksien juoksijoita, en tiedä tietääkö, että on keulassa, mutta... No ei tuossa oikeastaan, tuossa pitää olla tarkkana vaan, koska on noita latupohjia ja muiden osuuksien juoksijoita vielä jaloissa ja muuta, vaikka tässä nyt on hiljainen kylätie, mutta ei siinä loppuun asti vaan hyvin, eikä miettiä yhtään sitä, että onko ekana vai toisena vai kolmantena, ja virheitä tuossa ei enää pidä tehdä, et ei missään nimessä sillä, että vetää hullun tavalla ja 10 sekuntia kovempaa, niin sillä ei niinku tilannetta edesauteta. Koska homma on nyt sujunut hyvin monta kilometriä, niin samalla rytmillä vaan loppuun asti ja Airilalle kartta kouraan. Sitten voi ruveta miettimään muita asioita. Joo, ja kyllä niin kuin suunnistusviesteissä tämä rastiväli kerrallaan, vähän niin kuin jääkiekossa vaihto kerrallaan, niin se on aika hyvä ohje. Et siinä ei kannata miettiä menneisyyttä tai tulevaisuutta, vaan elää tässä ja nyt hetkessä koko ajan. Simo-Pekka Finkke suunnistanut mainiosti tällä 3. osuudella. 4., 5. Airila ja Pajunen sitten. Näillä niin sanotuilla lyhyillä pätkillä. Joo, ja se ero on yli minuutin. Sieltä tulee varmasti Emil Wingstedt ja Erik Rost. Kyllä Erik ensimmäisenä leimaa nyt ja Emil vieresellä rastilla ja matka jatkuu. Yli minuutti.
Yli minuutti, joo. Simo-Pekka näyttää näille ruotsalaistähdille, että miten täällä Suomessa ja Sipoonkorvassa pitää suunnistaa. Oli hyvä takaa jo Finkkeltä ja nyt pyyhkinyt ohi sitten pojista. Joo, ja tämä Kalevan Rastin ajatus, että me viedään viestiä ja otetaan niinku aloitteet omiin käsiin, että siinä vähän heikompi kaveri niin olisi ajatellut, että no siinä on Emil Wingstedt, että ilman muuta pitää vaan pysyä mukana, mutta Simo-Pekka ei ole näitä kuvia kunnioittanut. Toki siellä on varmaan ollut hajonnoissakin eroa, että on päässyt ehkä luikahtaan hajontojen ansiostakin karkuun. Hyvä tilanne KR:llä kolmannella osuudella ja sieltä sitten seuraava. Söderteliä. Kyllä, ja Pavlo on pitänyt tämän eron koko ajan tuossa 2 minuutin ja 2 minuutin 10 sekunnin välissä. Ei paha ero ollenkaan. Ei, kyllä Söderteli on mukana leikissä. Göteborg on, Jonas Piplad on juossut kohtuu hyvin, mutta että liikaa virhettä, pientä virhettä. Ja se on siinä, että ja Jonas varmaan tulee nyt tuolta. Joo, tulee sen verran vauhdikkaammin tuosta mäkeä alas. Ja leimaa siinä UK. Se oli Kraatto. Se oli Kraatto UK Orionista. Eli niin Kraatto juoksee kyllä tosi kovaa ja on mennyt jo sitten Jonas Pilbladin ohi. Tuleeko tässä Pilblad? Tulee. Joo, kyllä. Kraatovilla on tosi mahtava veto päällä, että juoksee kuin Minna Kauppi Venlojen ankkuriosuudella. Tässä näin Kalevan Rasti, Simo-Pekka Finkke lähestyy ihan siinä viimeisiä rasteja siellä. Jyrkänen rasti ja ilmeisesti leima on jo otettu ja sitten kohti toisiksi viimeistä rasti. Sinne alas latupohjille ja sitten taas ylös rasti 26. Kyllä. Ja aivan tuota pikaa ollaan sitten jo täällä areena-alueella. Kyllä se niin on, että Kalevan Rasti johtaa Jukolan Viestiä pitkän yön jälkeen. Joo. Aivan mahtava tilanne. Komeasti, minuutin kaula. Simo-Pekka tiputti tuohon polulle ja siitä nykii ylös. Veikkaan, että se ero vaan kasvaa, että Simo-Pekalla on nyt hurmos päällä. Joo, kone kiertää hyvin vielä, vaikka on kyllä taivallettu jo tuo 14 kilometriä lähes tulkoon. Viime vuonna Halden Eskoon ero toiseksi tulleeseen Kalevan Rasti oli 4 minuuttia 4 sekuntia. Sitten oli 11 sekuntia Kalevan Rastista deltaan. Ja Vajakosken Terä ja Söderteli olivat 4. ja 5. lähellä. Vajaan minuutin oli delta ja Vajakosken välinen ero. Ja Söderteliäkään ei ollut siitä Kalevan Rastista kuin pari minuuttia. Tasaista oli silloinkin tavallaan niin kuin kärjen takana. Miten käy nyt? Yes. Sieltä tulee Simo-Pekka Finkke. Lähestulkoon ilmaan lähtee kaveri tuossa nyt lentoon. On hurmos, nyt on hurmos. Joo, se on nyt päällä. Ja kaikki peliin. Nyt voi tulla sieltä ihan kaikki mitä on jäljellä, niin saa päästellä ihan todenteolla. Ja nyt jokainen sekunti on totta kai kotiin päin ja Airila pääsee yksin metsään ja se on loistava tilanne. Eli Kalevan Rasti vie, ottaa aloitteita ja tekee sitä omaa offensiivista työtä, hyökkäävä taktiikka. Kirill Nikolov, Jarkko Huovila ekalla ja tokalla osuudella, nyt Simo-Pekka Finkke, joukko on kärjessä. Kalevan Rasti, Hannu Airila pääsee hetken kuluttua matkaan. Viime vuonna Airila oli toisella osuudella. Sekunnit pois, näin on. Aivan oikein, Hannu siinä sanoi, että sekunnit pois vaan, näin on. Ja siitä täysilatinkin päälle Kalevan Rasti vie Jukolan Viestiä. Ja siinä Simo-Pekka näytti kartan numeron, että todella ottaa oikean kartan, ettei käy niin kuin Tampereen Pyrinnöllä Venlojen Viestissä. Niin, ja sitten kun kaveri on noin kova, kun Finkke tänään oli tuo suoritus, niin tuon juoksun jälkeen melko tuoreelta näyttää. Siinä on kyllä sellainen... Siinä oli hurmos. Kyllä, hurmos henki päällä ja silloin jälki on kyllä hurjaa. Täältä tulee Wingstedt. Joo. Wingstedt ja missä on sitten Erik
Rost ja Malung on ilmeisesti jäänyt näillä lopun hajonnoilla Emilin kyydistä. Mutta eroa on tullut lisää. Kyllä on Simo-Pekan loppuveto ollut kova. Ei, siinä on Erik Rost. Edellä menee. 30 metriä suunnilleen Emeliä edellä. Kyllä. Malungs UK. Ei ollut ratkaiseva ensimmäisellä osuudella Oskar Svärdin virhe. Tässä on virheitä nähty joka joukkueelta, pieniä virheitä myös näitä kärkijoukkueilta matkan aikana. Kyllä, ja nyt Malungsen lähtee Tuomas Kaasson, vähän tuntemattomampi huippusuunnistaja. Ja hei, Finke otti ne sekunnit pois, koska yli 1,5 minuuttia. Kyllä, että Simo-Pekan loppuveto oli ihan huikea ja saattaa olla aika arvokas etumatka. Hannu Airila on taitava suunnistaja, jos saa nyt alusta saakka hyvän rytmin päälle, niin nimittäin ennakkoa ajatellen, niin mun mielestä Hallenilla on nyt niiden heikoin lenkki Markus Millegård, joka oli MM-kisoissa Trondheimissa 2010 5, mutta sen jälkeen on ollut jalkavammoja ja viime kausi jäi kokonaan väliin. Ja siinä mielessä niin Kalevan Rastin tilanne on tosi hyvä. Simo-Pekka Finke, toit upeasti joukkueesi kärjessä vaihtoon. Mihin tuo ylivoimaisuus tuolla etapilla perustui? No, vaikea sanoa. Alussa ajauduin Emilin perässä väärälle hajonnalle ja siinä tuntui, että peli on menetetty. Ja sitten läksin yksin työstämään ja alkoi poikien valot näkyy eessä ja sain ihan juostua kiinni. Että siinä vaiheessa mietin, että nyt varmaan kulkee hyvin. Ja sitten mentiin pitkä pätkä yhdessä ja kun tuli aika hajonta, niin mä vaan suunnistin hyvin ja jätkät tuli vastaan ja sitten en tiennyt yhtään tilannetta, mutta lopussa kuulin, että on keulassa ja sitten koitin vaan vetää varmasti. Minkälainen tuo maasto oli, pitkä yöosuus? Maasto oli kyllä hieno. Hajonnoista en osaa sanoa, tuntuu, että aika vähän olisi ollut, mutta hieno maasto ja vaativa. Nyt näyttää teidän tilanne aika hyvältä voittotaistelun kannalta. Mitä itse olet mieltä? Kyllä joo, nyt ollaan aikataulussa ja se oli hyvä, että sain pikkusen Hannulle etumatkaa. Et siellä on Haldenilla etukäteen ajatellen maailman paras ankkuri. Mä luulen, että jos siinä vaiheessa muutama minuutti ollaan etumatkalla, niin se ei tee paha ollenkaan. Kiitos ja onnea hienosta suorituksesta. Aika osuvasti sanottu, ei tee pahaa ollenkaan siinä vaiheessa. Södertelle neljäntenä, 209 UK Orion, reilu 3, IFK Göteborg 3.35. IFK Göteborg siis johti viestiä 2 osuuden jälkeen. Niin, ja Janne Salmi, minkälaisia arvioita sinulla on 4. ja 5. osuuden miehistä, ehkä sitten jopa 6. ja 7. mutta jos vedetään nyt tuosta 4. ja 5. alta pois? No en halua kertoa tarkemmin, mikä on esimerkiksi Petri Forsmanin mielipide siitä, että mikä tämä 4. osuus on, mutta se on kuitenkin, hän aikoinaan joutui tälle osuudelle eikä tykännyt siitä yhtään, eli voidaan sanoa, että tässä on usein joukkueen ne 5. ja 6. mies tai 6. ja 7. mies joka tapauksessa, mutta tietysti näillä kärkijoukkueilla puhutaan maajoukkuetason miehistä ja jos nyt katsotaan kärkitaistelua, niin Hannu Airila on totta kai Suomen maajoukkueen suunnistajia, mutta nyt Hannulla on alla nyt viime vuoden Jukola epäonnistuminen, voidaan sanoa, tämän vuoden Tiumilla epäonnistuminen. Et saa nähdä, miten se vaikuttaa, että onko hän nyt todella fokusoitunut kääntääkseen sen siihen, että nyt homma toimii vai tuleeko pieni pelko, että ei kai taas epäonnistu, jollain mielenkiintoista tästä tulee. Nyt tullaan taas 4. osuudella ihan uusille alueille, ei ole uria, on vielä hyvin pimeää ja yksi näistä suunnistusta, niin kyllä tässä varmasti tulee tapahtumaan paljon tässä 4. osuuden alkuvaiheessa. Erik Rost, du förde Malungs in på en andra plats nu en dryg minut efter täten. Hur gick din orientering? Ja, det gick bra. Det var ett säkert lopp.
Ni har gått ganska säkert här i början av loppet. Hur ser det ut nu mot slutet sedan? Ja, som de flesta andra lag är bästa på slutet, så det blir en tuff kamp där ända in. Vi har en god chans, tror jag. Körde ganska länge med Halden där. Har man fördel av det att man är två ute i skogen i mörker? Ja, jag vet inte. Det kanske blir att man pushar varandra lite grann och håller tempo uppe, men man kan springa fort själv också, så jag tror inte det är någon större fördel. Hur mycket är en minuts försprång i den här terrängen? Ja, det är inte så mycket. Det går ju misstag här. Det är rätt lurig orientering. Det är väldigt rolig terräng. Bra, tack. Erik Rost Malungs UK:sta totesi siinä, että hän pyrki suoriutumaan varmasti ja näin myöskin teki tällä kolmannella osuudella ja sanoi, että joukkueella on kyllä ihan mahdollisuudet tapella tuossa kärjessä ja sitten tuosta minuutista, kun ero on nyt 1,5 minuuttia Kalevan Rastiin, niin sanoi, että minuutti ei tässä maastossa ole paljon, se on yhden melko pienen virheen hinta ja ensimmäinen mies muuten, joka sanoi, että hauska maasto. Niin, hauska. Eli niin. Oikeasti se tarkoittaa sitä, että on mukava suunnistaa, on vaativaa suunnistusta. Se on yleensä hauskaa silloin. Delta, it was quite tough race for you today. Yes, before start I think it can be very difficult running and technical, but in forest I understand it's not so difficult like I think, and of course I have some mistakes. It's not good for me and for team, but it's all, I think it's quite well. Maybe. You have had some problems with your orienteering. Why? What do you think is the problem? Maybe because it's very difficult terrain, and because it's Finland, it's always so. Jukola really it's very difficult for orienteering, and of course maybe some compass control not good for me. Maybe something. Forest, I don't know. It's need to look on map. What do you hope from the rest of your team? I hope it can be good in top best run teams, but we will see. Okay, thank you. Good luck. Kovasti oli mietteliäs. Leonid Novikov ei ollut kyllä omaan suoritukseensa lainkaan tyytyväinen, mutta ei ollut ihan menettänyt toivoa sen suhteen, etteikö Delta tässä vielä voisi nousta mukaan kamppailuun. Delta vaihdossa yli 5 minuuttia kärjestä 7. Eikä oikein osannut Leo siinä kertoa, että missä se oli ongelma. Vähän sanoi, että compass control oli kenties se ongelma, mutta niitä virheitä tuli varsin monta siihen tuohon pitkälle yön osuudelle. Se on tyypillistä, kun on pimeätä yösuunnistusta, niin tämä suunta on tärkeä tekijä siinä ja kun se homma ei suju, niin siinä tulee tämmöisiä 90 asteen kulmia sinne tänne. Ja siinä Niklas Saramäki, Lynx, joukkue numero 38, vaihdossa 11, vajaat 8 minuuttia ero kärkeen ja Saramäki veti miehekkäästi tämän pitkän yön ja joukkue on hyvissä asemissa. Kalevan Rastin kakkosjoukkue muuten 9. Antti Nurmonen lähetti Samuli Launiaisen matkaan ja Lynxillä Tuomas Metsälä sitten. Vehkalahden Veikot 14, Tuomas Mattila toi ja nyt Petteri Muukkonen on tällä lyhyellä. Turun metsänkävijät Huttunen toi joukkueensa 15 ja Manu Mutka nyt 4. Sen jälkeen Uko Tissaren, Tullinge, Iktisa, IFK Muras, Göteborg Majona. Nämä joukkueet. Eli suomalaiset Kalevan Rasti keulilla. Delta 7. 5 minuuttia kärjestä. Kalevan Rastin kakkosjoukkue vajaat 8 kärjestä on 9. Lynx 11, Vehkalahden Veikot 14, Turun metsänkävijät 15. Ja tässä kun hajonnoista on paljon puhuttu, niin nämä 3 ensimmäistä osuutta oli keskenään hajontoja. Nyt lähdetään uusille hajonnoille ja tämänkään vuoksi me ei voida nyt näyttää tällä 4. osuudella vielä
kovin paljon tätä kepsiä, koska se on sitten hajonta näiden tulevien osuuksien kanssa. Janne totesi, että Hannu Airila on vähän epäonnistunut näissä edellisissä viesteissä. Se voi olla, että se vaikuttaa, mutta toivotaan, että se vaikuttaa positiivisesti. Eli että nyt tiukasti Hannu haluaa näyttää, että hommahan pelaa. Niin, ja siitä ei ole nyt kyse, etteikö Hannu olisi kunnossa. Mies on hyvässä vedossa tällä hetkellä kunnon puolesta. Hyviä kisoja ja henkilökohtaisia kisoja on tässä takana. Se on paljon mentaalipuolella tällä tasolla, että miten se keskittyminen just siinä tilanteessa toimii. Ja se on just, että tässä ja nyt hetkessä pitää suunnistaa, ja jos siinä alkaa ajatukset harhaileen tilanteeseen tai miettii jotain muuta, niin silloin tulee näitä pieniä virheitä. Mutta jos Hannu saa nyt homman käyntiin alkurasteilla ja saa sellaisen niin kuin flown päälle, niin voi tehdä tosi kovaa jälkeä. Että kyllä Hannulla on kapasiteetit. Ei voida vielä puhua viestin ratkaisusta, mutta kuitenkin repiä sitä eroa sitten näille loppupään osuuksille. Ja kyllä sitä eroa tarvitaan Haldenin ja Olav Lundanesia vastaan sitten viimeistään siellä viimeisellä osuudella. MS Parma 21. Angelniemen Ankkuri 22. Näiden joukkueiden ero siellä 11 minuutin luokkaa. Tampereen Pyrintö 24. Vaajakosken Terä 25. Mutta tässä siis tuo kärkikymmenikkö. Niin, siellä Jäärälä 8. ja jos näistä yllättäjistä, niin en tiedä onko se yllätys, mutta mielestäni kuitenkin Jäärälä juoksee erittäin hyvin ilman Ulle Boströmiä, että jos kymppisakkiin pääsee, niin voidaan olla tosi tyytyväisiä Tukholmassa. Ja täällä vielä Kangasala SK tuohon reilu 12 minuuttia ero kärkeen. Petteri Laitinen oli 3. nyt Panu Teittinen. No niin, IFK Göteborg on tehnyt kyllä valtavan suuren virheen ja valitettavasti juuri puhuin tästä Järlasta, niin sama tilanne. Joo. Ja Södertelje, joo. Sinne tää kolmikko nyt sitten, niin nyt tulee kyllä todella isot virheet. Mutta Kalevan Rasti Hannu Airilalla niin homma sujuu. Voi olla, että tää flow on löytynyt ja siinä ero on. Ja voi olla henki päällä. Haldenin Millegodin syke 163. Niin, nyt me saatiin näitä sykkeitä mukaan. Meillä on muutamia juoksijoita, joiden sykkeitä voidaan seurata. Ja siinä on maksimista. Eli aika tiukilla ollaan siellä mennään. Ja nämä taitavat suunnistajat, niin ne pystyy vetämään lähes maksimivauhtia, vaikka siinä on se suunnistustehtävä. Ruotsalaiset Södertelje, Järla, IFK Göteborg. Ei, se on aivan karmeita katsottavaa. Nyt se on niinku taideteos ja siellä sykkeet ei varmaan niinku fyysisesti ole maksimissaan, mutta varmaan henkisesti niin sitäkin enemmän. Eli IFK Göteborgin Södertelje Järla putoo nyt kauas kärjestä. Graham Christwood Söderteljestä pääsi 4. matkaa. Reilu pari minuuttia oli ero kärkeen ja sellainen paikka vielä, että siinä oli niinku kaikki mahdollisuudet. 5 minuutin virheet näille joukkueille. Vajaat 8 kilometrin 4. osuus on käynnissä ja meillä siis väliaikapaikkoja 4 kappaletta, ensimmäinen reilun 3 kilometrin kohdalla. Kolmen kärjessä joukkueet etenevät vakaasti. Kalevan Rasti, Malung, UK ja Halden. Mutta taas siellä on tosiaan sitten 4. ollut Södertelje Nykvarn, 6. ollut IFK Göteborg ja 8. ollut Järla Orientering pahoissa vaikeuksissa. Silmä tarkkana täälläkin seurataan tietenkin Jannen kanssa tiukasti, minkälaisia virheitä muun muassa matkan varrella suunnistajat jälleen tekevät ja aika suuria virheitä taas tehdään. Joo, kyllä siellä tuli ja niin kuin sanottu, niin tässä on kuitenkin nämä joukkueiden monesti nämä heikoimmat lenkit. Siinä on ehkä ajateltu näin, että 3. osuudelta tullaan letkassa, pääsee vähän saa tukea muista ja ne voi myös ajatella, että 4. olisi vähän valoisampaa. Eli nyt pojat on joutunutkin aika tiukkaan paikkaan, ihan yksinään pimeämättä, tosi vaativaa suunnistusta ja hyvissä asemissa ja siinä on niin kuin moni asia sitten, mikä on saattanut häiritä keskittymistä ja sitten nämä
näköjään 3 ruotsalaista. Että kyllä näissä viesteissä itse asiassa aika usein käy myöskin niin, että suomalaiset katsoo vähän missä suomalaiset menee ja ruotsalaiset missä ruotsalaiset. Saattaa tuntea kavereita, vähän huudellaan koodejakin joskus ja tässä on tullut ehkä joukossa vähän tyhmyys tiivistynyt nyt sitten. Onko se tosiaan sellaista, että siellä ihan kärkiporukoissakin tosiaan koodeja huudellaan? No itse asiassa mä voisin kysyä Pekalta, tiedätkö mikä on Ruotsissa. Mä luulen, että ruotsalaiset aika tiukkoja sen suhteen, ei huudeta, mutta ainakin joskus aikoinaan, niin silloin meikäläisen ja Humu Heikkisen aikoina, niin niitä kyllä huudettiin. No entäs suomalaiset sitten vielä näinä päivinä? No en tiedä oikein, kun en ole siellä sillä tavalla ihan enää ollut mukana, mutta jotenkin tuntuisi, että ei tämmöiset tietynlaiset kulttuuriperimät niin äkkiä häivy, että kyllä siellä saatetaan ja jos ei huudellakaan, niin sitten vähän kuitenkin tuntee kaveria ja tietää, että joo, kyllä toi ennenkin osannut suunnistaa, että mennäänpäs sen kanssa kimpassa. Jos toinen ajattelee samalla tavalla eikä kumpikaan suunnista itse, niin sit siinä on tietysti huono tilanne. Onko tämä tosiaan nyt yllätyksellinen tämä pimeys? Se on ollut oikeastaan vähän alusta asti ja edelleen nyt 4. osuutta mennään ja vieläkin aika synkän on. No, mulla on muistikuva, mä oon juossut 3. osuutta muutama vuosi sitten, tai on siitä nyt vähän enemmän aikaa, mutta mulla on mielikuva, että monesti sen 3. osuuden loppupuolella alkoi vähän sarastaa jo. Toki kisoja on ollut sitten vähän pohjoisemmassa kuin tässä ihan etelärannikolla, eli 4. on sitten jo pärjännyt suurin piirtein kynänlampulla, mutta toki nyt viestin lähtökin oli puoli tuntia aikaisemmin, kun se on joinain vuosina ollut, eli kyllä nämä kärkijoukkueet tietysti on katsonut ja tiennyt, missä mennään, mutta kuitenkin niin tiukkaa pimeätä yösuunnistusta on ja yksinään mennään, niin virheitä tulee. Lähdetäänpä seuraamaan, paljonko niitä mahdollisesti vielä tällä osuudellakin tulee. Niin, siinä samalla kuvassa oli tunnelmia tuosta vaihtopuomilta. Yli 40 joukkuetta on jo tullut 3. osuudelta. Kaleva Rasti ja Hannu Airila tulee varmaan pian tälle rastille ja se näytti se Hannun kepsi, että homma sujuu tänään erinomaisen hyvin ja tässä on nyt mahdollisuus kyllä Kalevan Rastilla iskeä eroa Malungiin ja varsinkin Haldeniin, jolloin kaikkein kovin loppu. Et nyt on sitten jokainen sekunti ja varsinkin minuutti sitten tärkeä. Vielä on hämärää. Ei näy Hannun eikä muidenkaan otsalampun valoa siellä kuvassa. Reilun 3 kilometrin kohdalla tämä meidän ensimmäinen väliaikapaikkamme 4. osuudella. Vajaan 8 kilometrin osuus. Sieltä tulee Hannu. Varsin lähellä moottoritietä. Tämä paikka. Valo heijastaa. Sieltä tulee punamusta-asuinen Hannu Airila, Kaleva Rasti. Noin, eikä kauaa siinä viihtynyt kuvissa. Ei, hyvin sujuu ja hieno tilanne. Mikä on Haldenin tilanne? Ja missä on Markus Millegård? Hänellä on tosiaan ollut jalkavaivoja ja suunnistuskokemukset on aika vähäiset ja taitoharjoittelua ei ehkä ole ollut riittävästi ja kyllä on sykkeet nyt sitten kovilla. Yli 90 koko ajan prosenteissa maksimista. Sekä fyysisesti että henkisesti nyt. Halden teki kyllä suuren virheen ja se on ehkä koko luokkaa 3-4 minuuttia. Niin, kohta se nähdään, kun vaihdossa oli 1.36. Nyt ei pitäisi olla tietenkään yhtään vahingon iloinen, mutta jos ajatellaan Haldenin loppua ja se, että Hannu Airilalla homma nyt sujuu, niin tämän kilpailun kannalta niin tämä oli kyllä aivan mainio pummi. Anteeksi. Niin. Millegård siis taipaleella 5. Suomen maajoukkuesuunnistaja Mats Haldin, sitten Magdali ja Olav Lundanes. Ja Lundanesin tämä nykykuntoon, se on kyllä rautaa. Ja kyllä tämä Malungsin Tuomas Kaasson, joka ei ole lähelläkään Ruotsin maajoukkuetasoa, niin jää koko ajan lisää Hannu Airilalle, eli kyllä tässä on nyt Kalevan Rastin paikkaa ja varsinkin kun Halden on pummannut. Nyt on mielenkiintoista nähdä, miten Millegård tämän ison virheen jälkeen saa homman
toimimaan. Saattaa tulla lisää virheitä. Nyt on Kalevan Rastin etsikko aika. 4. osuutta ja vielä ei näy. Ja kun Södertäljekin teki virheitä siellä, niin ei ole sieltäkään odotettavissa. UK Orion oli vaihdossa 3-0-4 kärjestä. Siellä Erik Folkesson Blom. IFK Göteborg teki virheitä. Kyllä, mutta ero on suuri. Eli Malungs UK:n Kaasson lähestyy. Siihen on tullut minuutti lisää. Kyllä, ja uskon, että se vaan tästä lisääntyy. Nyt ollaan osuuden puolivälissä ja kyllä Hannu Airilalla on kovempi, parempi tempo. Aivan erilaista meininkiä kuin Hannulla. Ja nyt on tosi mielenkiintoinen tilanne tämä Haldenin tilanne ja Markus Millegård. Niin kuinka paljon siinä sitten tärvääntyy sitä aikaa? Malungs UK on 2.07 perässä Kalevan Rastia. Kyllä se menee varmaan tonne yli 3 minuuttiin tää Millegårdin. Tai jopa 4. Ja KR:n loppuryhmitys tuossa 5. Jere Pajunen, 6. Filip Adamski ja ankkurina Fabian Hertner. Joo, siinä arvioisi, että se pummi oli sellainen 3 minuuttia, niin varmaan se 4 minuuttia vähintään tässä tulee nyt sitten etumatkaa, ja sitten miten Millegårdin suunnistus sujuu tämän pummailun jälkeen, niin on toinen iso kysymys. Ja ketä siihen mahdollisesti kiilaa sitten väliin? Onko UK Orion sitten sellainen joukkue, joka siihen tulisi seuraavaksi? Ja myös sitten Delta Janne Heikka, joka siellä varmaan tekee hyvää työtä, niin saa tässä mahdollisuuden ainakin Haldeniin nähden. Vaihdossa oli yli 5 minuuttia. Eikä näy Haldenia. Se oli sillä tavalla kyllä raskas pummi. Se oli Haldenille. Ja totta kai se on aina ikävää tämmönen epäonnistuminen, mutta jos ajatellaan nyt ihan kilpailua ja tätä jännittävyyttä, niin se oli hyvä asia kilpailun kokonaisuuden kannalta. Uskon, että Halden nousee kuitenkin vielä aivan kärkitaisteluun mukaan. Sieltä tulee Markus Millegård. Kyllä. Mutta olo ei varmaan ole ihan rauhallinen ja hyvä, koska tietää, että on tehnyt valtavan isot virheet. 4.09. Oli vähän yli 1,5 minuuttia vaihdossa. Joo, ja tästä nyt aamu alkaa vähitellen valjeta ja 5. osuus on sitten puoli valoisaa ja se helpottaa tietysti suunnistajien työskentelyä. Ja sitten varmasti Delta ja Janne Heikka on meidän odotus. Niin, Delta oli tosiaan 5.02 perässä. UK Orion oli 3.04. Mä en oikein jaksa uskoa tämän Orionin loppuun enää. Että siellä oli tää Kratovin huikea juoksu pitkällä yöllä, joka nyt oli odotettavissakin, mutta ei heidän jatkonsa niin ei riitä ihan tälle tasolle. Kalevan Rastin kakkosjoukkue oli 9. Tulee hyvin tulee mahdollisesti Janne parantamaan sijoituksia, kun siellä on Delta. niitä virheitä tehty. Kyllä. Numero 3, Delta 5,5. Puoli minuuttia tullut vaihdosta lisää eroa. Järla oli vaihdossa 8. ja tällä tavalla sitten 4. osuudella on tullut mutkaa. Joo, tää on varmaan niin kuin tämän viestin ehkä suurin virhe.
Ai. Siinä on ajautunut ihan väärään mäkeen. Tätä ei tietenkään näytetä nyt kartalla, koska tähän tulee nämä tulevat osuudet, mutta se on koko luokkaa 10 minuuttia ja se on tällä tasolla niin huikea pummi. Muistaa loppuelämänsä, valitettavasti. David Beibum on taipaleella siellä. Joo, ja tää oli Jäärällä oli hyvissä asemissa ja pääsi vähän kehumaan, että hienosti menee. Ja sen jälkeen tuli tää virhe, mutta tää on suunnistusta ja tää on vaativaa suunnistusta ja kun ollaan pimeässä, niin näin voi käydä. Mutta pääasia on nyt, että Kaleva Rasti ja Hannu Airila niin on saanut homman sujumaan ja nämä pienet epäonnistumiset edellisissä suurviesteissä, ne on taakse jäänyt elämään. Niin, se apina putoo jossain vaiheessa selästä, niin kuin sanotaan. Joo, siinä on sellainen, nyt Hannu tietää varmasti, että on kärjessä ja ehkä sellainen seuraava uhkatekijä hänelle on se, että kun alkaa kilpailukeskus lähestyä ja on vielä noita tarkkoja pisteitä, siinä tulee usein vähän kiire ja siinä saattaa sitten keskittyminen herpaantua, mutta jos Hannulla on nyt sellainen rauhallinen, hyvä, systemaattinen ote suunnistukseen, niin mä luulen, että Kaleva Rasti karkaa tällä osuudella. Ja tälle 4. osuudelle on lähtenyt jo 66 joukkuetta. Sieltä seuraava. Mikä joukkue sieltä sitten tulee? Onko Lynx? Kyllä, on 5. Lynx. Ja KR2. Tuomas Metsälä Lynxistä, KR2 Samuli Launiainen. Kalevan Rastilla 2 joukkuetta 6 sakissa. Ei huono. Ja nuo olivat siis kuvia sieltä 3,3. Tämän Rastin? Joo. Nyt katsotaan. Sieltä tulee. Siinä on urat valmiina. Joo, sen verran siinä raavittiin, kyllä. Ja Hanuhan ei näe tätä rastia nyt, että sehän olisi idea, että se näkee vaan tää rastikumpareen, mutta ennakointi on kohillaan ja ei mitään ongelmaa, loistavasti. Me lähdettiin Pekka tuossa väärään suuntaan. Niin lähdettiin kyllä. Ja siinä on jyrkkää. Siinä alas Lammen rantaan, sellainenhan siellä on ja hyvin sujuu Hannulla. Edellisessä väliaikapaikassa Airilan ero Malungsin Carlsoniin oli 2.07, Haldenin Millegårdin 4.10, Delta, Lynx ja Kaleva Rastiin kakkosjoukkue sijoilla 4, 5 ja 6. Deltan ero 5,5, Lynx ja Kaleva Rastin pyöreästi 8. Joo, pian varmaan tänne tulee vähän sellaista suurempaa letkaa, mutta aika mukavasti on tää porukka hajonnut ja mikä mukavinta, ne Kalevan Rasti on karkaamassa. Ja miten tässä käy sitten esimerkiksi Vehkalahden Veikkojen? Vehkalahden Veikot oli 14 vaihdossa. Petteri Muukkonen nyt taipaleella. Ero kärkeen oli vajaat 9 minuuttia. Tulisiko sieltä sitten? Tume oli aika lailla Vehkalahden tuntumassa siinä vaihdossa. Tulee Trondheimin opiskelijat. NTNY, joo. 10 minuuttia. Södertele Nykvaan ja Vehkalahden Veikot. 10 minuuttia. Vehkalahden Veikothan oli järjestävä seura. Viime vuonna Salpa Jukolassa, siitä tuo lähtönumero 166. Turun metsänkävijät Manu Mutka 10. 10 minuuttia siis ero kärkeen näillä joukkueilla. Ja täältä lisää. Taitaa olla Tyrving. Numero 11 ja IFK Muuras. Ja nyt sitten, mikä on Carlsonin vastaus tähän Airilan vauhtiin, eli jää nyt lisää. Jää nyt lisää, odotettava tilanne kyllä. Mielenkiintoisin pointtihan tällä rastilla on ilman muuta, että paljonko Halden ja Markus Millegård on
Airilaa perässä. Et miten Markus saa tämän suunnistuksen sujumaan ison virheen jälkeen. Hannu Airilalla ei ole minkäänlaisia vaikeuksia ja päivä valkenee ja homma sujuu. Ero oli 2.07 ja Airila pystyy tässä nyt kasvattamaan koko ajan johtoa. Ja nyt pystyy ulosmittaamaan sen kapasiteetin, mitä on. Kyllä. Rahkeissa varaa. Siellä linnut jo heräilevät. Joo, kyllä. Aamuun. Siinä. Minuutti tullut tuosta edellisestä jo lisää. Ja varmaan jää edelleen. Tuomas Kaasson juoksee kuitenkin omaan tasonsa nähden erittäin hyvin. Rastille tulo ja rastilta lähtö, niin siinä hän jää jo aina muutaman sekunnin joka kerran Airilalla. Joo, ja se usein on se rastin otto 50-100 metriä ennen rastia, ja sitten se rastilta lähtö on se, joka tekee ison eron huippusuunnistajan ja sitten tavallisen suunnistajan välillä. Halden oli 4 ja 10 kärjestä. Millegård. Ja jää lisää. Kyllä on Airilalla kova veto päällä. Millegårdin virhe pudotti paljon, mutta nyt ei ole saanut pidettyä hommaa ihan siinä mallissa, mitä keulamies Airila. Joo. Joko hänellä on ongelmia fysiikan kanssa tai sitten tosiaan suunnistus tökkii, mutta kyllä Halden nyt jää ja tämä ennustaa sitä, että ero saattaa olla vaihdossa, jos nyt vähän ennakoidaan, niin jopa 6 minuutin luokkaa. Sieltä tulee varmaan Millegård vähän eri suunnasta. Ja jälleen kerran, niin Millegårdhan ei tätä rastilippua näe, että se on tulosuunnasta niin tämän kumpareen takana, mutta hyvin ennakoi ja mielikuva tietää, että kyllä se tuolla kumpareen takana on. Siitä se on pieni elämys aina löytää lippu suoraan. Minuutti kolahti jälleen lisää eroa Kalevan rasti hyväksi. Delta oli 4. edellisellä väliaikapaikalla 5.36 oli Heikka perässä. Ja sitten 5. oli tosiaan Lynx ja 6. Kalevan rastin kakkosjoukkue. Hyvältä näyttää Kalevan rastin kannalta. Toki aina pitää muistuttaa, että täällä on vaativaa suunnistusta ja tuossa on vielä muutama sellainen aika tiukka rasti jäljellä, mutta parhaimmillaan niin Kalevan rasti vaan lisää tätä eroa, koska näyttää, että Hannu Airilalla sujuu suunnistus parhaiten tästä kärkiporukasta. Ja sen verran vielä edelliseltä paikalta, väliaikapaikalta 15. Vaajakosken Terä, Jani Lakanen 12 minuuttia kärjestä. Ja MS Parma 17 sitten heti perään Angelniemen Ankkuri, Kangasala SK ja Rajamäen Rykmentti. Sieltä tulee Delta. Janne Heikka tekee varmaan hyvää suoritusta ja juoksee sillä omalla tasolla, että Hannu Airilaan nähden niin jää tietysti vähän lisää, mutta Janne juoksee hyvin. Joo, ja tekee sen mitä tuossa paikassa nyt on tehtävissä. Eli 4. osuuden kärki on jo pitkälti matkalla, mutta nyt on studioon saatu mies, joka vielä odottelee sitä, että pääsisi 4. osuudelle matkaan. Sakari Pesola, joka voi olla monelle tuttu myös rockilavoilta, eli 3. naisen kitaristi, mutta nyt täyssuunnistaja, eikös niin? Tänä yönä ollaan näissä hommissa täällä kyllä. Minkälainen kutina on lähteä matkaan tänä vuonna? Jännittää niin hemmetisti niin kuin aina. 4. osuus, se lienee sulle kuitenkin se tutuin osuus, onko se näin? Kyllä joo, mä oon jossut tän varmaan 20 kertaa, mutta mä noin muutkin melkein kaikki paitsi aloituksen ja ankkurin juossu. Harmittaako se? Haluaisitko kokeilla myös avaus- ja ankkuriosuutta? Avaus mulle jonain päivänä ilman muuta, mutta ankkuriosuus ei
iske ollenkaan. Rokkarille kesä on festivaalia aikaa viikonloppuisin, mutta sinä olet tainnut priorisoida aina Jukolan viesti. Onko se vähän näin? En mä tiedä, kyllä mä nyt siihen aikaan, kun oikein todella paljon keikkoja tehtiin, niin kyllä mä sit priorisoin ne keikat, mutta mä aina selviydyin tänne, tai sit mä selviydyin täältä keikalle. Ne oli erilaisia selviytymis- ja ehtimistarinoita. Okei, meidän täytyy ilmeisesti mennä tästä jälleen seuraamaan kisaa. Kiitokset Sakari ja onnea matkaa. Kiitos. Ja tässä ollaan samalla väliaikapaikalla 4,6 kilometrin kohdalla. Tänne odotellaan sitten seuraavia joukkueita. Onko sieltä sitten tulossa Lynx vai Kalevan Rastin kakkosjoukkue mahdollisesti seuraavana? Näillä joukkueilla ero kärkeen oli se 8 minuuttia, mutta Airila on nyt niin kuin omassa vauhdissaan tuossa kärkijoukkueiden viestiveistä. Joo, ja niin kuin kuvaruudusta näkyy, niin päivä valkenee ja linnut laulaa. Suunnistustehtävät vähän helpottuvat, kun tulee tätä päivänvaloa. Pari valjakko tulee. Ja 3 äijää siellä taitaa olla. Joo, siinä on Lynx ja KR2. Joo. Sama parivaljakko. Hyvää kisaa tekevät molemmat joukkueet. Lynx 5. joukkue numero 38 Tuomas Metsälä ja Kalevan Rastin kakkosjoukkue joukkue numero 10 on 6. Samuli Launiainen, siinä niin. Jonka kasvattajaseura on Lynx. Tällä kertaa sijainti Itkumuurilla ja kovin vakavan näköisiä suunnistajia tänne menneet. Esa Mononen, mikä tämä Itkumuuri oikein on? Tämä on semmoinen piste, jossa me pyrimme parhaamme mukaan pelastamaan kilpailijoita hylkäysesitykseltä. Ilmeisesti Tampereen pyrintö on tämän päivän dramaattisin tapahtuma täällä Itkumuurilla. Kyllä, että harvoin me saadaan tänne näin korkean tason vieraita. Onko muuten paljon suunnistajia tänne löytänyt tiensä? No, olemme siitä iloisia kyllä, että aika vähän oikeastaan sekä Venloissa että nyt tässä Jukolan alkuosuuksilla. Vähemmän kuin esimerkiksi viime vuonna. Toivotaan, että tämä trendi jatkuu. Kiitoksia. Kiitos teille. Niin, siellä on valmiudet ottaa palautetta vastaan. 11 minuuttia on kulunut siitä, kun Airilan Hannu tästä meni ohi. Ja sitten Vehkalahti, Petteri Muukkonen 11 minuuttia. Vehkalahden veikot 7. Siinä Södertälje Nykvarn ja perässä NTNY. Ihan tuntumassa. Ja Södertälje oli tosiaan vaihdossa 4. Ja kun katsotaan näitä henkilökohtaisia osuusaikoja, niin kyllä Hannu Airilan vauhti on ollut omaa luokkaansa, että siellä ei muita ole samoilla minuuteilla, eli Kalevan Rasti ja Hannu Airila karkaa. 6,3. No niin, siinä meni. Siinä kyllä ei Hannu halua paljon nyt patsastella näissä meidän kuvissa. Todella hienoa toimintaa. Kyllä, ja nyt on jäljellä nämä loppurastit ja mä luulen, että niissä ei ole Hannulla mitään ongelmaa. Ja näin ollen Kalevan Rasti niin lähtee komealla
etumatkalla niin 5. osuudelle. Jere Pajunenhan siellä on. Niin voisi olettaa, että tuossa vielä haastattelussa sitten tuon osuuden jälkeen niin nähdään melko rentoa läppää kyllä Airilalta varmasti kuulla. Siinä maailmanmestari Jani Lakanen kyllä vetää tätä Vaajakosken terä. Siinä oli Jani jo edelleen hyvässä vauhdissa ja oli aika vakavasti loukkaantuneena tässä muutama vuosi sitten akillisjänteen katkettua ja ura oli päättymässä, mutta nyt on edelleen tai jälleen mukana. Kyllä, ja kova satsaus on ensi vuoden MM-kisoihin. Niin, vuokatti. No niin, sieltä Hannu tulee. Yksin. Kyllä. Ei kohti näitä viimeisiä mäkiä. Pari mäkeä siinä on noustavana vielä tuon pellon jälkeen. Nyt on laitettu hännän pituudeksi 3 minuuttia ja se on niin kuin mielenkiintoista nähdä sitten. Mä luulen, että se häntä ei riitä. Pitäisi laittaa se sinne 5 minuuttiin, ehkä 6-7 minuuttiin, niin sitten tulee niitä muita joukkueita. Ja tää ero nimenomaan Haldeniin on nyt sitten se mielenkiintoisin pointti. Simo-Pekka sanoi, että me tarvitaan muutama minuutti. Niin, nyt on se muutama, kun nyt on 5.08 oli tuossa. Ja joo, mä luulen, että se tulee vielä kasvamaan niin. Että se saattaa olla 6-7kin minuuttia. Toi on niin vakuuttavaa työtä ja sitten Markus Millekoiden Hallenilla niin ei homma sujuu, että Markus on ollut telakalla ja homma ei ole hallussa, että ei ole riittävästi taitoharjoituksia. Malungs oli 13 perässä. Ja tämä Malungsin kaveri, niin Tuomas Kaasson ei yhtään hassumpaa jälkeä, että mä luulen, että juoksee just sillä omalla tasolla ja niinhän sitä pitää tehdäkin, että silloin joukkue voi olla tyytyväinen, kun jokainen pystyy tekemään sen, mihin rahkeet riittää. 2.50. Ei ole enää jäänyt lisää, päinvastoin parikymmentä sekuntia siitä nipistänyt. Se on erinomaista työtä Tuomas Kaassonilta ja nyt on se Haldenin ero, että se oli runsas 5 minuuttia ja onko se kasvanut sitten. Hannuhan on ehkä tehnyt jonkun 15 sekunnin koukun tässä viimeisellä rinnerastella ja myöskin hajonnoissa saattaa olla ajallisia eroja. Ja sitten kun Halden tuli puheeksi, Halden on 3. niin Delta 4. ja Haldenin ja Deltan välinen ero on noin 1.20 ollut. Ei järin paljoa sekään. Ja sieltä tulee Hannu Airila on tulossa ylhäisessä yksinäisyydessä. Tekee kyllä elämänsä juoksua. Hyvän näköistä menoa. Näin leimaa ja siitä vajaat kilometri enää matkaa jäljellä. Noin sinne niin latupohjaa, polkua eteenpäin. Ja tässä ei enää virheitä tehdä, se on niin kuin Hannu tasoiselle suunnistelle lähes mahdottomuus. Eli kyllä se ero on vähintään se 3 minuuttia. Ja sitten Hallenin tilannehan on se, mikä on niin kuin mielenkiintoisin. Nyt tässä on 3 minuutin häntä. Ja joo, 3 minuuttia se suunnilleen on se ero. Joo. Ja mitäs Janne tuumit tilanteesta? Kyllä Hannu on tehnyt loistavan juoksun, että hän otti tämän homman just sillä tavalla kuin pitääkin ottaa. Että 2 epäonnistumista alla, niin nyt oli näytön paikka ja homma lähti hyvin jengoille ja pääsi tietysti yksinään rauhassa lähtemään, niin se oli, mä uskon, että se on Hannulle nimenomaan Hannulle hyvä tilanne ja aivan huikea suoritus, mutta sanoisin näin, että kilpailu ei ole vielä ratkennut. Ja nyt just tässä Niinan kanssa puhuttiin, että todella pimeätä on. En muista, että 5. osuudella kovin usein olisi lamppua tarvittu ja nyt on vielä ihan täys lamppukeli. Eli Jere Pajunen, joka kuitenkin mun mielestä tunnetaan enemmän tosi kovana, fyysisesti kovana kaverina, mutta ei ole niin kuin sillä tavalla esimerkiksi keskimatkalla vaativissa kisoissa sillä niin hyvin pärjännyt, niin kyllä hän
kovan paikan edessä joutuu tekemään todella huippusuorituksen, että toki ero on turvallinen, mutta ei niin iso, että siellä voisi ruveta mitään isoja koukkuja tekemään, ja niin kuin on nähty, niin niitä on tullut. Eli katsotaan kyllä, nyt kun Hannu tuosta kartaa antaa uudelle miehelle, niin taas lähtee uusi homma käyntiin. Joo, ja itse asiassa Malungilla on erittäin mielenkiintoinen viestiviejä seuraavalla osuudella David Andersson, ja David Anderssonhan on Ruotsin maajoukkuesuunnistaja ja myöskin ollut pieniä jalkavaivoja, mutta tälle 5. osuudelle niin loistava juoksija, ja sieltä tulee Hannu jo vaihtoon. Hannu Airila tulee loppuviitoitusta jo, minkä kintuistaan pääsee. Ja mahtava osuus on Airilalla ollut tässä. Kalevan Rasti on edelleen keulapaikalla ja Airilan loisto suorituksen myötä tuo johto, se on vaan vankistunut tässä. Ja Kalevan Rasti on selvässä johdossa tässä viestissä nyt, kun 4. osuus on takana ja hetken kuluttua Jere Pajunen pääsee siinä vielä. Hannulla on kova kiire, kova hoppu ja kaikki tästä eteenpäin, kaikki se ero mitä tulee, niin se on tietysti hyvää pohjois-karjalaisseuralle. Ja ero tulee olemaan varmasti se 3 minuuttia, ja mielenkiintoisen pointti edelleen on se, että missä on Halden ja kuinka paljon eroa tulee Haldenin, koska se on nimenomaan Kalevan Rastin ja Haldenin välillä ollut tämä etukäteisasetelma, ja Haldenilla on todella kova loppu, ja nyt on todella ratkaisevaa, että kuinka suureksi tämä ero kasvaa. Siinä meni Malung, Carson, ja Airila on jo vaihdossa, eli kyllä se ero on vähän lisääntynyt, se on yli 3 minuuttia. 3.19 näyttää olevan. Ja missä on Halden? Niin, se voi olla niin, että Haldenilla ja Markus Millekoodilla niin vaikeudet jatkuu, ja tämä pitkä tauko suunnistuksesta on tehnyt tehtävänsä, ja hän on sitten tämän ensimmäisen pummin jälkeen niin menettänyt otteen. Ja Delta Janne Heikka oli 1.20 perässä Haldenia. Ja tässä sitten Halden niin, Delta. Nähdään täältä hajontarasteilta, ei näytetä karttaa vielä. Millekoodin virhe, ja se maksaa. Se maksaa rutosti nyt. Tässä. Janne Heikka tekee hyvää työtä, mutta vähän mutta Halden nyt putoo kyllä kauas. Tää on todella mielenkiintoinen tilanne. Tää on ja vielä eroa tulee olemaan yli 10 minuuttia Haldenin. Nyt on Haldenilla tiukka paikka. Niin ei vieläkään löytänyt. Ei, kyllä on Mats Haldenilla nyt tiukat paikat tällä, kun katsoo tuolla valotaululta, että miten joukkuekaveri pummaa. No niin, odotellaan ja mennään vaikka haastatteluun, kun Millekood leipoo Rastia. Hannu Airilan kanssa saadaankin täällä odotella sitten ihan rauhassa muita joukkueita. Aika jäätävän ylivoimainen suoritus sinulta. No vaikea sanoa, kun ei siellä oikein muita nähnyt, niin ei oikein tiedä tilannetta. Muut olivat niin kaukana, eikä täälläkään vielä ketään näy. Miltä se tuntuu? No oikein hyvältä, että Simo-Pekka petäsi niin hienon paikan, että ei sitä voinut koittaa lyö kunnaria. Teidän joukkueella Kalevan Rastilla on jotenkin tänään tuommoinen rauhallisen itsevarma ote tähän kilpailuun, vai onko tulkinta oikea? Kyllä, ja se johtuu varmasti pitkälti Thierryn poissaolosta. Miten se nyt siitä joutuu? No, kaikki joutuu venymään vähän enemmän ja ei pysty luottamaan siihen, että siellä olisi maailman paras suunnistaja ankkurina, vaikka meillä kyllä ihan kärkikolmikosta kaveri onkin. Katselit tuossa tuota Haldenin pummia, mitä mietteitä? No, oli siellä vaikeeta kyllä, että en ihmettä, että virheitä tulee. Ja ei nyt, täytyy ihan myöntää, että ei nyt niin kauheasti haittaa. Selvä, jäädään jännittämään ja toivotaan parasta. Mennään katsomaan vaihtoa. Joo, kiitos.
Malungs tulee seuraavana. Malungs on toisena tässä viestissä. 3.39 on ero KR, mutta Halden-SK on putoamassa voittotaistelusta tässä viestissä. Kyllä näin nyt käy, että Halden romahtaa. Ei nouse enää voittotaisteluun. Ja tämä Malungin tilanne on ihan mielenkiintoinen. Nyt lähtee juuri nyt matkaan David Andersson, joka on ihan huippuluokan tekijä. Viime vuonna ankkuroi Ruotsin MM-viestissä pronssimitalille ja on todella hyvä viestimies. Ja tässä näin, ei mitään. Millegård on ei, tää on kaikkien aikojen virhe. Tällä tasolla. Nyt ulkona pelistä. Joukko Halden-SK ei enää millään, vaikka on Mats Haldin, Magne Dahl ja Olav Lundanes ilman muiden aivan megaluokan mokia ja pummeja, niin ei tule mitään. Siinä ehti on niin monta joukkuetta sitä paitsi ohi, että kaikki eivät tässä loppuosuuksillakaan tuollaisiin virheisiin kyllä sorru. Joo, siinä oli hajontoja juuri tuolla alueella. Siellä on tiheää, siinä on rinnettä. Ehkä kaikkein vaativin rasti juuri tuolla alueella, missä Millegård teki tämän karmean virheensä. Ja Janne Heikka on nostanut deltan kolmanneksi. 7.53 ero kärkeen. Ja deltalla on hyvä loppu. On. Ulle Kerner 5., Timo Sild 6. ja Valentin Novikov ankkuriosuudella. Thomas Karlsson, Malungs hänger träget med i tätstriden. Du hade ett bra lopp, din etapp. Ja, det var ett bra lopp. Jag var inte riktigt orkade hela vägen att vara så aggressiv jag ville vara, men jag undviker de stora misstagen som det verkar ha blivit på den här sträckan, så att ja, jag har gjort det jag har tänkt mig. Det blir överraskande stora differenser på den här etappen. Vad tror du det beror på? Ja, det sprider ut sig mer och mer under stafettens gång, och jag har bara sett Millegård idag, sen har jag varit helt solo. Först på slutet de andra sträckorna kom in igen, så att det blir individuell orientering nu på sista 3 sträckorna, eller 4 sträckorna. Så att det är nog det som gör det, tror jag. Blir det mer stress också när man inte ser någon annan? Ja, i början upplevde jag det att jag var själv redan till ettan och kände att jag var inte riktigt bekväm med det. Men eftersom så jobbar man sig in i det, och då släpper det, så rullar det på bara. Men nu är det ganska klara differenser här. Hur mycket kommer det att bli, tror du? Vad räcker? Till vilken placering? Vi har riktigt bra killar på slutet, så komma på pallen, det tror jag, det grejer vi. Men det vore ju jävligt kul att vinna också, så vi får se vad de kan prestera resten av laget. Tack så mycket. Thomas Karlsson totesi siinä, että ei jaksanut ihan sellaista aggressiivista terävää suunnistusta loppuun saakka, mutta pystyi siihen, mitä oli ajatellut, mihin parhaimmillaan pääsee, ja hän suunnisti niin kuin omalla tasollaan ihan, eikä notkahtanut siitä lainkaan. Ja sitten tuosta, että kärkikolmikko on ilman muuta tuolla loppuporukalla pitäisi tässä yltää, toki olisi kiva voittaakin. Kyllä, ja Malungs on juossut tosi hyvin sen ensimmäisen osuuden pummin jälkeen, ja sieltä tulee delta, ja Janne Heikka on tehnyt saman tapaisen juoksun, eli omalla tasollaan erinomainen joukkuesuoritus. Oli vaihdossa 7. 5 minuuttia kärjestä. Eroa on tullut muutama minuutti siinä lisää, mutta sijoitus on kohentunut, ja näin delta on lähtönumeronsa edellyttämällä paikalla 3. Kyllä, ja matkaan lähtee Ulle Kärner ja sen jälkeen Timo Sild ja Valentin Novikov. Eli deltalla on todella kova loppu, ja melkein väittäisin, että kovin haastaja Kalevan Rastille. Toki Malungsin loppu on myös hyvä, eli uskon, että tässä on ehkä se kolmikko, joka taistelee Jukolan Viestin voitosta tänään. Ja sitten 4. on tulossa
muutaman minuutin Deltan jälkeen Kalevan Rastin kakkosjoukkue Samuli Launiainen. No siinähän pitää sitten jo Antti Harjun tehdä joku tallimääräys, että jos Kalevan Rasti 2 nousee tonne aivan kärkikahinoihin. Södertälje on sitten 5. puolitoista minuuttia. Kalevan Rastin kakkosjoukkueesta Lynx 6. siellä väliajoissa ja nyt kyllä puhaltelee Janne siinä aika lailla. Ja onhan tämä mielenkiintoinen tämä Haldenin nyt tilanne, että paljonko sitä eroa todellakin tulee ja se ero, puhuttiin 10 minuutista, niin se voi olla huomattavasti enemmän. Vaikea arvioida tuollaista megabummia. Ehkä kaikkien aikojen suurin pummi niin kuin tässä tilanteessa Jukolan viestissä. Tietysti historiasta voi löytyä jotain vastaavaa, mutta kyllä niin kuin modernin suunnistuksen suurin virhe. Deltan Janne Heikka Novikov oli edellisen osuuden jälkeen aika pettynyt, mutta niin sinä vain tulit ja 3. tähän vaihtoon. Minkälainen oma suoritus oli tänään? No se oli aika hallittu, mutta fyysisesti olin kyllä väsynyt, että luojan kiitos, että se on ohi nyt. Yllättääkö sinua nuo suuret erot tässä vaiheessa kilpailua? No joo, onhan se aika vaikeeta, mutta ei se mun mielestä ihan niin vaikeeta ole, että näin isoja eroja on, mutta kaikkea voi tapahtua suunnistuksessa. Itsellesi ei tapahtunut mitään suurempia pummeja tai vahinkoja tuolla matkalla? No kyllä mä yhtä pummasin vähän liikaa. Jokainen pummi on aina liikaa. Mitkä luulet nyt, että Deltan mahdollisuudet ovat pysyä ihan tuossa 3 kärkitaistossa loppuun asti? No en mä usko, että me tästä ainakaan tiputaan, että suuntaa ylöspäin. Kiitos. Kiitos. KR2. Kalevan Rastin kakkosjoukkue numero 10 tulee täältä näin. Samuli Launiainen on suunnistanut mainiosti 4. osuudella. Kohta Juuso Metsälä pääsee sitten 5. Adam Kromio heillä 6. ja Jan Prohatska ankkurina. Kalevan Rastin kakkosjoukkue ja joukkueen kokonaispanos, se on loistava. Ykkösjoukkue keulilla, kakkosjoukkue 4. Ja kun Janne Heikka sanoi, että ei usko ainakaan, että tuosta enää putoavat ja suunta on ylöspäin, niin jos suunta on ylöspäin, niin sehän tarkoittaa vielä voittokamppailua Deltalle. Jos kyllä. Se on niin. Joo, kyllä mä uskon, että Delta on mukana voittokamppailussa ja Valentin Novikov, joka on siellä ankkurina, niin on huimassa vedossa. Toki on Kalevan Rastillakin kova loppu, eli ei ennakoida vielä liikaa. Tästä tulee kyllä mielenkiintoinen taistelu. Södertälje nyt vaan numero 5. 5. 11.40. Sitten sinne lähti matkaan Jonas Leandersson, tuore Euroopan mestari sprintistä, Södertäljen 5. osuudella. Lynx 6. Edelleen mainiosti Lynx pelissä mukana. Erittäin hyvä kisa joukkueella. Kyllä, ja sinne lähti lähtee Ville Keskisaari. Siinä odottelee. Kuvassa. Näin heiluttelee. Täällä ollaan, ei muuta kuin... Noin. Siinä näytettiin numero 38. Ja sieltä tulee Petteri Muukkonen, Vehkalahden Veikot. Sammutti valon siinä otsalampun tuossa sillalla. Ja kyllä hyvin jaksaa polkea tuossa Muukkonen. Vehkalahti on 7. viestissä nyt 4. osuuden jälkeen. Ja Haldenia ei näy. Ei näy Halden Eskoota. Ja Tero Föör lähtee Vehkalahden Veikkojen viestiviejänä 5. osuudelle. Minkälainen on Teron isku tässä sitten Muukkoselta? Hyvä veto tähän 4. osuudelle. Ja mahdollisuudet vielä nousta tuonne, sanotaan nyt ainakin 5 parhaan joukkoon. Mutta kyllä tämä Kalevan Rastin kokonaispanos on aivan mahtava.
Samuli Launiainen toit Kalevan Rastin kakkosjoukkueen värit 4. vaihtoon. Varmasti tyytyväinen mieli tähän suoritukseen. On jo tyytyväinen mieli suoritukseen, että ei se ollut huippusuunnistajan menoa, mutta ihan hyvä tasoisen kilpasuunnista. Kalevan Rastin panos on tällä hetkellä aika huikean hyvä, 1. ja 4. sija tässä vaiheessa kilpailua. Onhan se loppuun saakka, jos pysytään näillä sijoilla, niin hienohan se olisi. Mistä tuo Kalevan Rastin loistovire on peräisin? Hyviä urheilijoita, että itse voisi siitä ottaa kauheasti kunniaa, mutta kovasti harjoittelevia huippusuunnistajia, paljon hyvä fiilis seurassa. Aikamoisia pummeja ja huikeita eroja tässä vaiheessa kilpailua. Minkälainen sinä uskot, että kisan ratkaisusta muodostuu? No en tiedä nyt tilannetta, mutta ei se päivällä sitten kun valoa enemmän, niin ei se kovin hankalaa ole. Että Rastin lähellä kun muistaa hidastaa ja tehdä rauhassa töitä, niin eihän siellä virheitä oikein voi tehdä. Hyvä, jäädään jännittämään. Vehkalahden Veikot 7. ja NY 8. Vaajakosken Terä 9. vaihto on 14.42 ero kärkeen. Launiainen oli mielestäni turhankin vaatimaton. Oli se kova veto tuohon. Sanoi, että ei nyt ihan huippusuunnistajan suoritus, mutta ihan kohtuutasoisen kilpasuunnistajan. Tosi kova juoksu ja 3 minuuttia ainoastaan heikompi kuin Halden. Kalevan Rasti 1 ja Hannu Airila. Halden vartin perässä. Vartti. Joo, 80-luvulla ehkä olisi vielä ollut mahdollisuuksia nousta tuolta, mutta ei tänä päivänä. Ja jos Jere Pajusella siellä homma nyt on lähtenyt käyntiin niin kuin Hannu Airilalla edellisellä osuudella, niin kyllä tämä näyttää tosi hyvältä Kalevan Rastin näkökulmasta. Siinä pääsi. Toivotaan, että saadaan Millegårdin haastattelu. Mats Haldin pääsi matkaan ja siinä Millegård puhaltelee. Vähän käy sääliksi. Markuksella on ollut paljon epäonnea jalkavaivojen muodossa, käynyt läpi useamman leikkauksen ja nyt tänä kautena päässyt taas mukaan ja vaikka mä sanon, että hyvä, että pummaa, että tulee kisasta jännä, mutta en olisi kyllä tätä. Niin tää oli liikaa. Tää oli liikaa, että se 3 minuutin pummi olisi riittänyt kyllä tähän väliin, että nyt tuli kyllä liikaa. Käy vähän sääliksi. 15 minuuttia. Tätä ei olisi uskonut, kun miehet lähtivät tälle 4. osuudelle. Mitä tässä käy ja mitä tapahtuu? Ei, ja varsinkin nyt kun puhutaan tästä modernista suunnistuksesta hyvillä kartoilla ja huipputekijät, niin puhutaan sekuntien, ei 10 sekuntien virheistä ja niiden ratkaisevasta merkityksestä, mutta tosiaan tulee tämmöisiä megapummeja, niin se on harvinaista. Ja tässä sitten vielä tilanne tässä 4. vaihdossa ja kovilla eroilla. Kyllä, ja siellä Malungilla on tosiaan David Andersson. Mä en tiedä hänen jalkavaivan tilannetta just nyt, että eihän David ihan omalla osuudella ole, että hänen paikkansa olisi ankkurina huippukunnossa, että miten pystyy vastaamaan sitten Jere Pajusen menon. Pianhan se nähdään sitten, kun mennään tonne TV-rastille. Jännittävä nähdä se ero. Seuraavalla sivulla siinä on tuolla sivulla oltiin pienillä eroilla vielä 11-20 pari minuuttia, mutta 5. osuus reilu 8 kilometriä väliaikapaikat näette siinä. Niitä on 4 kappaletta meillä, ensimmäinen 3,3 kilometrin kohdalla. Ja sinne Jere Pajusta jo odotellaan. No niin. Rajua touhua. Sieltä tulee Jere. 3.39 oli siis. Ei ollut Jere, vaan on Simo Martomaa. Joo, kolmosjoukkueessa. Martomaa tällä kertaa. Vaihdossa 3.39 ero Malungsiin. Delta oli sen 8 ja 10 perässä. Sieltä tulee Jere Pajunen. Kyllä. Noin. Simohan voi antaa pikkasen vetoapua tuohon 200 metriä edessä. Ja nyt mitataan kyllä tässä, että mihin Pajusen poika yltää.
Marcus Millegård, stora problem under din etapp. Vad var det som hände? Ja, jag har haft problem väldigt länge med foten, men sista 1,5 månader har det verkligen gått framåt. Och jag kände mig redo för en etapp. Och jag satsar väl lite hårdare än vad jag brukar och stukade mig för första gången sedan jag opererade mig egentligen ordentligt på väg till startpunkten. Och sen har det varit en plåga hela vägen och jag har haft ont varje steg och stukat mig typ 2 gånger till. Men det är ingen undanflykt för den jättebra jag gjorde där på slutet. Var det så att koncentrationen bara släppte? Jag ville bara hem hela banan efter den första nedförsbacken, så med facit i hand så var det idiotiskt av mig att tacka ja till att springa, och jag tar på mig hela ansvaret själv. Kommer ni att stiga in härifrån? Tror du det finns chanser? Ja, det är klart vi kommer att stiga, men jag vet inte hur många minuter som gick där och hur många minuter som gick när jag har rultat runt. Så ja, vi har ju väldigt stark avslutning, men jag har svårt att se att de grejer upp det jag har sabbat. Bra, tack. Siinä siis kuultiin Marcus Millegårdin kertomuksia siitä, mitä hänelle matkan varrella tapahtui, ja mun on pakko turvata tässä Janne Salmen tulkinta-apuun. Nilkka ainakin muljahteli, niinkö se oli? Joo, näin hän sanoi, että ennen K-paikkaa jo nilkka nyrjähti ensimmäisen kerran ja sen jälkeen oli kivuliasta juosta ja ensimmäisen alamäen jälkeen hän vaan toivoi, että pääsisi äkkiä pois täältä ja nilkka meni uudestaan ympäri ja hän ei pystynyt keskittymään yhtään suoritukseen. Surullinen tarina oikeastaan. Todellakin. Ja joka tapauksessa tässä viestissä on nähty paljon suuria pummeja ja merkittäviä ratkaisuja, joten on paikallaan, että olemme saaneet studioon myöskin Jukolan viestin ratamestarit Martti Karjanmaan ja Ari Parviaisen. Martti, teitä on 2. Kerrohan ensin, mistä tällainen työnjako johtuu? No oikeastaan se lähti siitä, että haluttiin vain, että me seurassa saa 2 henkilöä tehdä tämmöistä arvokasta ratamestarityötä. Että meillä on kuitenkin siellä useampi ykkösluokan ratamestari omaava henkilö, niin Arin kanssa ollaan tehty sitten näitä SM-tason kilpailua, niin sitä kautta se lähti sitten. Ja Ari, mikäs työnjako nyt oli? Työnjako oli se, että mä tein 3 ensimmäistä osuutta ja Martti sitten 4 viimeistä. Ja 3 ensimmäisellä osuudella jo paljon repesi, suuria virheitä nähtiin nyt myös se 4. osuudella. Mikä selittää, että virheet ovat sitten näin suuria? Sitä on vaikea sanoa, että se on itsellekin mysteeri, että noin isoja virheitä tapahtuu. Että ehkä se vauhti ja kuitenkin tämä pimeys. Niin joo, en mäkään, tai sanotaan, että yllätyin kovasti tuossa, että nimenomaan kun oltiin sanotaan 3 osuutta juosta ja siinä oli monta joukkoa yhdessä ja sitten oli menty 2 kilometriä 4, niin sitten siinä oli jo niin kuin ratkaisun makua, että tuli niin isot erot, niin kyllä se niin oli yllättävää. Onko Jannella mitään mietteitä? No joo, oliko teillä ajatuksena niin, että yritetään saada porukka pidettyä jollain tavalla, oliko teillä tämmöistä taktista ajattelua, että halutaan, että kisa työntyy kohti loppua niin, ettei tule isoja ratkaisuja, vai oletteko ajatellut vaan tehdä niin vaativat radat kuin mahdollista? Kyllä me toki ollaan pyritty siihen, että päästäisiin mahdollisimman pitkälle ennen kuin nuo ratkaisut syntyy. Eihän sitä voida vieläkään sanoa, että tässä on ratkaisut syntynyt. On 3 osuutta vielä juoksematta, tai 2,5, mutta niin, tavoite oli, että jännitys säilyy loppuun saakka, mutta ratkaisut tapahtuu kuitenkin tuolla metsän puolella. Hyvä, kiitokset. Ratamestarille lähtiköhän jännittämään, miten ne ratkaisut sitten syntyvät ja missä vaiheessa. Kiitoksia. Kyllä, joo, kiitos. Kiitos. Ja sitten tässä näette seurannassa Kalevan Rasti ja Jere Pajunen. Joo, ja Jere pitkällä juoksee välillä erittäin hyvin ja erohan oli
jo 4 minuuttia David Anderssoni, eli ei David ole missään tapauksessa huippuvedossa, vaan jää lisää ja tämähän nyt vahvistaa vaan Kalevan Rastin asemia ja seuraavahan on sitten Delta, mutta Deltahan oli jo sitten 8 minuuttia perässä. Kalevan Rasti ja Jere Pajusella homma sujuu, niin kyllä näyttää lupaavalta nyt Joensuun pojille. Malung siis 4.08 perässä ja muita ei ole vielä tuonne ensimmäiselle väliaikarastille tullut ja Jere painelee minkä kintuustaan pääsee pitkää väliä. Joo, ja seuraavalla osuudellahan sitten Kalevan Rastilta on laittaa ranskalainen ei Thierry Surso, vaan Philippe Adamski, joka on Ranskan viesti maailmanmestareita viime vuodelta ja taitava suunnistaja täällä sitten ankkurina sveitsiläinen Fabian Hertner. Kyllä viime vuonnakin Salpajukolassa, kun Kalevan Rasti oli toinen, niin Adamski oli juuri tuolla 6. ja Hertner 7. osuudella. Joo, ja kyllä tämä näyttää erittäin lupaavalta Kalevan Rastin kannalta ja tämä tilanne nyt on aika lailla vakiintunut. Malungs toinen ja sitten Delta kulkee siellä 3. ja sen jälkeen sitten tulee näitä taistelupareja ja pieniä letkoja. Tuo Jeren viivahan ei ole ihan niin sujuvaa kuin Hannu Airilalla, että siinä on pientä tällaista hakemista ja voi olla, että siinä on Jerellä todella kova vauhti ja se usein tekee sen, että siinä sitten vähän tulee tehtyä siksakkia, varsinkaan jos ei ole niitä kompassin käyttötaitoja, eli että mennään viivasuoraan silloin, kun se on mahdollista. Jos tästä nyt jotain yrittää löytää, jotain kriittisyyttä, kyllä Kalevan Rasti vie tätä upeasti. Niin, on ylivoimainen ja Kalevan Rasti on edellisen kerran voittanut Jukolan Viesti vuonna 2007, mutta Kalevan Rasti ja Halden Esko ovat ne seurat, jotka ovat tässä 2000-luvulla temmeltäneet koko ajan keulaporukoissa Jukolan Viesteissä. Kun tällä vuosituhannella on 12 viestiä käyty, niin Halden Esko on jokaisella kerralla ollut 6 parhaan joukossa, 4 voittoa tällä periodilla. Ja Kalevan Rastilla Liperissä eivät kisanneet järjestävä seura silloin, niin Kalevan Rastilla on nyt 11 kertaa tällä vuosituhannella sijoitus 6 parhaan joukossa. Eli lähestulkoon järjestää siellä ihan keulapäässä ja 3 voittoa tälle pätkälle osuu, 5 kakkosia muun muassa. Kyllä. Ja siellä Jere Pajunen notkossa, se on tiheä ja nyt sitten nousee ylös mäkeä ja on varmaan ennakoinut jo sitten tuon rastipisteen eli tämän mäen yli ja sieltä sitten lippu näkyy ja kun nousee tähän mäelle, niin varmaan sitten jo katsoo seuraavaa rastiväliä, eli tuonne vasemmalle kohti avokallioita ja sitten sille tutulle rastille, jossa eilen käytiin testaamassa, miten lippu löytyy. Kyllä Jere tekee hyvää rauhallista työtä ja tätä Kalevan Rastin taktiikkaa noudattaen systemaattisesti ja vauhdikkaasti rastiväli kerrallaan. Ja Malung on perässä, tässä on 3 minuutin häntä, niin se on siellä 4 minuutin takamatkalla. Ja se oli kyllä aika osuva kommentti Airilalta, kun sanoi tästä, että kun heillä ei ole Thierryä tällä kertaa mukana, niin nyt oli niin kuin se vastuu oli muiden otettava selkeästi, eikä voi laskea sen varaa, että Thierry tulee ja pelastaa. Joo, näin on ja suunnistuksessahan, jos otetaan vastuuta, niin se voi parhaiten ottaa nimenomaan keskittymällä siihen suunnistamiseen rastiväli kerrallaan. Delta tulee tässä. Ei ole tässä vielä, mutta varmaan tässä kyllä. Olle Kärner. Vajat 10 minuuttia kärjestä. Virolaissuunnistaja. Kyllä Jere Pajunen on pitänyt parasta vauhtia. Olle Kärner on 1,5 minuuttia hitaampi henkilökohtaisessa ajossa tänne. Ja nyt tullaan tälle tutulle rastille. Jere Pajunen sinne tuota pikaa tulee.
Ja rastia ei tonne tulosuuntaan näy, mutta kyllä nämä taitavat suunnistajat niin tietää, että siellä se kumparen takana lymyää. Tuossa Jere Pajunen purkkasi taakseen ja matka jatkuu. Lähti vähän eri suuntaan, mitä edellisellä osuudella Hannu Airila. Tässä on vaihtoehtona lähteekö niin Sturtreskiä kiertämään eri kautta? Joo, siinä on vaihtoehtona oikealta tai vasemmalta. Mutta hyvin oli ennakoitu suunnitelma. Käydään välillä saunomassa, kun sitä lämmiteltiin viimeksi, niin joko löylyt irtoa? Mennäänkö? Aamu on jo tässä pikkuhiljaa valjennut ja tuolta saunasta kuuluu aika iloinen puheensorina. Käydään katsomassa, mitä siellä oikein on. No, täällä on valtava kasa saunojia. Sieltä me ollaan lasitkin aivan huurussa. Sieltä kolmas. Onko oikein hyvät löylyt? No erittäin hyvät löylyt on, joo. Kyllä, todella hyvä. Se on varmaan ihan hyvä, että mulla on nämä lasitkin huurussa. Onko Jukolan viesti on juostu? Kyllä on juostu, joo. Mitenkäs se meni? No kohtuullisen hyvin, että alussa juoksu kulki ja suunnistus ei, mutta sitten kun juoksu vähän hidastui, kun ei jaksanut enää, että se suunnistus meni paremmin. Vielä pitää kysyä, että teillä on tämmöinen näin iso porukka täällä, niin minkälaisia juttuja täällä oikein sitten jutellaan? Kyllä, täällä kerrataan noita kisan tapahtumia ja minkälaisia pummeja ja onnistumisia siellä on ollut. Ja kuka on kuinka syvälle uponnut noihin ojiin tuolla. No niin, ei kun jatkakaa vaan saunomista. Me poistutaan täällä vielä hyvillä vesillä. Kiitoksia. No niin, kiitos. Tää pitkus. Södertälje neljäntenä ja Vehkalahden Veikot siinä. Siellä meni Euroopan mestari Jonas Leandersson Södertäljen paidassa. Ja Tero Föhr, Vehkalahden Veikot tuntumassa. Toipunut pitkäaikaista jalkavaivasta. Terohan voi olla jopa MM-joukkueessa. Ilman muuta sinne kuuluu, mutta tosiaan on ollut aika pahoja ongelmia polven kanssa. Mutta nyt näyttää hyvältä. Joo, Vehkalahti viidentenä. Leanderssonin kanssa siellä Föhr taivaltaa. Ja Tero Föhr on pitänyt parasta vauhtia, kun katsotaan näitä henkilökohtaisia aikoja. 50 sekuntia nopeampi kuin Jere Pajunen tälle rastille. Ja Vehkalahden Veikoilla tässä joukkueessa Jonne Lehto on sitten 6. ja Mark Lauenstein 7. osuudella. Vehkalahdestahan pitää mainita, että Vehkalahden Veikothan koko seura valittiin vuoden hyväksi seuraksi urheilukaalassa. Eli siellä tehdään loistavaa seuratyötä kaikilla rintamalla. Ja se oli hyvä palkinto myös siihen, että viime vuonna seura täytti 100 vuotta. Kyllä. Täällähän järjestävät seurat ovat Keravan urheilijat ja Pihkaniskat. Pihkaniskat vantaalainen suunnistuksen erikoisseura. Reilut 12 minuuttia ja Halden oli vaihdossa sen 15 minuuttia kärjestä. Sieltä tulee Vaajakoski. Kyllä, Jonne Lakanen. Lynx ja Tyrving siinä samassa nipussa. Meniköhän siinä Kalevan Rastin kakkosjoukkue? Ainakin Kalevan Rastin paita siinä vilahti. Oli varmaan Kalevan Rastin kakkonen, ehkä puolisen minuuttia tätä letkaa edellä, noin 13,5 minuuttia kärjen takana, ykkösjoukkueen takana. Oli vaihdossa 4. Reilut 11 kärjestä. Joo, mutta kyllä Kalevan Rasti Juuso Metsälä niin pitää ihan hyvää vauhtia, kun verrataan sitä hänen omaan tasonsa. Vihreäpaitainen suunnistaja NTN Wien Olav Johan Delstra. Taitaa olla tuo Hollannin passi taskussa myös. Halden SK ja Mats Haldin
Ja ei Mats Haldin ole saanut kiinni Jere Pajusta, päinvastoin on jäänyt 2 sekuntia lisää tälle väliaikarastille. Kylmää jälkeä tekee Kalevan rasti. Jere Pajunen yli 4 minuuttia kärjestä. Sitten Malungs, Delta, Södertälje, Nykvar, Vehkalahti, Kalevan rastin kakkosjoukkue, Vaajakoski, Lynx, Tyrving ja NTNY 10 parhaan joukossa. Tuossa on muuten Malungsin seuraavalla osuudella niin mielenkiintoinen suunnistaja Johan Beckman, käsittääkseni suomalainen suunnistaja, joka on ollut Ruotsissa jonkun aikaa ja on kehittynyt. Tässä näette eri reitin valinnan. Tuon Lammen kierto Pajusella on eri kuin Anderssonilla. Ja tässä on 4 minuutin häntä nyt ja ei Jere Pajunen tuolla kielletyllä alueella ole ollut, vaan tämä GPS, niin siinä muutama metri saattaa olla vähän klappia ja kyllä Jere on varmasti kiertänyt ton kielletyn alueen oikealta puolelta, mutta tämä ero on 3,5-4 minuuttia, eli Jere Pajunen jatkaa erittäin hyvää, tekee erittäin hyvää suoritusta edelleen. Se on hauska, kun tuo kielletty alue menee tuohon Lammen päälle, niin eikä kovin monista uimalla lähtisi vetää, ei edes Michael Phelps ehkä. Niin, on syytä nyt, kun näistä hajonnoista on tässä ollut puhetta ja on myöskin nähty, minkälaista jälkeä tässäkin viestissä on tehty, niin otetaan vähän tarkemmin selvää, että mitä tämä käsite hajonta pitää sisällä. Hajontaa käytetään viestikilpailuissa ja henkilökohtaisissa kisoissa silloin, kun kilpailijoiden lähtöväli on pieni tai kyseessä on yhteislähtö. Hajonnan avulla pyritään pakottamaan jokainen kilpailija omaan suunnistukseen, vaikka ympärillä on muita suunnistajia samalla radalla. Esimerkiksi suunnistajien ryhmä lähtee osuudelle yhtä aikaa. Ensimmäinen rasti on kaikilla eri, toinen rasti taas kaikilla sama ja kolmas rasti voi olla kaikilla eri. Pitkissä viestikilpailuissa hajontaa suoritetaan vain tiettyjen osuuksien kesken. Esimerkiksi Jukolassa 3 ensimmäistä osuutta voivat olla hajontapareja ja seuraavat 4 taas keskenään hajontapareja. Jos kaikki 7 osuutta hajotettaisiin, kilpailu olisi epätasainen. Joku suunnistaisi vaikean rastivälin pimeässä, jollakin apuna samalla välillä olisi enemmän valoa. Oikein tehdyssä hajonnassa viestikilpailun lopussa kaikki joukkueet ovat suunnistaneet samat rastivälit ja kilpailu on näin tasapuolinen. Ja tässä on juuri tällainen hajontapari 4.–5. osuus ja Jere Pajusellahan on kartassa vain tämä oma rasti, ilmeisesti tämä pieni jyrkänne tuolla vihreän tihekön keskellä ja Hannu Airilalla oli tuo kumpare tämän jyrkänteen pohjoispuolella tuo toinen rasti. Ja näin ollen Kalevan rasti juoksee nämä hajonnat tässä järjestyksessä. Tämä kehitettiin 70-luvulla. Puhuttiin ensin tämmöistä farsta-metodista Ruotsissa. Tiiumilla viestiin kyllästyttiin siihen, että oli liikaa peesausjuoksua ja piti keksiä joku menetelmä. Tässä Malungs on sen 4 minuuttia perässä. Ja tuolla ylhäällä Delta lähestyy rastia. Ja on tehnyt kyllä pienen pummin, ajatunut tuonne järven rantaan ja sitten vielä rastinotossa on ollut Ulle Kääränelillä ongelmia. Ja Vehkalaiden Veikko Tero Föör lähestyy. Puhaltelee kovaa sinne. Ja Tero Föör pitää parasta vauhtia, joten pian Vehkalahti juoksee Deltan kiinni. Jere Pajunen selvitti tämän osuuden vaikeimman rastin
se oli tuo Jyrkänen tuolla rinteessä ja varmaan on nyt myös itse vähän helpottunut, koska suunnistajahan näkee kartasta, että tämä on vaativa piste ja kun sellaisen rastin löytää, niin siinä on sellainen pieni hyvän olon tunne, joka voi myös olla vaarallinen, koska keskittyminen voi herpaantua. Tänne odotellaan siis hetken kuluttaa Ulla Kerneriä. Ihan virheitä ei ole Kernerkään tässä edennyt tässä viestissä. Joo, Deltalla on ollut paljon sellaisia niin kuin pieniä virheitä, ei mitään katastrofeja, mutta sellaista sujumattomuutta joka osuudella lähes. Siinä Deltan Kerner ja missä on Vehkalahden Föör. Ja teki reitinvalinnan järven vasemmalta puolelta. Siellä on hyvä polku kyllä, mitä mennään, ja niitä polkuja on tullut maastoon aika paljon tässä yön aikana. Ja kohta tulee Jere Pajunen tähän pelloylitykseen. Jere Pajunen on varmasti nyt tulemassa, juoksee tuota rinnettä siinä. Kyllä hengittää. Kyllä puhaltelee, mutta kone käy hyvin ja tämä etenee kyllä mahtavasti. Kaalevan rastin osalta tämä viestikilpailu ja täällä aamu on jo valjennut. Eli se yön selkä on tässä taitettu. Pitkään piti pimeää ja hämärää, mutta näin ollaan jo valoisassa. Sieltä tulee Tero Föör nähdäkseni. Kyllä Vehkalahden veikot 4. Ja tiukka jahti on päällä. Kyllä. Kyllä se käy näppärästi ammattimieheltä tuo leimaaminen. Kyllä, on niin semmoinen hipaisu vaan tuohon Föörillä ja menee kuin ajatus vain. Kyllä, ja sitten se, että siinä on niin kuin ennakoitu seuraava rastiväli jo, eli se suunnistus on todella sujuvaa. Sitä pidetään koko ajan siellä edessä sitä suunnistusta, ja näin ollen ei tarvi paljon pysähdellä, ei edes rastin leimauksen jälkeen suunnitelmaa tehdessä, vaan se on tehty jo aiemmin. Ja toki tässä Tero Föör on päässyt tavallaan paineettomasti suunnistamaan takaa-ajajana, ja sillä tavalla tuo paikka on ollut hyvä. Siinä menee Jonas Leandersson, yksi sprinttisuunnistuksen suurista nimistä, Euroopan mestari. Vehkalahti ja Södertälje siis käyneet jo tuolla. Ja nyt Malungs David Andersson on tuolla hajonta rasteilla, ja juuri näillä rasteilla siellähän Markus Millegård menetti pelin. Ja siellä on paljon tehty pieniä virheitä, ja niin se näyttää myöskin, että David teki siellä pientä virhettä. Sinne kohta odotellaan sitten Vaajakosken Terää, Lynxiä, IL Tyrvingiä, NTNY ja Halden. Ne joukkueet, jotka hetken kuluttua saapuvat näihin maisemiin. Kalevan rastin kakkosjoukkue. 6. Edelleen hienosti. Joo. Juuso Metsälä. Ja sieltä tulee sitten lisää porukkaa joukkueita 10 parhaan joukossa. Jonne Lakanen, Vaajakosken Terä numero 4, IL Tyrving. Ihan siinä tuntumassa. Norjalaisjoukkue 14-20 kärjestä Wojciech Wosak. Ja siinä meni Mats Haldin. Ja katsotaan henkilökohtaisia aikoja, niin Mats Haldin on ottanut 30 sekuntia Jere Pajusta kiinni
Eli ei se Haldenin nousu ainakaan tällä osuudella ole alkanut. Lynx hienosti 9. Ja Pajusen Jerehän tästä jo pyyhkäisi ohi, Tovi sitten. Ja sitten odotellaan Anderssonia kohta. David Andersson ei ole huippukunnossa. Sieltä tuli David. Tuossa 26. 4:03. Neljä minuuttia Kalevan Rastin ja Malusin välinen ero. Ja tässä näin. Kyllä erot on aika selkeitä. Yllättävintähän tässä on se, että Halden on siellä 10 yli 14 minuuttia kärjen perässä. Nyt vaikuttaa siltä, että tuossa niinku kolmossijasta tapellaan vielä kovasti. Kyllä joo, ja Olav Lundanes ankkuriosuudella niin on vielä kova tekijä. Sieltä tulee Jere. Ja siinä on sitten Kyllä samaan on aikaan muuten oli Martomaa tuossa, eli kolmosjoukkueen Simo Martomaa oli hyvin jo juossut Simo, koska oli siellä vain ehkä puoli minuuttia edellä. Niin hyvin on Martomaa juossut. Hypätään hetkeksi täältä Hakunilan maastoista ensi vuoteen ja Vuokattiin, nimittäin studioon on saapunut vieraaksi Vuokatin 2013 MM-kisojen pääsihteeri Mika Tuononen. Tervetuloa. Sulla olisi tässä odotettavissa vielä oma osuus, mutta mitäs kummaa teidän joukkueelle on tapahtunut? No joo, meillä taisi tulla hylsy tuossa heti ensimmäisellä osuudella, mutta lähdetään maastoon kiertämään kohta sit omaa 4. osuutta. Oliko karttavirhe niin kuin naisten viestissä vai mikä? Nyt ei itse asiassa ole ihan tarkkaa tietoa, mutta veikkaan, että väärä rasti on nyt sattunut sinne avajalle. No mutta sehän on hienoa, että silti pääsee kokemaan nämä maastot. No ilman muuta, kyllähän tämä pitää käydä joka kesäinen juttu. Ensi vuonna Vuokatissa maailmanmestaruuskilpailu, te olet niiden kisojen pääsihteeri, niin katseletko maastoja nyt vähän eri silmin sitten? No joo, tämä Jukola on ollut vähän erilainen, että nyt on keskitytty yleisökilpailu osallistujamarkkinointiin ja tietysti tämä oma suunnistus käydään nyt tekemässä tässä, mutta aamusta vähän jatketaan taas duunia sitten. Missä vaiheessa valmistelut ja järjestelyt ovat MM-kisoja ajatellen? No me ollaan aikataulussa ihan niin kuin suunniteltu ja nyt tietenkin toi syksyn maailmankappi tulee ensimmäisenä ja siihen tehdään nyt kovasti töitä, mutta MM-tapahtumaa varten me tarvitaan 800 talkoolaista ja se rekrytointi on kovasti vieläkin käynnissä, mutta ollaan hyvässä vauhdissa. Minkälaisia maastoja on luvassa? MMissä on 3 erilaista maastotyyppiä. On todella nopeakulkuista hyvää kangasmaastoa. Sitten meillä on vaativaa Vuokatin vaaraa ja sprinttiä sitten vähän vielä erilaista. Semmoista kaupunkimaista tai Sotkamon kylämäistä maastoa ja vähän sitten vielä kangasta sinnekin. Ja me toivomme, että 2001 tapaa silloin saadaan myös paljon suomalaisjuhlaa. Nyt lähdetään sen sijaan katsomaan ratkaisuhetkiä taas tässä viestissä. Jere Pajunen on kohta hommansa hoitanut ja hienosti on Jere tässä taivaltanut 5. osuudella ja Kalevan Rastin johto on edelleen vankkaa luokkaa. Filip Adamski pääsee loistopaikasta 6. osuudelle hetken kuluttua. Ja näin näillä lyhyillä osuuksilla Kalevan Rastin Airila ja Pajunen ovat kestäneet mainiosti. Edenneet varmasti ja vikkelästi. Ja jälki on... että juuri näillä lyhkäisillä osuuksilla Hannu Airila ja Jere Pajunen niin tavallaan ratkaisevat tätä viestiä. Yleensä on ajateltu, että ne on nämä kovimmat kanuunat pitkällä yöllä tai sitten viimeisellä osuudella, mutta nyt näyttää siltä, että nämä niin sanotut heikot lenkit on vahvoja. Kalevan Rastilla ei ole heikkoja lenkkejä. Siellä tuli kyllä. Sorry. Hyvä palaute tuli heti toiminnasta ja kyllä Jere voi olla tyytyväinen tähän suoritukseensa. Kalevan Rasti nousi kärkipaikalle siis 3. osuudella. Simo-Pekka Finke pitkällä yön pätkällä oli
kova tekijä ja jaksoi paahtaa ja Airila ja Pajusen johdolla tuo johto on vaan vankistunut tästä. Nyt on Adamskista ja Hertneristä kiinni, miten tämä homma sitten menee. Ja Malungs on jäämässä lisää, eli yli 4 minuuttia. Janne, tunnetko tämän Malungsin 6. osuuden juoksija Johan Beckmania jollain tavoin? Minkä tason kaveri? (4.19). Jere Pajunen, oma osuus on suoritettu ja kuten tuossa Puomilla sanoit, niin nätisti sanottuna aika hyvin taisi mennä. Joo, ei mitään isompaa. Ehkä vähän hermostuneisuus näkyy, kun eka kertaa oli ykkösessä juoksemassa. Että ne oli oikeastaan ainoat virheet, mitä tuli. Jossain vaiheessa kuvissa näkyy, että vähän vilkui liitti taaksesi. Oliko siinä pieni semmoinen epävarmuuden hetki? No ehkä sitä tietää koko ajan alitajuttaa, että on takaa ajettuna ja sitten kun siellä vähän räsähtelee, niin helposti se pää kääntyy sinne. Millä keinoin pidit hermosi kurissa ja teit noin hyvän suorituksen? No ei se ole muuta kuin suunnistusta ja tätä varten on nyt tässä Tiumelan jälkeen oikein harjoiteltu, että pitää mielessä sen, että se ei ole muuta kuin sitä suunnistusta, mitä on näissä maastoissa tehnyt. Mikä sitten ratkaisee voiton näillä päätösosuuksilla? No, kylmä ja oma työ. Että meillä on varmasti 2 siihen kykenevää juoksijaa tuossa 2 viimeisellä osuudella. No miten te muut pidätte hermot kurissa, kun jännitätte näitä ratkaisuja? No meidän hermoille ei ole niin väliä, että saa jännittää. Hyvä, kiitos. Kiitos. Ei varmaan, kyllä se on ihan hauska paikka loistosuorituksen jälkeen seurata, miten tässä 2 viimeisellä osuudella käy. Andersson lähestyy vähitellen vaihtoaluetta. Niin, mä kyselin tästä Johan Beckmanista, jolla on suomalaistaustaa, niin miten hyvin Janne tunnet tämän Malungin 6. osuuden juoksijan? Tunnen kyllä Juhanin hyvin tietysti, että hän oli B-maajoukkueen urheilijana silloin, kun mä olin päävalmentajana ja on lahjakas kaveri. Ehkä voi sanoa, että ei ole ahkerimpia harjoittelijoita, että siitä se homma on hänellä ollut kiinni, mutta hän on tuosta Lapinjärveltä kotoisin, eli 30 kilsaa tästä itään. Tuntee varmasti nämä maastot kuin taskunsa, eli OK Orientin vanha viestinviejä siirtyi tänä vuonna Malungiin ja mä uskon kyllä, että Juhanin pitäisi tässä maastossa kyllä pystyy klaaraamaan homma hyvin. Ja sieltä tulee sitten David Andersson pitkällä askeleella uljaasti. Ero kasvaa reippaasti yli 4 minuutin. Kas näin. 4.24. Kaleva Rastin ja Malungsin välinen ero. Ja täällä Johan Beckman. Joo, ja Malungs ankkurina on William Lind, joka on ollut Ruotsin maajoukkueessa lähes 5 vuoden ajan, mutta tänä vuonna ei ole ollut ihan huippuvedossa eikä ole M-paikkaa tulossa hänelle, mutta kyllä Malungilla on hyvä loppu, mutta en usko, että pystyy Kalevan Rastin vauhtiin. David Anderssonin taivaal tuossa on ohi tältä päivältä, tältä yöltä. 6. osuus on 10,5 kilometriä. Ensimmäinen väliaikarastimme on 3,4 kilometrin kohdalla. Tunnin verran se suunnilleen ottaa arviolta tämä osuus ja sitten ankkuriosuus on yli 15 kilometriä. David Andersson fortfarande Malungs på en andra plats men avståndet är nu över 4 minuter. Hur verkar det? Ja,
Det kommer bli tufft såklart nu när det börjar bli dagsljus, men vi har gjort en fantastiskt bra stafett hittills och jag hoppas att vi ska kunna fortsätta göra hela vägen in och vi har 2 riktigt bra killar kvar nu så att det ser väldigt bra ut tycker jag. Vad är det ni för mål när ni kom till stafetten i år? Ja, vårt mål var att vara topp 5 ungefär. Så det har gått över förväntningarna redan nu? Ja, hittills har det gått eller över förväntan. Det är här vi vill vara och det är egentligen här vi ska vara, men de sista åren så har vi haft lite stolpe ut i stafetter så det är skönt att visa att vi kan. Hur gick din egen orientering idag? Jag tycker det har gått väldigt bra. Jag är väldigt nöjd med mitt lopp. Det har gått lugnt och stabilt hela tiden så att jag är nöjd. Nu när det börjar bli ljust, hur kommer det att påverka stafetten och utgången nu? Ja, säkert att misstagen kommer bli mindre de 2 sista sträckorna och det är också världens bästa löpare som springer här nu på slutet så att det kommer nog gå snabbt och rätt tror jag. Bra, tack. David Andersson siinä ennakoi, että nyt kun on vähän valoisampaa, niin niitä virheitäkään ei varmaan tuossa tule ja sanoi, että heillä on 2 kovaa kaveria tuossa jäljellä. Omasta suorituksestaan sanoi, että se oli rento, hyvä veto ja joukkueen tavoite ikään kuin oli tässä sijoittua ja päästä 5 parhaan joukkoon näillä sijoilla. David Anderssonin mukaan tuo joukkueen kuuluukin olla. Täällä Delta 3. Ulli Kärner on juossut tasaisesti, mutta niin kuin Deltan kohdalla aiemminkin todettu, niin pieniä virheitä on tullut matkan varrelle liikaa ja siitä tämä aikaero sitten Kalevan rastiin 10 minuuttia. Ja missä on Vehkalahden Veikot? Noin minuutin päässä Deltasta. Kyllä Tero Föhr juoksee hyvin ja ilahduttavaa on todellakin se, että Teron jalka kestää juoksua ja voi olla, että kuntoutuu vielä MM-kisoihin ja näin ura jatkuu. Ja sitten Södertel Nykvar Halden seuraavina tulossa kohta puoliin. Nyt Tero Föhr lähtee kohta laskeutumaan tuolta alas kohti tuota väliaikarastia, missä Kerner hetki sitten oli. Ja kyllähän Halden tuolta nousee. Joo. Ja varmasti tulee taistelemaan ainakin tästä 3. sijasta. Siellä on kuitenkin sen verran kovan luokan loppu, että Magne Daali juoksee 6. osuutta. Entisen huippusuunnistajan poika, Sigurd Dahlin poika Magne Dahl, joka on jo nuoresta iästä huolimatta niin Norjan tämän vuoden MM-joukkueessa. Ja sitten tämän kevään kovin nimi Olav Lundanen sankkurina. Siinä Tero Föhr. 7,4, noin se käy. 1,5 minuuttia perässä Delta. Hyvän näköistä juoksua. Ja Jonne Lehto, Mark Lauenstein 6. ja 7. osuudella. Ja kyllä siellä täällä hajontarastilla, jos on paljon virheitä nähty, niin siellä edelleen sahataan. Että se on ollut yksi ehkä tämän kisan vaativimmista rasteista ja paikoista. Se on IFK Muuras, joka siellä kyllä tekee virheitä. Ja Delta on tulossa tuota pikaa tänne vaihtoalueelle. Jäljellä on tuo viimeinen rasti. Vaajakosken Terä ja Kalevan rastin kakkosjoukkue ovat aika lailla perän jälkeen siellä taipaleella. Niin ikään. Täältä tulee Deltan Ulle Kerner. Ja Deltalla siis Timo Sild, Valentin Novikov 6. ja 7. osuudella. Delta oli viime vuonna 3. Kerner juoksi silloin tuon 6. osuuden. Ja Vallu itseoikeutetusti ankkurina jälleen kerran. Delta siis voitti Jukolan Viestin 2008. On tällä vuosituhannella voittanut kerran, ollut kerran toinen, 2 kertaa 3, 2 kertaa 4, joten varsin tuttu joukkue näissä kärkikahinoissa viime vuosina. Ja tosiaan matkaan lähtee Timo Sild. Tämä ehkä vähän parempi painos tästä veljesparista. Ja Timo Sildhan otti pronssia sotilaiden MM-kisoissa viikko sitten keskimatkalta, jonka Valentin Novikov, joka juoksi ankkurina, voitti. Eli on varmasti hyvässä kunnossa.
18 huomenna yli viimosiirtiltä seuraavat joukkueet sitten yötä odottelemme. Reilu 10 minuuttia siis ero. Ja sitten odotellaan Tero Fööriä. Sieltä tulee Tero Föör, Vehkalahden Veikot. Onpa kiva nähdä Tero täydessä vauhdissa jälleen ja on hyvän näköistä menoa. Varmaan nauttii. Se on aina tällaisen vamman jälkeen, kun pääsee tosi toimiin, niin se on upea fiilis. Niin, siinä on ihan veto päällä nyt, kun tätä viitoitusta pitkin sieltä polkee tulemaan kohti vaihtoa ja Jonne Lehto jo odottelee sitten huomilla. Vehkalahden Veikot tämän vuoden hyvä seura ja viime vuoden Jukolan Viestin järjestäjä. Vehkalahden Veikot voitti Jukolan siis 2006. Toki heiltä on se voitto sieltä 80-luvultakin 83. 2 voittoa Jukolan historiassa. Ja näin Jonne Lehto pääsee matkaan. Ja Föör saa nojailla hetken aikaa siinä puomiin keräillä voimia. Deltan Olle Kärner, Delta piti hyvät asemat myös sinun etapillasi. Miten se sujui? Ei se sujunut yhtä hyvin. Että ei ollut sujuvuutta. Menin kyllä päiväosuudella, mutta sitten yhtäkkiä sanottiin, että lamppu päähän ja yön suunnistusta. Tosi huono alku kyllä. Minkälainen maasto oli? Miten se sopi sinulle? Kai se pitäisi hyvin sopii, kun sen semmoista tiheikkää, mitä Virossakin löytyi. Mutta epävarma oli. No, miten tyytyväinen olet tässä vaiheessa Deltan kokonaispanokseen 3. tässä vaihdossa kuitenkin? No, 3. sija on hyvä sija, mutta 10 minuuttia perässä, se on liian paljon. Oletko yllättynyt näistä isoista eroista? Olen. Just se 4. osuus meni kuitenkin ihan ihmeen isot erot tulit. Jännitetään kuitenkin loppuun asti tuota teidän sijoitusta. Kiitos. Södertälje Nykvaan tulee seuraavana, on viestissä 5. osuuden jälkeen 13,5 minuuttia eroa. Täältä tulee Mats Haldin, Hadeneskon 5. osuuden suunnistaja, Suomen maajoukkueen suunnistaja, jolla kokemusta on yllin kyllin vuodesta toiseen. Mats on kovassa vedossa ja luotettava viesti vie. Nyt vaan oli sellainen paikka tuon Millekoodin romahduksen jälkeen, että siinä ei nyt kyllä mikään auta. Joo, Mats on juossut hyvin, mutta oikeastaan tämä vaan osoittaa Jere Pajusen juoksun suuruutta, että ei tässä Mats ole juurikaan ottanut Jereä kiinni, eikä Halden täältä enää nouse voittotaisteluun. Tero Föör, Veikot 4. vaihtoon ja aika pieni ero tuohon Deltaan, joka on 3. Oletko tyytyväinen tuohon tämän päivän juoksuun ja suunnistukseen? No kyllä omaan suoritukseen on, mutta ehkä joukkueelta olisi kaivannut alussa pikkusen enemmän venymistä, että nyt jäätiin vähän niistä tärkeimmistä letkoista. Sinulla todella näyttää tuo vauhti löytyneen. Mistä se on peräisin? No taustallahan tosiaan 2 kuukautta sitten löytyi rasitusmurtuma reisiluun yläpäästä ja kuukauden juoksutaululla selvisi ja nyt joka reeni, joka päivä vie eteenpäin. Että täytyy kyllä myöntää, että nämä oli todella ilo juosta, että ei ollut sillä tavalla mitään rajoja, että pystyi koko ajan lyömään. Ja varsinkin siinä vaiheessa, kun tuore sprintin Euroopan mestari jäi tossulla, niin se tuntui hyvältä. Näytät myös hyvin piirteältä. Ilmeisesti olet kokonaisuudessaan tämän vuoden Jukolaan melko tyytyväinen. Joo, kyllä. Hieno maasto. Ehkä sujuu vähän liiankin helposti. Että kyllä siellä vaikeuksia voi olla, mutta tänään oli niin hyvä päivä, että nautin kartasta ja maastosta kyllä ihan täysin. Mihin uskot, että joukkueesi yltää, kun Jukola saadaan päätökseen? No toivon, että 3 joukkoa. Että 5 joukossa täytyy pysyä, että kuitenkin 2004 vuodesta ollaan joka kerta ollut 7 joukossa, että näyttäisi nyt siltä, että sarja jatkuu. Kiitos.
siihen on ihan täydet mahdollisuudet tässä viestissä ja näissä osuusajoissa Tero Föhr on ollut 28 sekuntia nopeampi kuin Mats Haldin, 1,5 minuuttia nopeampi kuin Jere Pajunen ja niin edelleen. Ja kyllä oli Tero tyytyväinen, onnellinen mies. Ja Tero osaa menestystä Jukolassa kyllä arvostaa. Se taitaa olla se Jukolan viestin 2006 voitto edelleenkin Tero Föhrin sellainen suurin urheilullinen tapahtuma ja hyvin kirkas muistoissa. Totta kai se on jokaisen suunnista unelma olla Jukolan viesti ankkurina voittajana maalissa. Mats Haldin sijoitus parani muutamalla pykälällä, mutta aikaero kärkeen on melko suuri vieläkin. Joo, on se liian suuri nyt, että ei meillä ole mitään mahdollisuuksia, mutta taistellaan loppuun asti ja katsotaan mihin asti päästään. Oma juoksu meni hyvin, oma suoritus, ihan nappi suoritus, voiko niin sanoa? Joo, 15 sekkaan virhe lopussa. Muuten ei muistaakseni ollut oikeastaan mitään virheitä. Mutta en välttämättä aina löytänyt se paras reitti siellä rastien väliltä. Onko se nyt silleen, että niinku paineetkin on jotenkin laskenut harteilta, kun ei taistella enää voitosta, että voi rauhassa suunnistaa? Joo, kyllä ei ole paineita, mutta ne paineet on vaan hyvä asia, että tuu vähän tommonen laiskoolo, kun ei ole ihan kärjessä mukana, että anna sitä viimeistä ja yrittää saada kaiken irti. Totta kai se ehkä voi mennä vähän varmemmin välillä, mutta yleensä suoritus on parempi kuin paineet. Kuinka paljon on pystytty vielä nousemaan? En ole nähnyt aikaeroja, en tiedä yhtään. Oikeastaan. Mitä oli kuitenkin? No, meillä hyvät miehet lopussa, mutta onhan muillakin, että vaikea sanoa. En tiedä. Vaajakosken terä 8. Kaleva Rastin kakkosjoukkue 9. 16,5 minuuttia ero kärkeen. Sitten Lynx, Rajamäen Rykmentti ja Vaajakosken terä kakkosjoukkue. Vaajakosken terä kakkosjoukkue on tunkeutunut sinne kärkitusinaan. Joo, ja nyt on sitten etukäteen nämä kaikkein kovimmat miehet pian matkalla, eli totta kai parhaat on 6. ja 7. osuudella. Eli nyt Metsä on kohta täynnä maailman parhaita suunnistajia. Kyllä mä uskon, että Halden vielä sijasta 3 tulee taistelemaan tiukasti. Halden siis viestissä 6. Ja ero kärkeen 14:10, toiseen sijaan se 10 minuuttia, 3. sijaan vain noin 4 minuuttia. Joo, sieltä tulee tiukka taisto Valentin Novikovin ja Olav Lundanesin välillä. Mahdollisesti. Onhan tässä vielä tätä 6. osuutta jäljellä, ollaan vasta alkuvaiheessa, vaikka sitten Filip Adamski on jo varmasti aika pitkällä ja juoksee rauhassa. Tietysti siinä, että kun on noin iso ero, niin se voi myös sitten vaikuttaa vähän keskittymiseen, eli ei tee kaikkea sitä, mitä pitäisi tehdä. Vähän niin kuin Mats Haldin sanoo, että kun on sopiva paine, niin silloin kaikki pelissä myös sitten ajatuksellisesti. MS Parma on tulossa 5. osuudelta ja 6. osuudella siis Kaleva Rastilla Adamski, niin kuin on tullut todettua useamman kerran, Malungsilla Juha Beckman, Deltalla Timo Sild, Vehkalahdella Jonne Lehto, Södertälje Nykvaanilla sveitsiläinen Matias Müller, Haldenilla Magne Däli, IL Tyrvingillä Turgeir Nörbech, Vaajakosken terällä, terä siis 8. Pasi Ikonen ja Kaleva Rastin kakkosjoukkueella Adam Kromi, Lynxillä, Lynx on 10. Aapo Leskinen lähtee tai on päässyt matkaan ja Rajamäen Rykmentti on 11. Tuomas Tervo vie viestiä siellä.
Vajakosken terän kakkosjoukkue Juha-Matti Huhtanen, UK Tiissaren, Matias Kiburts ja Entenui Jon August Osmoen ja IFK Göteborgilla François Gonon. IFK Göteborg siis 15. Ja ero kärkee lähes 19 minuuttia. UK Linné 16. Mats Droeng ja MS Parma Juha Peltola pääsi siinä matkaan. Antti Vainio toi viestin. Sitten IFK Muras ja Tullinge SKkin ovat jo 5. osuuden tässä selvittäneet. Frole IL 21. sitä ennen Angelniemen Ankkuri. Mutta Delta kolmantena yli 10 minuuttia kärjestä. Ja seuraavaan kymppiin sitten mahtuu siinä 14 joukkuetta. Julmia eroja ja kasvamaan päivää. 22 sekuntia lisää sitten tällä ensimmäisellä rykäyksellä. 20 parasta siinä. Ja sitten odotellaan Deltaa taas jonkun verran. Ja tämä ääni tuli siis Johannes Oikarsilta 3. 6. osuus on täydessä vauhdissa. Kuulemme, niin ero on kasvamaan päin siellä. Ja nyt saamme Tässä väliaikapaikka. Kaleva Rasti on täällä jo käynyt. Adamski ja Maalungs 4.34. Beckman painelee siinä. Ja vaihdossa ero oli 4.24, eli hyvin tasatahtiin menee nyt Kalevan Rasti ja Maalungs. Eli hyvin on aloittanut myös Maalungsin Beckman. Kangasala SK siellä 23, lähes 23 minuuttia kärjestä. Santeri Sainio toi viestiä nyt Kenni Kivikas. Ja sitten otetaan selvää, minkälaisessa kantimissa täällä Valiojukolassa on ensiapu. Niin, pimeä yö ja lähes 20 000 suunnistajaa. Lääkäri Jyri Lommi, olemme tässä ensiapupisteen tiimoilla. Minkälainen tilanne tämän kilpailun suhteen on? Onko ollut paljon loukkaantumisia? Ei ole ollut oikeastaan. Nyt on mennyt aika hyvin. Tämä Jukolan viesti on sujunut hyvässä säässä, ei ole satanut ja ei ollut hellettä. Venlojen viestin aikana oli kova helle ja se hiukan uuvutti kilpailijoita, mutta kaikkinensa on mennyt erittäin hyvin, vain vähän pieniä traumoja ja kuivumia. Varmasti väsymys jo painaa tähän aikaan yöstä. Kovin paljon tuolla ei kuitenkaan näitä miesjuoksijoita oikein ole. Niitä on vielä lähdössä aika joukko, että saa nähdä miten päästään puoleen päivään, niin sitten kun viimeiset ovat maalissa, niin löytyykö sieltä niitä väsyneitä. Kerro vielä, minkälaisia vammoja sitten suunnistajille on oikein tähän mennessä tullut? Tyyppivammat ovat nilkan nyrjähdyksiä, pieniä pintahaavoja ja tämmöisiä ihorikkoja, joita on sitten paikkailtu. Toivottavasti pahempaan ei enää sitten tule. Kiitoksia. Kiitos. Joo, Ja tullaan sitten jälleen tänne piipahtamaan myös studion puolelle. Vieraaksi on saapunut Suunnistusliiton uusi toimitusjohtaja Mika Ilomäki. Tervetuloa. Oma osuus on takana. Miten se meni? No se meni kyllä yli odotusten. Että, oli kyllä semmoinen tuskan hiki jo etukäteen, että mitenhän tästä tulee, mutta niin yllättävää kyllä ei tullut virheitä ja se juoksukin maittui ihan mukavasti. Ja linnunlauluja sai melkein jo kuunnella ja suomalaista korpimaisemaa ihailla, niin aivan mahtavaa. Okei, täällä on huiput tehnyt isojakin pummeja, mutta sun olisikin pitänyt olla sai kärkijoukkueessa mukana vai? No ei, mulla oli aika ihan rauhassa sitten pistää kävelyksi aina ylämäen kohdalla ja semmoisissa sopivissa letkoissa kun siellä mennään, niin siellä on ihan hyvää huumoriakin sitten, niin siellä selviää vähemmilläkin virheillä hyvän päivän tulleen. Suunnistustaustaa sinulta löytyy, mutta olet vasta aloittanut nyt sitten
liiton toimitusjohtajana. Mitenkäs pesti on lähtenyt käyntiin? No, aika lailla odotusten mukaan, eli kyllä tässä niin kuin hyvä motivaatio, hyvä fiilis on tehdä töitä näin hauskan lajin ja hienon lajin kanssa. Niin ihan hyvällä fiiliksellä. Ja tälläkin tunnelmaa, kun tässä katsoo ja aistii, niin mikä tämän hienompaa tapaa viettää suomalaisten kesäyötä. Jukolan viestissä ennätysosanotto, eli vajaa 17 000 suunnistajaa lähti tänä vuonna mukaan. Mitä sä toimitusjohtajana ajattelet? Miltä tuollainen lukema oikein kuulostaa? No, tosi hienoa, että on näin paljon ja varsinkin, että tulee sitten tämmöisiä puulaakijoukkueita, firmajoukkueita. Tällähän alkaa olla jo tämmöistä kansanterveydellistä positiivista vaikutusta, koska nämä 150 uutta joukkuetta, mitkä tänäänkin on täällä juoksemassa, niin nämä on harjoitellut koko kevään sitten nämä firmat käyneet iltarasteilla suunnistamassa ja saaneet tämmöisen kipinän tähän näin ja toivottavasti myös jatkavat sitten lajin parissa. Niin, onko sellaisia lukemia, kun usein tuntuu, että täällä on kuitenkin mukana joukkueita, joissa on mukana suunnistajia, jotka ei liiemmin paljon ehkä suunnista. Onko sellaisia lukemia, että ihan seuratasolla iltarasteillakin sitten harrastajamäärät ovat kuitenkin nousseet? No joo, siis se mikä suunnistuksessa on kasvanut viime vuosina on nimenomaan iltarastikävijät. Meillä oli viime vuonna 330 000 kävijää iltarasteilla. Se on melkein tuommoinen 1,5–2 miljoonaa kilometriä suunnistusta iltarasteella viime vuonna. Ja sitten Jukolan viesti on toinen. Että kyllä ne menee niin kuin käsi kädessä. Ja tämmöiset aikuisten Jukola-Venla-koulut, ne on nostanut päätään viime vuosina. Se on tosi hauska asia. Se on mukava kuulla. Kiitos Mika vierailusta. Me lähdemme puolestaan jännämään, miten huiput sitten suunnistavat. siinä Deltan Sild 9,5 minuuttia kärjestä. Ja ero oli vaihdossa 10.18. Eli Sild on hyvässä vauhdissa siellä Metsän Siimeksessä 6. osuudella. Ja sitten Adamski tässä seurannassa ylhäisessä yksinäisyydessään. Pumppu hakkaa 166 sykkeet, maksimista reilut 90. Eli kyllä siellä töitä tehdään ihan tosissaan, eikä minkäänlaista löysäilyä ainakaan sykelukujen perusteella ole havaittavissa. Janne näkee myös tämän karttapohjan GPS-seurannan siellä. Mitä huomioita? No tossa on niin lyhyet viiva nyt, mutta kyllä mä uskon, että Filip, tiedän tietysti kaverin ihan maailman huippumiehiä, niin hommaa hanskassa ja tää on aika paljon huomattavasti helpompaa tietysti nyt tää suunnistus, kun on jo valoisaa, että ihmeitä pitää sattua, jos Kalevan Rasti tuolta kärjestä vielä kammetaan, mutta kyllä tässä takana vielä voi olla mielenkiintoisia asioita tapahtumassa. Malungilla ei ole ihan niin kova loppu, toki hyvä loppu, että saattaa hyvin pysyä siellä 2, mutta sitten sen jälkeen tulee vielä tiukka taistelu kuitenkin vielä tässä vaiheessa, yli 20 kilsaa suunnistusta jäljellä ja toisilla joukkueilla on maailman ykköspyssyjä siellä ja toisilla sitten taas vähän kevyempiä yrittäjiä, eli se mikä tällä osuudella nyt kiinnostaa on Pasi Ikosen isku. Hän on pitänyt kilpailutaukoa ja itse tuossa ennen kilpailua veikkaili, että Pasi ratkaisee kisan tässä kutososuudella. Näin ei valitettavasti ainakaan näytä käyvän, mutta katsotaan vetääkö kovat pohjat. Niin, Vaajakosken Terä oli tälle osuudelle lähdettäessä 8. 16.24 kärjestä ja Kalevan Rastin kakkosjoukkue oli aivan siinä tuntumassa. Edellä napattavissa I.L. Tyrving muun muassa. Nyt aluksi sanotaan näin. Sieltä tulee Jonne Lehto. Vehkalahden Veikot on 4. Södertälje Nykvan aivan siinä tuntumassa. Pari valjakko tässä näin. Vehkalahti ja Södertälje. Siinä meni vuoden 2010 sprintin maailmanmestari Matias Müller Södertäljen paidassa. Ja tässä näkyy
GPS-seurantaa ja Kalevan rastin Filip Adamski kiertää tämän suuren mäen tuolta oikealta pohjoispuolelta ja tulee kohta tuonne polulle ja saa siitä sitten hyvät vauhdit kohti kiveä, joka on seuraava rastipaikka. Aika helppoa suunnistusta juuri tällä hetkellä, ikään kuin pieni tauko tässä suunnistamisessa ja sitten tullaan taas näille pienipiirteisille kallioalueille. Ja kun Janne tuossa totesi, että Kalevan rasti on menossa kohti tämän viestin voittoa, hän ei näe tavallaan KR-voitolle tässä enää mitään esteitä, mutta on tässä jännitysmomenttia näin muuten, vähintäänkin nyt tuosta 3. sijasta. Joo, ja siinä toisen polven huippusuunnistaja Magne Daali juoksee hyvin ja ero kapenee, mutta ei tietenkään merkittävästi. Eihän Kalevan rastin voittoa nyt tässä uhkaa mikään muu kuin valtava epäonni. Onhan suunnistuksessa käynyt aikoinaan Thierry Surso oli menossa kohti viestin maailmanmestaruutta matkaa maalin ehkä 1 kilometri ja Pörjäinen pisti kurkkuun ja hän lähes pökertyy sinne metsään. Vietiin ambulanssihelikopterilla sairaalaan ja näin meni se maailmanmestaruus, joka oli jo ikään kuin varma. Niin ja muistissa on myös sitten mitä tapahtuu sitä seuraavana vuonna, kun David Andersson osui oksaan sillä tavalla juuri, että meni reidestä läpi se kirottu oksa ja sitten siihen jäi Thierry ja pari muutakin suunnistajaa apuun ja siinä meni silloin sekin viesti monelta muultakin kuin Anderssonilta ja Ruotsilta sivusuun. Kyllä, ja sitten seuraavana vuonnahan Thierry Surso niin jätti yhden rastin väliin ankkuriosuuden johtoasemassa, eli siinä meni 3 vuotta, kunnes sitten viime vuonna sitten kaikki tuli korkojen kerran takaisin, eli kotikisossa Ranskassahan Ranska voitti viestin maailmanmestaruuden Thierry Surso ankkurina ja Filip Adamski, joka juuri leimasi tuolla rastikivellä, oli mukana siinä joukkueessa. Se oli todella riemukas hetki ja uskon, että kaikki siellä mukana olleet niin todella soivat sen viesti maailmanmestaruuden näille veijareille. Ja kovasti sitä mietittiin, että mitäköhän tällä kertaa, kun miesten MM-viestit olivat ennen viime kesää olleet edelliset viestit varsin tapahtumarikkaita ja sillä tavalla sattui ja tapahtui enemmän kuin olisi voinut oikeastaan paras käsikirjoittajakaan sitä ajatella ja kuvailla, mutta viime vuonna ei sellaisia suurempia tullut. Siinä meni Ikonen, 15.49. Ja katsotaan näitä henkilökohtaisia aikoja nyt sitten. Mielenkiintoista nähdä Pasi Ikosen osuusaika, joka ei nyt tähän kuvaruutuun tule, mutta seurataan sitä sitten. Se on vaan pääteltävä tässä, koska pitää lähdössä laskea. Oli 18.19, nyt 15.49. Eli Pasi saa kiinni, juoksee kovempaa kuin Filip Adamski. 2 minuuttia noin nopealla laskutoimituksella. Kalevan rastin kakkosjoukkue 8. on 15 sekuntia Vajakosken terää perässä. Ja siellä teki Malungin Beckman selkeän virheen ja ero vain kasvaa ja kyllä nämä taka-ajajat sitten lähestyvät. Timo Sillillähän on myös erittäin hyvä veto päällä ja voi olla, että Delta on aika lähellä kakkosia, kun tullaan vaihtoon. Joo, Sild ero tuossa väliaikapaikassa 9,5, kun sitä oli lähdössä 10.18. Joo, hyvä lohkaisu. Joo, ja Johan Beckmanilla, kun on nyt näyttää siltä, että pieniä vaikeuksia, niin onhan se nähty tämän viestin aikana, kun alkaa tekemään virheitä, niin niitä sitten usein tulee muita perässä, eli se suunnistusajatus hajoaa ja siitä tulee horjuvaa siitä menosta. 6,3 kilometriin. Siirrymme tässä. Ja tämä 6. osuus on siis
noin 10,2 kilometriä pitkä. Tästä vielä 4 kilometriä. Ja kyllä Filip Adamski on juossut kuin kello ja tietää varmaan tilanteen, ja niin kuin nämä sykkeet hänellä osoittivat, niin ei ihan ehkä maksimipuristusta ole päällä, vaan voi ottaa sellaisen rennon keskittyneen suorituksen ja varmistella ikään kuin tätä johtoa. Niin, Tovi sitten tuolla nousussa hakkasi yli 90%, mutta nyt se vähän laski sitten, kun tuolta 12 tuli alas. Ja lähestyy siis tässä näin väliaikarastia 6,3 kilometrissä tarkkaan ottaa, ja sitä varmaan on nyt painotettukin Kalevan rastileirissä, että otan nyt vähän niin kuin ekstra varmistellen kai tämä homma. Joo, tässä on pitkä väli nyt edessä ja sen takia Filip luki karttaa rastille tullessaan, eli se reitin valinta tehdään huolella, ja tietenkin sellainen liikavarmistelu poikkeaa siitä normaalisuorituksesta, siitä saattaa olla enemmän haittaa kuin hyötyä, eli kyllä siinä pitäisi vaan tehdä sitä normaalisuoritusta, mutta ei ehkä ihan sitä viimeistä puristusta, että siinä sellainen rento ote, mutta ei liikaa rentoutta eikä liikaa varmistelua, vaan sopivasti. Niin kuin näyttää Filip tämän osuuden ottavan. IFK Göteborg, UK Tiissaren, Lynx joukkueet. Tiissarilla on myös erittäin hyvä loppu, ja siellä on muun muassa Matias Mertz ankkurina sitten. Voi tehdä todella kovaa nousua. On ollut huippukunnossa tänä keväänä. Sveitsiläinen maajoukkuesuunnistaja. Vaajakosken terän kakkosjoukkue NTNY ja UK Linné kävivät siinä myös ero kärkeen vajaat 20 minuuttia. Ja niin, tosta Pekka, kun sanoit, että ei kannata ehkä paljon muuttaa sitä tottumusta siitä, että pitää sen tahdin sellaisena lähellä sitä maksimisuoritusta, niin se on vähän varmaan sama, mitä rallikuskit sanovat, että ei paranne paljon pudottaa selvässä johtoasemassa jalkaa kaasulta. Niin, se on varmaan kaikissa urheilulajeissa. Että siinä meni muuten Juha Peltola takavuosien maajoukkuesuunnistaja MM-mitallisti vielä huippukunnossa. Kyllä, MS Parma, kova suunnistusjoukkue, luottaa Juhan taitoihin tässä 6. osuudella. MS Parma siis 17. Juri Tampasauheilla sitten ankkurina. Joo, ja jos tämä Kalevan rastin voitto on nyt kirkossa kuulutettu, toki kaikkea voi sattua, mutta kyllä tästä toisesta ja 3. sijasta niin tulee vielä tiukka taistelu. Siellä on itse asiassa montakin joukkuetta, jotka voi nousta tälle kakkossijalle. Roll IL, Pan Kristianstad ja Angelniemen ankkuri siinä. Ja siinä meni Tuomo Mäkelä, sprintti, spesialisti. Ankkurin ankkuri on Aleksei Sidorov sitten. Viime vuonna Angelniemen ankkuri oli 9. Sellaista pottia tässä nyt ei tule, ei tuolta tule kiilaamaan kyllä 10 parhaan joukkoon, vaikka nuo aikaerot tässä eivät ole kovinkaan suuret, mutta siellä on niin kovia menijöitä kärkikymmenikön ankkureissa. Suomalaisjoukkueet siis Kalevan rasti johtaa, Delta on 3., Vehkalahden Veikot 4., Vaajakosken terä 7., Kalevan rastin kakkosjoukkue 8., Rajamäen rykmentti 10. Lynx 13, Vaajakosken terän kakkosjoukkue 14, MS Parma 17 ja Angelniemen ankkuri siellä 20.
Halden Esko on viestissä siis 6. 13.33 kärjestä tässä 6. osuudella, 3,5 kilometrin väliaika paikalla. Ja se on jopa Lundanesille liikaa, mutta toiseen sijaan se 9 minuuttia, kolmanteen siinä on enää 4 minuuttia. Ja kovinta vauhtia siellä pitävät Matias Müller, Södertälje, Nykvaan, Magne Deli, Halden ja sitten Vaajakosken Terän Pasi Ikonen tässä osuuden alkuvaiheilla. Ja juuri nämä joukkueet ovat siellä 5, 6 ja 7. Ja nyt sitten odotellaan Malung ja Johan Beckmania. Eroa tulee nyt lisää koko ajan. Beckman on kovassa paikassa, koska siellä Timo Sildi ja sitten kumppanit tulevat kyllä kovaa. Erot ovat tässä olleet selkeät ja varsin suuret, mutta kovaa taka-ajoa siellä nyt muut tekevät tässä Maalussa. Joo, Beckmanilla on ihan hyvä vauhtia verrattuna Adamskiin, mutta Beckmanillahan on se yksi virhe. Runsaan minuutin virhe, joka näkyy tässä ajassa. Että ainakin vielä noin fyysisesti niin näyttää tuoreelta ja siinä mielessä ei ole mitään ongelmia. Nyt on jännä nähdä, miten tämä Timo Sildin nousu tai lähestyminen, että miten se on edennyt. Eli eroa on varmaan. Joo, tässä kyllä sitä varmaan on. Timo on lähtenyt tuossa polulle. Kyllä sitä on reilusti ja tässä hännän pituus on minuutin luokkaa ja siellä menee sitten muita juoksijoita vasta tonne kierrokselle, mutta Johan Beckman on jo hävinnyt tästä kuvasta, eli kyllä Delta on perässä varmasti 3-4 minuuttia Malungia. Siinä on sellainen 3 minuutin hajurako. Eli kyllä Johan Beckman juoksee hyvin. 5.36 ero Kalevan Rastiin, mutta uhkaajia ei sieltä takaakaan nyt ole näköpiirissä. Ja Vaajakosken Terän Pasi Ikonen leimaa juuri nyt tuolla Jyrkännen rastilla. Ja on pystynyt pudottamaan muun muassa Kalevan Rastin kakkosjoukkueen perästään ja kyydistään. Tässä meni muuten Deltan viestinviejä Timo Sild suoraan tämän mäen yli. Muuten lähes kaikki ovat kiertäneet sen tuolta oikealta puolelta ja säästäneet vähän voimia. Vehkalahden Jonne Lehto nousee mäkeen. En tiedä onko suunnitelma tämä vai onko siellä pieni virhe tulossa. Mahdollisesti oli ihan suunniteltu nousu. Halden ja Södertälje eivät ole järin kaukana. Edellisessä väliaikapaikassa Södertälje oli 22 sekuntia perässä, Halden minuutin ja 13 sekuntia. Ja sieltä tulee nyt sitten Delta. Timo Sild. 9,5 oli edellisessä, nyt minuutti taas lohkaistu pois. No, joo, vajaa 3 minuuttia. Vajaa 3 minuuttia, joo. Kyllä se. Mahdollisuuksien rajoissa ihan. Kyllä. Siellä on kyllä kova letka nyt. Kyllä siinä pieni virhe tuli Jonne Lehdolle, eli nousi vähän liian aikaisin tuonne mäkeen ja sieltä sitten kaartaa rastille ja sitten Halden ja Södertälje, Magne Däli ja Matias Müller niin saa kiinni tuonne kivelle.
Ja nämä joukkueet siis siellä 4, 5 ja 6. Pasi lähti eri kautta. Joo, Pasi teki ihan oman valinnan tältä vasemmalta. Mäkeä kierto ottaa tuosta vähän kovaa kallioa naastareitten alle ja sieltä sitten vauhdilla kohti seuraavaa rastia. Mutta kyllä siinä on eroa aika paljon tänne Haldeniin. Et siinä on tämmöinen 3 ryhmä erottumassa. Ja varsinkin Matias Müllerillä Södertälje Nykvanin viesti vielä tuntuu olevan erittäin hyvä päivä. Ja tää kolmikko Halden, Södertälje, Vehkalahti taitaa nyt sitten pitää parasta vauhtia. Ja kolmannen osuuden jälkeen Södertälje oli vielä neljäntenä. Uskvarok veti hyvän osuuden siihen. Joukkue oli vain pari minuuttia Kalevan rastia perässä, mutta sitten tuolla 4. osuudella ero kasvoi lähes 12 minuuttiin. Toki joukkue oli silloin 5, mutta ero oli tosi raju jo siinä vaiheessa. Joo, se oli se yksi pummi. Siellä oli nämä 3 ruotsalaisjoukkuetta niin väärässä mäessä. Et se oli se Södertäljen kohtalon paikka. Hienosti ovat nousseet takaisin taistelemaan hyvistä sijoituksista. Mutta kyllä se ruotsalaisvoitto taitaa nyt siirtyä tulevaisuuteen. Eikä tullut tätä harvinaista tuplaakaan tällä kertaa. Vuonna 1991 IFK Södertälje voitti sekä Venlat että Jukolat. Täällä 2012 Vantaalla Halden Eskohan voitti Venlojen Viestin. Paimion Rasti oli toinen ja UK Pan Århus 3. Ja kun Haldenin joukkueet olivat jo aiemmin tänä keväänä vieneet Tiumilla voitot, niin näin siinä olisi tullut täysi potti. Sellaista pottia ei yksikään joukkue koskaan suunnistushistoriassa ole saavuttanut, että veisi molempien suurviestien voitot sekä miehissä että naisissa saman vuoden aikana. Ja suurin ennakkosuosikki Halden SK oli tähän kisaan ja se on ollut tämän yön suurin yllätys, että Halden ei ole voittokamppailussa. Niin, siinä oli niinku tilastot oli Haldenia vastaan ja tilastot oli nyt oikeassa, että sellaista jättipottia ei vielä kukaan ole mikään seura saavuttanut. Sieltä tulee Halden, Magne Deli, Jonne Lehto tuntumassa ja sieltä tulee myös Matias Müller. Siinä kolmikko. Müller lähti siitä aika ryminällä eteenpäin. Joo, tässä on tosiaan niin kuin pitkä väli edessä. Ilmeisesti rastiväli oli suunniteltu jo ennen tänne rastille tuloa. No tänne sitten jo 8,4 odotellaan Kalevan rastin Adamskia. Ja sieltä tuleekin. Noin numero 2, Filip Adamski. Ranska ja Kalevan rasti. Joo, ja ero vaan kasvaa ilman muuta. Tiri Sursoo varmasti seuraa tätä lähetystä kotimaisemissaan ja hello Tiri. Seems good for your teams. Tirihän ei halunnut tulla tänne paikan päälle, sanoi, että on liian kova paikka seurata sivusta, mutta varmasti valvoo siellä Ranskassa ja on tyytyväinen joukkuetovereiden esitykseen. Niin, toivottavasti Thierry toipuu sitten MM-kisoihin. Maailmanmestaruuskisathan alkavat heinäkuun 14. päivä. Sveitsissä, Losannessa kisat käydään ja niistä kisoista Ylen kanavilla erikoislähetykset sekä 14. päivän sprintistä että sitten päätöspäivän, onko se nyt 20. päivä heinäkuuta sitten kisojen päätöspäivä viesteistä tulevat nämä erikoislähetykset.
Tässä näkyy Malungin Johan Beckmanin virhe, eli täällä järven pohjoispuolella on tuo mäki, niin on noussut sinne mäelle ja sitten jälleen alas, ja siitä on varmaan tullut taas takkiin lähes minuutti Kalevan rastiin nähden. Niin, ja Silt tulee kuitenkin takaa ihan kelpo vauhtia. Joo, Silti on kyllä tehnyt myös sitten omaa reitinvalintaa, että mielenkiintoista nähdä, että mikä se ero on. Mä luulen, että se ei ole, se on vähän toista minuuttia sitten, kun tullaan tälle peltorastille. Ehkä Malung on vielä edellä, mutta kyllä Timo Silt lähestyy. Timo Silt kävi käyttämässä tuolla vähän tossua sillä kalastajan polulla, mitkä on Pekka sun suosikkeja. Niin, se oli vanha neuvo, että aina järven rannassa menee polku, vaikka sitä ei ole kartalla, niin sanottu kalastajan polku, että siihen voi luottaa. Tosin nämä kalastajat on nykyaikana vähän vähentyneet, että se ei ehkä toimi niin hyvin kuin 30 vuotta sitten se ohje. Sieltä tulee Pasi. Pasi Ikonen, pitkän matkan MM-hopeamitalimies viime kesältä. Joo, ja Delta tosiaan Timo Silt niin tulee hyvin tuolta oman reitinvalinnan ja varmaan ihan tietoisesti päättänyt kiertää ton ison mäen. Mikäs Jannehan seuraa silmäkovana tätä karttaa ja varmaan mietteitä, miltä tää näyttää. Tilannehan on aika vakiintunut. Vieläkö voi jotain tapahtua? Joo, kyllä tämä tietysti rupeaa vakiintumaan, niin kuin tuli sanottua aikaisemmin, niin nyt on valoa on niin paljon enemmän, että nämä kaikki maastomuodot erottuu ja tietysti jonkun verran maastossa ja uriakin, että ei ole kyllä välttämättä odotettavissa, että tulisi mitään suurempia virheitä, että puhutaan minuutin kahden maksimissaan varmasti virheistä ja nyt on mielenkiintoista nähdä sitten, että mihin tämä asettuu ennen kuin ankkuriosuus lähtee ja mitkä joukkueet mahdollisesti lähtee Olaf Lundanesin kanssa maastoon, miten siinä pysytään mukana. Että kyllä mä uskon, että tuosta Malungille ei ole niin vahva toi loppu, ja katsotaan miten nämä Deltan tällä viikolla sotilaskisoissa hyvin menestyneet miehet on ollut hiukan tahmeita kaikki, että on ollut rankka ohjelma, niin kyllä siinä kolmannesta sijasta varmasti voi tulla vielä mielenkiintoinen taistelu. Sinänsä noihin reitinvalintoihin viivoihin nyt ei pääse sillä tavalla tarttumaan, kun siellä ei ole semmoista oikein kunnon miestä vastaan taistelua valitettavasti tällä hetkellä. Näitä pieniä ryhmiä toki. Miten sä, Janne, jos ajatellaan MM-kisat lähestyy, niin eikö tällä hetkellä nämä maailman huippusuunnistajat, niin eikö niillä ole aika kova harjoitusvaihe meneillään, että miten se vaikuttaa? Fabian Hertner, Olav Lundanes tähtää totta kai MM-kisoihin, niin ovatko ne huippukunnossa täällä Jukolassa? No itse asiassa se on mikä on mielenkiintoista on se, että Fabian Hertner ylipäänsä on Kalevan rastin ankkurina, eli hän ei ollut EM-kisoissa mukana, on kärsinyt koko talven loukkaantumisesta ja nyt oli sotilaiden MM-kisoissa myös ja juoksi aika keskinkertaa tai erittäin huonosti oikeastaan oman tasonsa nähdön, eli siellä sijoilla 10-20 ja hänen kuntonsa on kyllä vähän arvotus, mutta kyllä tässä sen verran on keulaa nyt, että hän pystyy vetämään suhtkot rauhallisesti, et en kyllä yhtään epäile, etteikö hän hoitaisi tätä hommaa, mutta mielenkiintoista nähdä, mikä on Fabianin tämän päivän kunto. Kohta siihen saadaan jonkinlaista osviittaa, koska Adamski sieltä jo pikkuhiljaa on lähestymässä kohti tätä kisa-aluetta. Ja Magne Deli on tehnyt omaa reitinvalintaa ja Matias Müller, Södertele Nykvaan ja Jonne Lehto sitten taittavat taivalta yhdessä ja Timo Silt tuolla kuvaruudun vasemmassa reunassa jahtaa Malungia, mutta kyllä Johan Beckman pitää pintansa, on juossut mun mielestä tosi hyvin, että kyllä se ero siellä 2 minuutissa pysyy. Ja Malungin ankkurina on William Lind, vuosi sitten erittäin kovassa kunnossa ja
Ruotsin maajoukkueessa tämä kausi on ollut vähän vaisumpi ja vähän niin kuin Fabian Hertner, Janne totesi, on kysymysmerkki, niin tulee olemaan myös sitten Malungin ankkurin tilanne, et en osaa sanoa, että missä kunnossa William ihan oikeasti tänään on. Malung suukoo 6.15. Kaleva Rastia perässä väliaikapaikalla. Johan Beckman siellä paineli pellon reunaa, minkä kintuustaan pääsi. Halden, Södertälje, Nykvar, Vehkalahden veikot. Pienillä eroilla siinä joukkueet 4., 5. ja 6. Ja Ikosen Pasi Vaajakosken Terä näkyy olevan siellä oikealla alareunassa. Siinä on pojilla hieno polku alla, toi on hieno paikka tämä Stur Tresk. Vaikka ei siellä varmaan paljon maisemia ehditä ihailemaan. Ja siellä edellisellä väliaikapaikalla on sitten käynyt jo 17 joukkuetta. Ja näistä henkilökohtaisista suorituksista niin edelleen Magne Deli pitää kovaa vauhtia, mutta Timo Sildi itse asiassa on ihan samalla tasolla. Pasi Ikonen, Matias Müller myöskin samassa vauhdissa. Ja Delta ei kyllä Malungia ota tällä osuudella kiinni. Mitäs luulet ankkuriosuudesta, Janne? Nyt sitten Valentin Novikov lähtee jahtaamaan William Lindiä. No mä tartun vähän tähän vielä tähän tämänhetkiseen karttakuvaan. On kyllä hienoa nähdä. Tässä on nyt käytännössä 8-9 joukkoa. Ainoastaan noin 2 parasta heidän viivoja ei näy tässä. Ja kenelläkään ei ole identtinen. Ainoastaan Vehkalahti ja Södertälje juoksee yhdessä samaa latua ja kaikki muut menee täysin erilaisia reittejä. Tässä näkee hienosti kyllä, että silloin kun ei enää suunnisteta porukoissa ja letkoissa, niin jokainen tekee oman reittinsä. Eli toisinaan kisoissa voi olla tämmöisiä pitkiä välejä ja siinä on 30 ihmistä tekee tässä ihan eri reitivalinnan, tai ei ihan eri, mutta kuitenkin, ettei kukaan tee identtistä. Eli tässä on suunnistuksen ydin on tässä kuvassa just nyt, mutta tuohon ankkureiden kapinaan, niin tosiaan mielenkiintoista nähdä. En mä menisi sanomaan, että siis Hertnerin, Novikovin, tämän päivän vire, Scott Fraser, joka on Södertäljessä, niin hänenkään tämmöisessä maastossa niin hän ei ole vahvimmillaan, eli se nähdään sitten ensimmäisten 2-3 minuutin aikana, tai ensimmäisten 3-4 kilometrin aikana, miten itse kukin tuolla tänään juoksee. Ja sitten tämä aamuyö on aina kuitenkin erikoinen, että 15 kilometriä huonojen yöunien jälkeen ja kroppa vähän ei ole normaalissa tilassa, niin tässä voi aina jotain sattua. Kaleva Rasti on tässä komentoa pitänyt viestissä 3. osuudelta lähtien. 4. ja 5. osuudella tuo johto vankistuu ja se on ollut tukevaa luokkaa ja vahvasti Adamskikin on tässä taivaltanut, mutta miehestähän ei sillä tavalla ole nyt otettu mittaa, koska siinä jo tälle taipaleelle lähdettäessä erot olivat varsin suuret. Adamski varmaa työtä tällä 6. osuudella. Fabian Hertner pääsee ylivoimaisessa johdossa tälle ankkuriosuudelle reilun 15 kilometrin taipaleelle. Ja näin ollen vain epäonni ja megaluokan moka voi pudottaa Kaleva Rastin kärkipaikalta. Kaleva Rasti, joka edellisen kerran on voittanut Jukolan Viestin vuonna 2007, jahtaa nyt voittoa ja on siinä kaksin käsin kiinni. On tarrannut kyllä todella vahvasti. Kyllä, ja se ero tulee olemaan noin yli 6 minuutin. Toisaalta niin Jukolan Viesti ankkuriosuus Fabian Hertnerille, niin tässä tilanteessa uusi kokemus, ja se on kuitenkin jokaisen suunnistajan unelma tilanne, ja samalla se tuo jännityksen, että ei se helppo tilanne ole, vaikka täältä näin katsoen siltä tuntuu. Ja niin kuin Janne totesi, niin tämä aamuyö on sillä tavalla vähän salakavalaa, että miten se kroppa toimii. Siinä voi olla mahaa kipeänä ja aivot ei ihan ole virkeimmillään. Niin
Ja vaikka siihen olisi valmistautunut ja harjoitellut, niin välttämättä se ei ole niinku automaatio. Niin, siis pieniä riskejä tietysti on, mutta Janne totesi, että katsotaan muutamat alkukilometri, niin sitten tiedetään enemmän. Filip Adamski, 6 minutes ahead of the next team. What do you think about that difference? I think that my teammate did a great job during the night, and let's see how we'll run Fabu, but I trust him 100%. So let's see, wait and see. We never know till the end. Yeah, but the victory is very close now. Yeah, but we have to wait the finish line to celebrate it. So let's wait and see. Did you have any problems out in the terrain today? No, I run Neurasti, so I have no problem. I keep contact with the map, so that's it. And you could actually take it quite easy there. You don't have to stress for anything. Yeah, it was really comfortable. I just take my time to do my job, and I really enjoy the race on the terrain. Thank you. I just want to say hello to Thierry Georgiou, who is at home, and he's not running today, but maybe he's looking at TV, so I wish him a great recovery. Thanks. Adamski lähetti siinä terveisiä Thierry sulle ja toivoo, että mies toipuu kuntoon vielä jopa ennen MM-kisoja. Ja tästä 6 minuutin johdosta, mikä Kalevan Rastilla on ankkuriosuudella, niin kyllä Adamskilla on ihan 100% luotto Fabian Hertneriin, vaikka hyvin maltillinen oli siinä, että ei ole ilmeisesti vielä champagnepulloa tarkoitus nostella jäistä, vaan odotella ihan kaikessa rauhassa viesti loppuun asti. Joo, ja Filipillä on kokemuksia justiin näistä M-viestistä, että siellä voi kaikenlaista sattua. Deltan lähestyminen ei kyllä ihan onnistu niin kuin itse ajattelin. Nyt tää häntä on 2 minuuttia ja Malung itse asiassa karkaa Deltalta, eli Timo Schild on tehnyt jossain pientä virhettä, että se oli jo 2 minuutissa ero ja nyt se on yli 3 minuutin luokka. Niin, näytti siltä, että Delta olisi ihan tosissaan ottamassa nyt Malungsia kiinni ja näin olisi Vallulla ollut hyvä paikka lähteä ankkuriosuudelle. Nyt Vallun taka-ajotehtävä käy työläämmäksi vain. Joo, UK Orientin kasvatti. Johan Beckman on juossut hyvän juoksun ja omalla tasollaan ja pitää Malungin tilanteen ennallaan. Sieltä tulee silti. Ja Delta 10 minuuttia kärjestä. Pyöreästi 3,5 Malungissa. Joo, siinä on ehkä 2 minuutin virheet tullut tämän pitkän rastivälin jälkeen. Siinä on ollut hajontaa ja näin ero jälleen Malungin hyväksi 3,5 minuuttia. Kyllä siinä Vallulla on tekemistä. Täältä tulee Johan Beckman. Malung suukoo. Ja William Lind ankkurina. Erinomainen juoksu Johan Beckmanilta tähän saumaan. Malung suukoo. Oskar Svärd, Mattias Karlsson, Erik Rost, Thomas Karlsson, David Andersson ja nyt Johan Beckman. Viestisuoritus kunnialla takana ja William Lind sitten ankkuriosuudelle. Ja Williamilla on jännä paikka, kun tietää ihan varmasti sen, että siellä eivät järin kaukana ole nämä hurjat, kuten Valentin
Ja sitten siellä on tulossa tietysti vielä Södertelien Matias Müller on tulossa, tietysti Haldenin Olav Lundanes ja kumppanit. Ja William on pitkien matkojen mies, eli hän nauttii nimenomaan pitkistä matkoista ja raskaista radoista, joten varmaan tämä ankkuriosuus hänelle sopii, jos kunto on vaan kohdillaan nyt sitten aamulla. Malungs on varmasti tyytyväinen kokonaissuoritukseen, ja Malungs on ollut sellainen alisuorittaja vuosikaudet, että aina on ollut odotuksia enemmän kuin sitten mitä tulokset ovat olleet, mutta nyt näyttää hyvältä. William Lind toisena ankkuriosuudella, hetken kuluttua odotellaan tänne deltaa. Timo Sildiä ja Valentin Novikov siis ankkurina siellä. Haldenilla Olav Lundanes, Vehkalahdella Mark Lauenstein, Söderteliellä tosiaan Müller nyt taipaleella, Fraser ankkurina, Vaajakoskella Anders Nordberg. Johan Beckman, sinä puhut suomea, joten voidaan keskustella tässä Ruotsin edustajan kanssa ihan kotimaisella kielellä. Miten etappi tänään sinulta sujui? Ihan hyvin, paitsi pari pummia tuli, että yksi vähän pienempi ja sitten yksi reilu minuutin koukku. Malungsin suoritus on ollut tänään hyvin tasainen tuossa kärkitaistossa mukana. Toki nyt on kärkisiä ihan voittotaistelu melkein ehkä jo sitten karannut, mutta tuo toinen sija on ollut tuossa koko ajan hyvin plakkarissa. Joo, se kyllä pojat on juossut hyvin tuossa ennen mua, niin kyllä se toinen sija lähdetään hakemaan nyt. Oliko tällainen sijoitus tavoitteena alun perinkin? Kyllä se oli aika korkealla asettu se tavoitteet. Ei tämä ole yllätys. Millaisin miettein lähetit sitten ankkurin Jukolan viimeiselle osuudelle? Kyllä mä ihan luottavin mieleen lähetin se. Kyllä se, mä tiedän, että se pystyy hyvä suoritus ja on hyvässä kunnossa. Niin. Hyvä sitten lepäilemään ja jännittämään viimeistä osuutta. No, kiitos. Kiitos. Ja siellä Vehkalahden Veikot ja Södertälje Nykvaankin ovat käyneet jo joukkueet 4. ja 5. Täältä tulee delta. Timo Sild pääsi jo parin minuutin päähän Malungsista, mutta sitä eroa sitten on lopulta yli 3 minuuttia ja kärkeen 9,5 minuuttia. 9,5 kärkeen, 3.20 pyöreästi Malungin. Valentin Novikov täällä sitten ankkuriosuudelle. Tämä on hyvä paikka Vallulle. Vallu on erittäin taitava suunnistaja ja pääsee nyt tekemään sitä omaa suoritusta. Jos Vallulla on hyvä päivä, niin kaikki on mahdollista. Että kyllä mä uskon, että Vallu voi ottaa Malungin kiinni. Tämä 3 minuutin ero ei ole mikään mahdottomuus viimeisellä osuudella, joka on 15 kilometriä. Kyllä lähti sähäkästi Vallu matkaan. Ja Timo Sild puhaltelee siinä. Harmittava virhe. Sildillä tuli siinä, se minuutti tärvääntyi ainakin. Halden on tehnyt nyt virheen, eli Magne Deli, jota alussa mainostin, että tekee erinomaista työtä, niin on tehnyt tällä niin sanotulla helpolla alueella tuolla latupohjilla niin aika karkean virheen, eli tässä kuvaruudun alalaidassa näkyy tämä sininen solmu ja näin ollen Halden menettää edelleen asemiaan. Ja kyllä siinä on Olav Lundanesilla kova paikka nyt sitten nostaa Halden mitalikolmikkoon. Eli toi hännän pituus on nyt 2 minuuttia ja Vehkalahti, Södertälje ovat nyt karkaamassa Haldenilta.
Timo Schild delta 3, 9,5 minuuttia kärkeen, mutta takaakin tullaan kovaa, vaikka sinnekin on aika pitkä matka. Joo. Mikä se kysymys niin, mitä sä luulet teidän mahdollisuuksista? Voiko vielä nousta tästä 3. sijasta? No, en mä usko. Tää on jo viimeisellä osuudella on jo huippusuunnistus. Ei siellä kukaan pumma niin paljon. En mä usko. Mä luulen, että 3. sija tulee. Mistä sä luulet, että nämä erot ovat näin suuret? Joo, ehkä maasto oli vähän vaikeampi kuin kaikki ajattelivat. Oliko sinulla jotain ongelmia tänään maastossa? Joo, vähän oli. Mutta no, mä yritin suunnistaa aika tarkasti. Että mä pummasin ehkä 2 minuuttia. No, mulle on se hyvä. Ja nyt pidetään peukkuja, että 3. sija tulee. Missä? Nyt 3. sija tulee Deltalle. Joo, varmaan. Niin, voisi siinä olla vielä saumaa tosiaan siihen toiseenkin sijaan. Sen verran kova tykki siellä on ankkuriosuudella. Vehkalahden Veikot, Jonne Lehto. Tulee osuudelta, Mark Lauenstein pääsee sitten ankkuriosuudelle hetken kuluttua ja Vehkalahti on kisassa 4. missä on sitten Södertälje Nykvaan ja Matias Müller. Ovat aika lailla parivaljakkona tulleet tässä tällä 6. osuudella. Ja Haldenkin oli tuossa ihan tuntumassa, mutta nyt eroa on tullut tässä 6. osuuden loppuvaiheessa lisää. Siinä tapahtuu tuo vaihto, Lauenstein säntää matkaan. Ja täällä on sitten Södertälje Nykvaan. Siinä Fraser heiluttelee, että täällä ollaan. Ja Vehkalahden ja Södertäljen välinen ero 14 sekuntia. Kyllä Lehto puristi tuossa lopussa kaiken, mitä siitä vain irti sai koneesta. Jonnella on myös ollut jalkavaivoja ja tämä on niin kuin kahden huippusuunnistajan paluukilpailu, melkein voisi näin todeta. Jonnen ja Teron ja hyvin ovat juosseet. Nyt sitten odotellaan Magne Dehlia, joka teki tämmöisen kiertävän reitinvalinnan tälle viimeiselle rastille, lähestyy viimeistä rastia ja sitten matkaan lähtee ehkä maailman tämän hetken paras miessuunnistaja Olav Lundanes. Sieltä tulee Dählie. Ja Lundanes kyllä tiedettiin sen verran kovaksi tekijäksi. Oikeastaan häntä on pelätty suoraan sanoen ankkurina. Ja joukkue on tavallaan toivonut, että huippujoukkueet olisivat saaneet tässä kerättyä sellaisen riittävän etumatkan ennen ankkuriosuutta. Ja nyt sitä on kyllä, esimerkiksi nyt Kalevan rastista, sitä on kyllä nyt riittävästi, kun vartin verran se on tuo ero. Ja näin Dählie leimaa siinä ja hetken kuluttua siis Olav Lundanes täällä näin. Pitkä huiskea norjalainen on valmiina puomilla ja pääsee ankkuriosuudelle. Ja lähtee varmasti tässä jahtaamaan tiukasti kärkikolmikkoa vielä. Kas näin. Jonne Lehto, Vehkalahden Veikot siinä 4. sijalla, mutta onko matka kuitenkin ehkä tuohon kärkikolmikkoon liian pitkä? Sitä on semmoinen pikkusen vajaat 4 minuuttia. On ehdottomasti liian pitkä, jollei sit kärki sorru pahoihin virheisiin, että siellä on eellä ammattimiehiä ja tokkopatolla ja tietysti voi tapahtua mitä vaan, mutta että ollaan kyllä ihan tyytyväisiä varmaan vaikka toisiaan vaan säilyisikin. Miten nämä Sipoonkorven metsät sinulle sopivat? No kyllä tykkään tosi paljon. Sääli, että tänään oli vähän jotenkin heikko päivä, että
tarkoitus oli ampua nollat, mutta jouduin pari varapatruunaa käyttämään, mutta tää on vähän tämmönen, kun välillä on isot pyssyt vetäisin, että vähän että sellainen löysä ritsa, että lähtee vähän minne sattuu, mutta onneksi kohtalaista vauhtia kuitenkin, ettei pudottu paljon. Jukolan viesti on ollut tällä kertaa aika erikoinen, isoja eroja ja isoja pummeja. Mitä itse olet mieltä? No ihan odotettu, että tietenkin muutama yllättävänkin suuri virhe, mutta tiedossa oli, että vaativa ja hieno kisa tulee että etenkin pimeällä, niin se on semmoista pudotuspeliä. Ja KR:n Kalevan Rasti on ammattitaitoisesti pudottanut sieltä yhden vastustajan kerrallaan pois ja ansaitsee johdon ehdottomasti tämän hetken. Kiitos. Kiitos. Kahdeksan joukkuetta on jo vaihtanut. Ankkuriosuudella Vallu tekee pummin ykköselle. Niin, Jonne totesi, että siellä on ammattimiehet. Mutta nyt Vallu on tehnyt niin sanotun samaistamisvirheen, eli kuvittele olevansa tuolla harjanteilla, jotka ovat ykkösrastin lähellä. Siinä on hajonta pari. Ja nyt Janne, mitäs olet mieltä näistä Vallun koukeroista? No kyllä tämä on aika mielenkiintoista sinänsä, että nämä Deltan miehet, tämä on nyt sanottu jo muutaman kertaan, mutta nämä oli todella vahvoja viime viikonloppuna alkuviikosta tuolla Tanskanmaalla ja kaikki on nyt ollut vähän, ei ole niin semmoisia 10 eikä ehkä ihan 9 suorituksiakaan tullut keltään, että sinne on ladattu kaikki. Niin kuin nämä tietysti nämä sotilaiden MM on näille Itä-Euroopan miehille äärettömän tärkeitä, mutta näkee, että sinne on ehkä vähän ruuti kastunut. Se mikä on mielenkiintoista on se, että mä kattelin tässä näitä aikoja, niin näyttää siltä, että 8 ensimmäistä, ketkä on tullut vaihtoon kutososuudelta, niin on kaikki osuut noin 2 minuutin sisään. Eli siinä osuudella ei tapahtunut tosiaankaan suuria eroja. Toi Vallu on nyt näistä kärkimiehistä 6-7 osuudella ensimmäinen, joka tekee isomman koukun. Ja tietysti tämä tekee hyvää tälle kisalle nyt sinänsä, että sieltä Vehkalahti ja Söderteliä saattaa päästä aika lähelle. Niin, tässä noissa urheilijahaastattelussa ei ainakaan kukaan enää uskonut, että valoisaan aikaan tässä tapahtuisi enää suuria muutoksia ja kovia pummejakaan nähtäisi, mutta näin vaan on käynyt tässä. Joo, ja toi oli hyvä analyysi Jannelta, että sotilaiden MM-kilpailu ja deltalaisten loistavat juoksut siellä niin on jotenkin vienyt mehut ja ehkä se keskittyminen oli niihin kisoihin ja nyt se on ollut niin kuin koko ajan sellaista huonoa keskittymistä, eli pieniä virheitä ja nyt sitten tällaisia vähän isompiakin, niin jokaisella osuudella lähes ja Deltahan noin materiaaliltaan niin pitäisi olla kyllä lähempänä Kalevan Rastia ilman muuta. Mutta niin kuin suunnistuksen yleensäkin, niin virheet on ne, jotka pudottaa. Niin, tuo on varmasti ihan järkeenpä käypä selitys, mutta toisaalta taas ennakkoarvioissa ajateltiin niin, että kun Deltan miehet ovat tässä menestyneet niin hyvin sotilaiden MM-kisoissa, niin he menestyvät täällä. Niin, nyt on helppo viisastella. Itse totesin juuri näin, että kun olivat niin hyviä viikko sitten, niin ovat hyviä täälläkin, mutta se taisi kääntyä niin kuin päälailleen koko ajatus. Ja täällä Puomilla on urheilijoilla tiukka katse sitten tuleviin, että missä vaiheessa pääsevät taivaltamaan. Ja Kalevan Rasti selvässä johdossa, Malungs UK yli 6 perässä, Delta 9,5, Vehkalahti yli 13, Södertälje 13,20, Halden 15,10 kärjestä. Vaihdossa Vaajakoskenterä yli 16, UK Tiissaren yli 17, sitten IL Tyrving ja IFK Göteborg ovat siinä Tiissarin tuntumassa aivan. Samoin Rajamäen Rykmentti 11. Vili Niemi on päässyt ankkuriosuudelle, Tuomas Tervo oli 6. Kalevan Rastin kakkosjoukkue 12, 18 minuuttia kärjestä. Jan Prohatska ankkurina, NTNY. Anders Einum lähtee hetken kuluttua ankkuriosuudelle, UK Linné, Henrik Löfas ja Lynxin Antti Parjanne. Lynx on 15. Ero kärkeen lähes 21 minuuttia.
Ja IFK Göteborgin ankkuri muuten Audun Veltsien. IFK Göteborg on 10. ero kärkeen 17-17, Haldeninkin yli 2 minuuttia. Veltsien on kova tekijä, voitti Norjan MM-katsastukset keskimatkalla, mutta ei päässyt joukkueeseen, vaan on kotiin jäävä varamies. Ja IFK Göteborgilta odoteltiin toki parempaa sijaa, pienempää eroa kärkeen, mutta se oli se 4. osuus. IFK Göteborg, Järla ja Södertälje tekivät isot pummit sinne ja näin putosivat rajusti. Sitten Vaajakoskenterän kakkosjoukkue. Ja Peltola Jussi, MS Parma. Näin, 17. Pan Christianstad, numero 32 meni siinä. Hersbaumer. Vaajakosken Terän Pavel Kubat, kakkosjoukkueen mies, lähtee yli 22 minuuttia kärjen jälkeen ankkuriosuudelle. Ja sitten MS Parma, Juri Tampasai, siitä Peltola saa hengähtää 6. osuuden jälkeen. Tässä siis tilanne ankkuriosuudelle lähdettäessä vielä kertaalleen. Ja Delta on siis tehnyt 7. osuudella virheitä jo tuossa alkumatkalla. Suomalaisilla erinomaisen hyvä panos. Jos ajatellaan joukkueita vaikka 20 joukossa, niin suomalaiset seurat ovat tehneet erinomaista työtä. Herdner tikkaa siellä, kyllä menee kuin kone. Joo, rastilla 8 on kyllä tullut pieni virhe ja varmasti vähän vaikuttaa Herdnerin mielialaan. Mutta Delta saattaa saada seuraa. Södertälje, Vehkalahti, Halden. Joo, riippuu nyt sitten mikä se Vallun henkinen tila on ja fyysinen tila. Totta kai tuo ykkösrastin pummis on se pahin paikka pummata pitkäosuuden alussa. Toisaalta Vallu on niin kokenut kaveri ja jos varsinkin juoksu kulkee, niin pystyy varmaan tilanteen korjaamaan ja puolustamaan tuota 3. sijaa, mutta ei varmaan Maalungia saa kiinni. Sieltä tulee William Lind, Maalung. Noin, 6.42. Eli eroa on tullut hieman lisää Kalevan rastiin Fabian Herdneriin. Ja pitkälle. Ei tuossa vielä pitkälle välille tietenkään lähde, vaan Herdner taivaltaa siellä pitkää 9-10, mutta Maalung 7. Joo, ja tässä mennään aika lailla suoraan näitä välejä, ja sitten tämän rastin 10-11 jälkeen niin ankkurit lähtee sitten tälle omalle niin sanotulle putkipätkälle ja myös tällaisiin neitsellisiin maaston osiin. Eli tää on vielä hajontaa edellisen osuuden kanssa. Ja rastilta 11 lähtee sitten putki. Ja Olav Lundanes leimaa juuri nyt rastilla numero 2. Kyllä Lundanes pyyhkii aika hyvällä tahdilla sieltä takaa. Sykkeet 164. 92% maksimista. Ei siellä kierroskoneita paljon ole tässä porukassa. Mutta aika lailla samoilla prosenteilla juostaan, jos ajatellaan näitä sykkeitä, niin 92-3-4% maksimista. Ehkä se on se optimi. Se kuvaa vähän, että minkälaiset myllyt näillä pojilla on, kun meikäläinenkin vielä melkein 40 äijä, niin ottaa yli pari markkaa kierroksia. Niin kyllä. Sullahan meni 110%. Niin, kyllä. Tuolla vasemmassa ylänurkassa ja mitä nämä sanoo kokeneille suunnitlusasiantuntijalle Alppi Örni? No, mitäs ne minulle
Sanomat. Kalevan Rasti siellä painelee nyt semmoista 170 sykettä ja se tarkoittaa sitä, että Fabian Hertner menee aika hienosti siellä kynnyksellä. Jännitys tiivistyy, tai no tiivistyy, mutta ratkaisuvaiheet joka tapauksessa ovat tämänvuotisessa Jukolan viestissä käsillä ja nyt mukavasti on saatu tänne sitten viestiviejekin studioon jännittämään, eli Hannu Airila Kalevan Rastista ja Mats Haldin Haldenista. Haldeninhan piti olla voittotaistossa Mats mukana, mutta nyt sitten jännetään muita sijoituksia. Eikö se vähän niin ole? No joo, siellähän tuli 4. osuudella aivan liian iso virhe, että jäätiin pois se ihan kärkitaistelusta, mutta vielä on jännittävää katsoa, mihin asti päästään. Hannu, tuossa kun hetki sitten vilkastiin vähän Hertnerin menoa jopa kartalla, niin miltä se näyttää, minkälainen luotto on oma ankkuri? No todella hyvä, että pieni virhe siellä oli tullut, mutta sille ei ole kokonaisuuden kannalta mitään merkitystä, että pieniä herpaantumisia voi tulla, mutta kyllä toi keula on sen verran vahva, että jos ei mitään aksidenttia satu, niin uskoisin, että kyllä me päästään tänään tuulettelemaan tuolla Hiidenkivellä. Hannu, sä teit aivan loistavan suorituksen omalla osuudellasi ja olet tältä seudulta kotoisinkin, niin kuinka kotoisaa se oli maastossa painella? No, totta kai maastotyyppi on silleen tuttu, että 10 vuotta sitten, kun enemmän tuli tässä harjoiteltua, niin näitä ympäröiviä maastoja tuli kierrettyä, mutta tässä ei ole sinänsä tullut niin paljon suunnistettua, että ei nyt niin varsin kotoista, mutta varmaan tekniikka on ihan hyvin hanskassa. No minkälainen luotto tosiaan, kun Fabian Hertner pääsi 6 minuutin etumatkalla ankkuriosuudelle, niin onko se just sellainen, mikä antaa hänellekin varmaan mielenrauhan tehdä oma suunnistus? No joo, kyllä se on ihan loistava tilanne, että ei me uskallettu kuvitellakaan, että tilanne voisi olla näin hyvä, että oltiin varauduttu siihen, että kunhan oltaisiin mahdollisimman lähellä kärkiporukkaa siinä ankkuriosuuden alkaessa, niin silloin olisi asiat mennyt hyvin. Jatketaan kohta täältä, mutta seurataan hieman, miten tämä jatkuu ja etenee tämä viesti. Tehdään niin. Leivät suussa. Yllätti vähän niin kuin housut kintuissa, vain noin kuvainnollisesti. 6.42 kärki parin välinen ero. Ja sitten katsotaan, miten tulee Delta ja Valentin Novikov. Joo, ja sitten ruvetaan jännään Olav Lundanesiin, että minkälainen vauhti hänellä on. Ja varmaan tämä 3. sija on ehkä se, mistä voisi ottaa kiinni sillä tavalla jännitystä kilpailuun. Vehkalahti, Söderteli ja Halden. Pekka, meidän on jollain tavalla pumpattava tähän jännitystä, niin otetaan se. Otetaan tämä 3. sija. Kyllä, ja onhan siinä tosiaan Vehkalahden, Mark Lauenstein ja Södertelien Scott Fraser tulevat saamaan kenties sitten kyllä kovan kaverin siihen kohtaan, mutta siinä menee Novikov. 12.03. Ja Vehkalahti oli yli 13 perässä vaihdossa. Niin, jos tuohon nyt Lauenstein ilmestyisi minuutin sisällä, niin varmaan kaikki olisi mahdollista. Ja kyllä se siinä, häntähän nyt 3 minuuttia ja sitten otetaan 1/3 pois, niin Vehkalahti on runsaan minuutin perässä ja sitten siitä vielä. Missä Söderteli? Se on Haldenin kanssa menee tuossa, noin lähestyy rastia numero 5 ja ero on runsaat 2 minuuttia Deltaan. No siinähän se ero. 1.15. Deltan ja Vehkalahden välinen ero. Ei paha ollenkaan. Joo, nyt pitäisi sitten 10-15 sekunnin päästä ilmestyä Vehkalahden Mark Lauenstein. Niin on Lundanes tavoittanut jo Fraserin. Sieltä varmaan tulee Lauenstein. Tuossa kyllä. 166 Vehkalahden veikot. Ja joo, kun Jonne Lehto sanoi, että ei enää tuossa mitään sen kummempaa voi tapahtua ammattimiehille, niin 1.20 ei ole tässä kisassa, se ei ole juurikaan mitään. Niin, ja kun mietitään mitä aikaisemmilla osuuksilla tapahtunut ammattimiehille nimenomaan, niin ei tässä
vielä heitetä kirvestä kaivoon. Tästä voi tulla jännittävä kisa, varsinkin tästä 3. sijasta. Olav Lundanes saa on ihan lähellä Lundanes. Vauhdin päälle, niin kolaa tuosta Lauensteinin mukaan ja Södertälje Frazier pysyy mukana, niin Vallu on pian haarukassa. Ja sieltä taitaa tulla norjalainen. Norjalainen, josta jo nuorten sarjalaisena puhuttiin, että sieltä tulee sellainen kaveri, joka näyttää muille kaapin paikan. Näin on kyllä sitten isojen poikien leikissä tehnytkin jo useampaan kertaan. Ja hyviä vuosia vielä jäljellä yllin kyllin. Joo, varmasti sellainen hallitseva suunnitushahmo. Vähän samaan tapaan, mitä Tiri Sursu on ollut viimeisen 10 vuoden aikana, niin jos Lundanes pysyy terveenä, niin varmasti on tällainen suuri suunnitushahmo. Voittanut jo pitkän matkan maailmanmestaruuden tänä vuonna EM-kisossa, aivan ylivoimainen voitto. Jos joku heikkous pitäisi kaivaa, niin ehkä semmoinen kiriherkkyys, se ei ehkä ole häneltä parhaita puolia, että kovalla matkavauhdilla mieluummin uuvuttaa ne vastustajat ja kilpakumppanit kuin siellä loppukirillä. Tosin sitä ei välttämättä suunnistuksessa sitä loppukirjaa niin usein tarvitakaan. Niin usein se ratkaisu syntyy siellä matkalla ja tämä fyysinen rasitus pitkällä osuudella, niin se fyysinen hajonta niin sanotusti niin usein ratkaisee. Ja onhan niitä loppukirjoja. Janne Salmihan nyt tietää varsin hyvin, että Jannehan on ratkaissut viestejä. Jannella on hyvä loppukirja, että eihän muuten Jannen suunnistustaidot, niin ei vaan. Janne on maailmanmestari ja yksi maailman parhaista, kaikki aikojen parhaista suunnistajista, mutta loistava myös loppukirjassa. Mutta nyt tässä viestissä voitto on kuulutettu jo KR:lle on niin monta kertaa, että sitä loppukirjaa ei enää siihen tarvita, mutta en tiedä, jos siihen 3. sijaan jonkinlainen loppukirja vielä tarvitaan. Joo, ja luotetaan nyt Olav Lundanesiin ja hänen Veltsien ja Nordberg. Ja pari valjakko lähestulkoon yhdessä siinä. Joo, molemmat ovat nostaneet joukkueittensa sijoituksia tuossa. Ja tässä on tämän jälkeen on pieniä hajontoja ja sen jälkeen mennään sinne putkipätkälle ja yleensä näissä hajonnoissa on tehty pieniä virheitä. Kalevan rasti on nyt täällä putkipätkällä, eli mennään sellaisilla alueilla, missä aikaisemmin ei ole käyty. Ja ero on 6,5 minuuttia Malungin William Lindin. Ja sen verran otan muuten takaisin, että Vaajakoskihan oli vaihdossa 7. ja nyt 8. IFK Göteborg oli tehnyt hyvää nousua. Veltsien menee kovaa ja on ottanut kärkeä kiinni. Joo, tuolla Vallulla edelleen ehkä pieniä vaikeuksia. No, ehkä 15 sekuntia on tuommoinen pieni koukku tullut. Ja Halden on ehkä noin alle 2 minuutin päässä. Toi häntä on 3 minuuttia, niin siinä ero on 1.50 ehkä. Rajamäen rykmentti 10. Vili Niemi 17.23 kärjestä. Vaajakosken terä noin minuutin verran. Matias Mertz, Kutiisaren. Kyllä. Nykyään edustaa ruotsalaisseuraa, oli rykmentissä monta vuotta. Ja KR:n kakkosjoukkue. Jan Prohacka, tsekkisuunnistaja, on ankkurina Kalevan rastin kakkosjoukkueessa.
Joo, tää Haldenin ja Deltan ero 1.35 lähestyy. Joo. Täällä studiossa keskustelu käy kiivaana, mikä on tietenkin odotettavaa, kun Janne Salmi, Hannu Arila ja Mats Haldin puivat sitä, miten ankkuriosuudella käy. Eli tässä hetki sitten nähtiin muun muassa se, miten Olaf Lundenes sai jo Söderteljen kiinni. Vevekin on siinä hyvässä ryppässä. Mats, sulla oli heti näkemys siitä, miten Lundenes ja Scott Fraser esimerkiksi jatkavat matkaa. Jos heillä on samat hajonnat, niin kyllä Scott pysyy parin metrin takana aika helposti, ettei se päästä millään. Ei päästä karkuun. Ei. Mutta tuskin myöskään menee vetämään. Niin, että siihenkin voi luottaa. Mitäs muuten, mitä näyttää? No varmasti noi hajonnat on aika ratkaisevat siinä, että miten toi kolmikko tai mikäli delta, jos se saa ajettua deltan kiinni, niin miten sitten se nelikko tulee taistelemaan. Että varmasti Lundanes koittaa ratkoa hajonnoilla samoin kuin Novikov, ja sitten taas jos tässä pellonyytyksessä lopussa koko kööri on vielä kasassa, niin varmasti sitten Fraser ja Lauenstein on vahvoilla. Miten te muuten arvelette, kun tässä on vähän puhuttu Jannenkin kanssa siitä, että kun oli aika pitkään niin pimeätä, että tarjosko se mahdollisuuksia ratkaisuihin, nyt on valosaa, onko nyt niin, että semmoisia suuria merkittäviä ratkaisuja tai eroja ei ehkä tehdä samalla tavalla? No mä en usko ainakaan, että täällä valtavan isoja tulee. Toki nyt ollaan yksinään tuolla maastossa ja mennään taas ihan neitselliselle alueelle tässä. Ja niin kuin mä tuossa sanoin, niin kyllä itse sen silloin tällöin kokeneena toisinaan tuntui hyvältä juosta 5 aikaa aamuyöllä, mutta toisinaan sitten taas jostain syystä ei. Että kyllä siinä voi tulla semmoisia nukahduksia, mitä ei niin kuin normaali päiväkisoissa tule. En tiedä, onko pojat samaa mieltä. Joo, ja sitten varmasti toi radalla nyt ei näytä olevan hirveästi pitkiä reitinvalintavälejä, että hyvin fyysiseltä näyttää, mutta suht suoraviivasti siellä varmasti mennään. Jos puntaroitte sitten tämän hetken kärkijoukkueiden ankkureita, niin kukas nyt on vahvin teidän mielestänne tähän kellonaikaan ja tällaisella radalla? Olaf aina tosi vahva, mutta sillä on nyt vähän matkaa tonne ihan kärkeen, että mä luulen, että Härtnä voi ottaa vähän varman päälle ja ei tarvitse juosta ihan täysillä koko ajan, niin sillä on aika hyvä olla siellä nyt. Näin on. Jatketaan selostumasta hetki. Niin, siltä se vaikuttaa, että aika rennosti voi Fabian siellä vedellä. Joo, rentous on aika suhteellinen käsite, nimittäin tässä juuri nyt on todella kova nousu edessä ja tämä on fyysisesti ehkä tämän radan rankin vaihe meneillään, mutta totta kai tietää, että ero on riittävä ja hänellä on hyvä tunne, koska ei ole tehnyt juurikaan virheitä. Yksi sellainen pieni koukku tuli, mutta se ehkä oli 30 sekuntia. Tietää tilanteen ja jos vaan kroppa toimii, niin voi myös nauttia kyllä jo tilanteesta. Niin onko samankaltainen tilanne sitten William Lindillä, joka on Malungsin ankkuri? Joo, varmasti on näin ja tosiaan jos kroppa toimii, niin suunnistus on nautinnollista tässä maastossa. On hyvä kartta ja hienoja maisemia, vaikkei niitä nyt varsinaisesti ihailla, mutta kyllä se vaikuttaa siihen suunnistamiseen. Linnut laulaa ja se on hienoa, se on jonkinlainen yhteys tähän luontoon ja se on sellainen vapauden tunne. Kaikki huippusuunnistajat tietävät sen tunteen, onko se sitten flow tai flyt tai mitä se on, mutta se on upea tunne juosta tuolla metsässä ja suunnistus sujuu ja kroppa toimii. Ja sen tunteen tässä pääsevät Härtner ja Lind nyt etupäässä kokemaan. Novikov, Lauenstein, Lundanes, Fraser ovat sitten vähän toisenlaisessa tilanteessa, kun siellä mennään vähän niin kuin mies miestä vastaan kuitenkin. Toki vielä Delta on tässä ollut Vehkalahtea, Haldenia ja Söderteliä edellä. Ja siitä Härtner. Hyvän näköistä siinä. Luetaan seuraavaa rastiväliä tai ennakointia, muodostetaan sitä mielikuvaa, siinä ajatuksia, leuka ylös ja se on koko ajan se suunnistus siellä 100-200 metriä edessä.
näin se sujuu ja vauhti pysyy kovana. Kyllä, Sykkeet vauhti ylhäällä, 170 on syke. Ei nämä kaverit juurikaan kovempaa tätä juoksis, vaikka tämä rata olisi viitotettu, eli tämä suunnistaminen ei näillä huippusuunnistajilla juurikaan vauhtia hidasta. Ja se perustuu just siihen, että se suunnistus pysyy koko ajan siellä edessä ja sulla on se katse siellä 100-200 metrin päässä. Tässä tuo mielenkiintoinen vertailu on Delta Halden kaksikon välinen ero yli 1,5 minuuttia. Joo, se on vakiintunut nyt tähän näin ja Vallu on varmaan saanut nyt ainakin toistaiseksi suunnistuksen sujumaan, mutta niin kuin nämä aikaisemmat Deltan juoksijat ovat esittäneet kuvaruudulla tällaisia piruetteja, niin ei se ole mahdotonta, että Vallukin niitä vielä meille esittää, varsinkin sen ykkösen pummin jälkeen. Eli varmaan tämä on nyt se suurin jännitys tällä ankkuriosuudella, että miten Lundanes onnistuu tässä taka-ajossa. Siellä on melkoinen konsertti. On ja tuossa tämä kolmikko Halden, Vehkalahti, Södertälje, niin näin se taitaa tosiaan mennä, mitä pojat tuossa vähän arvuuttelivat, että Fraser pysyy suosiolla siinä vähän niin kuin kytiksellä. Joo, se on ihan järkevää taktiikkaa. Nyt kaikki tietää, että tässä mennään putkiosuutta. Siellä ei ole edellisten osuuksien uria eikä juoksijoita, niin silloin voi huoletta peesata sitten parempaansa. Ja kaikki tietää Olav Lundanesin taidot, niin siinä voi turvallisin mielin kyllä olla. Mutta sitten pitää olla hereillä, kun taas hajonat alkaa, niin ei voi todellakaan luottaa siihen, että Lundanes menee sille rastille, joka on se oma rasti. Et kyllä nämä hajonat vielä tulee näyttelemään tässä tiettyä roolia ihan varmasti. No niin, ja täällä katsetaan katse tiukasti kartassa sekä myös noissa sykelukemissa. Otetaan niistä vähän kiinni. Siellä oli ankkureilta nähtiin 169, 163, 155 sykkeet. Miltäs ne kuulostavat ja mistä ne kertovat? Matte? No, se on ihan henkilökohtaista, mutta on ne varmaan heille ihan normaaliset pitkän matkan sykkeet, veikkaan. Noi prosentit taisi pyöriä jossain 90 hujakoilla, että siinä varmaan niinku anaerobisen kynnyksen tietämillä liikutaan. Kyllä, ja kaikilla oli 92 tai 93, että nämä kaverit, ketkä juoksee kimpassa siellä, niin näytti, että he niinku juoksee tavallaan samalla teholla omasta maksimistaan, eli kertoo siitä, että fyysisesti tasavahvoista kavereista siellä on kysymys. Janne, mitä sulla olisi, jos saisit ankkuriosuudella? No, jos mä olisin tuossa porukassa, niin olisiko joku 115% ehkä semmoista. Irtiottokyky on vielä kohdillaan. Hetkellisesti. Sitten putoisi nollaan. Miltäs Mats sulla tuntui, että missä se syke oli, kun tiesit, että et ole ihan voittotaistelussa mukana, niin vaikuttaako se siihen? No, ei se välttämättä vaikuttaa, mutta tuntuu olevan aika alhaalla tänään. En ole ainakaan alussa saanut ihan kaiken irti, eikä sitten loppua kohti vähän nousi. Johtuuko se siitä niistä asetelmista vai jostain muusta, että sä et saanut ehkä ihan kaikkea irti? No, se vähän vuorokauden ajasta, että näin aikaisin aamulla ei ehkä saa ihan kaiken irti. Ja sitten jos on vaikea suunnistus, niin totta kai se vähän menee alas, että täytyy suunnistaa koko ajan. Niin. Nyt kun itse asiassa katsoi muuten tässä, sanotaan 5-6 osuudellakin, kun suunnistajat tuli vaihtoon, he olivat aika lailla kaikkensa antaneita. Eli onko tuolla nyt kuitenkin sellaista se maasto, että siellä pääsee kovaa ja sitten ollaan jo sillä kynnyksellä, että miten pää pelaa, niin. No joo, toi pellon ylityksen jälkeen on todella fyysistä, että siinä noustaan pari aika jyrkkää penkkaa ja tosissaan ensin juostaan se viitotettu pätkä siinä, että sen takia varmasti kaikki on kovia, kun tuonne maaliin tulee, mutta suunnistus taas puolestaan varsinkin hämärässä pimeässä oli sen verran vaikeaa, että
ei varmaan ihan samalla teholla liikuta, mutta kyllä tässä viimeisiin näihin hiihtomäkiin niin sai kyllä kaikki ladattua sen peliin, mitä on annettavaa. Niin sanotusti urku auki. Niin. Kyllä. Niin. Hyvä, jatketaan tästä kisaseuranta. Sitten seuraavaksi odotellaankin tänne maisemiin William Lindia. Siitä on jo tovi aikaa, kun Fabien Herner tuon paikan ohitti väliaikapaikan reilu 7 kilometrin kohdalla. Ja tässä ankkuriosuus alkaa olla lähestulkoon puoli matkassa. Malungs on jo lähellä. Ei vielä näy vain Lindiä. Ja sitten se kolmikko tai nelikko, aivan kuinka vain, tuleeko Delta yksin ja sen jälkeen Halden, Vehkalahti ja Södertälje. Sitä odotellaan. Sitä hetkeä saadaankin vielä tovi kyllä odotella. Näin tulee sieltä William Lind. Malungs UK Skogsmårdarna. Ruotsalaisjoukkue on tässä viestissä ollut lähestulkoon koko ajan tuossa kärkikymmenikössä. Ja nyt on jälleen tässä kokeilukäynnissä satelliittiyhteydellä kilpailun sisäinen kevyt satelliittiyhteys, eli tämä kuva tulee tuolta ilman kaapelivoimia. Niin, tämä on suunnistuksen tulevaisuutta, eli me saadaan tällaisia kamerarasteja sinne minne halutaan, voisi ajatella näin, eli ratamestari voi tehdä radat miettimättä, että mihin saadaan vedettyä TVn kaapelit ja tämä oli suuri kehitysaskel. Ja täällä Jukolan viestissä nyt meidän tuotantoyhtiö testaa näitä yhteyksiä ja hyvin on pelannut ja näyttää toimivan täälläkin. Suunnistushan on tulevaisuuden TV-laji, että ampumahiihto ja nämä muut niin ovat näyttäneet, että huippu-urheilusta voidaan tehdä viihdettä ja suunnistus on varmaan sellaista yhä enemmän tulevaisuudessa. Ja tekniikka meitä auttaa. Hertner ei kauaa siinä pyörinyt, vaan kävi leimaamassa ja nopeasti matka jatkuu 8,5 kilometriä takana. Jännitystä ei voittokamppailun osalta enää ole, eikä tule. Niin, näistä tulevaisuuden visioista, niin tällaiset kamerat jokaisella suunnistajalla päässä, joita voidaan käyttää. Rastella voi olla enemmän kameroita, sellaisia kylmiä kameroita ja sitten tietysti tätä karttakuvaa voidaan käsitellä, se voi olla kolmiulotteinen ja tästä lähetyksestä voidaan tehdä enemmän sellainen niin kuin ikään kuin tietokonepelikin, jossa voit itse valita ketä suunnistajaa seuraat ja mille rastille haluat mennä katsomaan. Ja viittasin tähän ampumahiihtoon, että ampumahiihtohan löysi TVn tai TV löysi ampumahiihdon aikoinaan ja teki todella jännittävän huippu-urheilulain ja suunnistus on menossa nyt samaan suuntaan. Ja mites siellä studiossa, kun on huippusuunnistuksen asiantuntemusta, niin miten te näette tämän lajin kehityksen ja ennen kaikkea nämä mahdollisuudet, jos ajatellaan vaikka TV-lähetyksiä? Niin, täällä katsellaan tietenkin silmätarkkana nyt noita reitinvalintoja. Mitäs olette mieltä, Mats ja Hannu? Mä en ainakaan lähtisi kiertämään tuon mäen, mutta se on kai tommonen norjalaisvalinta kuitenkin. Joo, itekin tuossa tosissaan aikaisemmin totesin, että aika suoraviivaisesti varmasti mennään, että sinänsä yllättää tuo Haldenin valinta ja tuolla varmaan Nukot tietää, että nyt ollaan putkipätkällä, niin ei lähde sitten Vehkalahden ja Södertäljen kaverit omaa valintaa tekemään, vaan liimautuu siihen Haldenin kantaan. Niin, onko se vaikeaa tuossa vaiheessa irtautua, vaikka voisi ehkä itse ajatella, että tässä ei ole järkeä, että kun siellä on Lundanes, niin me mennään perässä? No, vai miten se? Siinä on varmaan turha riskeerata, että varsinkin
varsinkin kun Fraser ja Lauenstein tietää, tai varmaan uskoo, että olemassa vahvoista siinä lopun mäissä ja hiihtopoluilla. Niin Voisiko olla niin, että Olav teki ton reitinvalinnan sillä tavalla, että hän katsoo, että tämä näyttää erilaiselta, että katsotaan, että jos jätkät lähtisikin tuosta suoraan, että hän haluaa yrittää vähän tämmöisiä juttuja, koska toi ei ole kyllä yhtään Olav-mainen reitinvalinta, koska hän tyypillisesti juoksee aika suoraan välit yleensä. Se on kyllä totta, se Olav yleensä juoksee suoraan ja se voi hyvin olla, että se yrittää joku taktiikkaa ja pudottaa kavereita ja tehdä ne epävarmoiksi. Mitä luulet, jos olisi pojat lähtenyt sitten perästä niin menemään suorempaan, niin olisiko Olav kiristänyt vauhtia? Ehkä. Mutta jos Olav vielä 99% niin tuskin se paljon kiristää enää. On siinä vielä prosentti. Joo, ei siitä voi enää paljon kiristää. No niin, lähdetään taas seuraan selostamaan. Kaleva Rasti menee omia teitään jo 9.14 Rastille. Malungs käynyt siellä 7.14 ja Delta edelleen kolmantena ja tuo kolmikko peräjälkeen ja niin, nimenomaan peräjälkeen. Joo, ja tänne Filip Adamski jo tulee seuraavalle TV-rastille. Sieltä niin. Ja siellä on kavereita vähän Hertnerillä, Fabian Hertnerillä. Kyllä, mutta ei vilkuille taakse, ei ole hermostunut, että joko taka-ajat lähestyvät. Tietää varmaan aika hyvin tilanteen. Nämä huippukaverit tuntevat totta kai itsensä myös toisensa ja tilanne varmaan on hallussa. Vallu voi olla pikkasen hermona tämän ykköspummin jälkeen. Kävi siellä väliaikarasti. Joo, ja nyt on mielenkiintoista nähdä tämä reitivalinta, jota pojat tuossa spekuloi, että onko ero kaventunut Valluun nähden. Delta 12.05 kärjestä. Ja Hertner täällä jo 9,5 kilometrin kohdalla. Ja tässä on näitä edellisen osuuden uria, eli tässä on aika vankat pohjat. Kyllä, ja siitä juomaa vähän ja tuplamäärä. Ja tänne odotellaan sitten sitä kolmikkoa. Joo, ja nyt on mennyt se 1.30. Nyt pitäisi tulla. Sieltä. Kyllä. Yläkautta oikeaoppisesti niin korkeamman kohdan kautta. Ja näyttäisi olevan Olavilla nyt aika hyvä veto. Kyllä. Ja Lauestaan yrittää seurata ja samoin Scott Frazier. Nyt kyllä siinä vedättää kyllä Lundanes poikia. Scott ei varmaan ihan tiedä millä rastivälillä ollaan, mutta kyllä pysyy mukana. Kyllä siinä nyt tarjoaa Lundanes pojille tiukkaa kyytiä. Ja sitten Malunghan lähestyy nyt tätä satelliittirastia, jossa vähän spekuloitiin tätä suunnistuksen TV-tulevaisuutta. Eli William Lind lähestyy meidän kevyt satelliittirastia. Tätä näin. Hertner täällä on aikoja sitten jo käynyt. Ja vähän nyt näytti siltä, että Lundanes olisi vähän niissä aikeissa, että pudottaisi poikia kyydistä. Joo, kyllä. Olisi ihan hyvä, jos se studioväki siellä, jos sopiva väli tulee, niin vähän spekuloisi tätä TV-tuotantoa, koska ollaan aika isoja harppauksia otettu viime vuosina, mutta toki on vielä paljon matkaa, että tästä tulisi todellista koko kansan viihdettä. Paljon on kehitysajatuksia suunnistajat, on tekniikan osaavia ja luovia henkilöitä ja tämä on tosiaan tämä TV-tuotanto niin on kehittynyt ja tämä kevyt satelliittijuttu on yksi, jossa juuri nyt sitten William Lind leimaa.
7, vähän tulee eroa lisää. Kyllä. Delta oli yli 12 minuuttia järjestöön. Tuossa tuskin nyt tapahtuu mitään sen kummempaa tuossa vaiheessa, mutta siellä ylhäällä nyt edelleen Delta, Halden, Södertälje, Vehkalahti. Joo, näyttää siltä, että kyllä toi Lundanes niin lähestyy Delta. Ja IFK Göteborg sekä Vaajakoski tulevat siellä sitten taaempana. Täältäkö ovat sitten jo tulossa nämä kaksi joukkuetta? Kyllä, IFK Göteborg Veltsien leimaa siinä ja Nordberg Vaajakoski tässä. Vaajakosken norjalaisankkuri. 16.09 ero kärkeen. Ja Audi Veltsien juoksee sama tahti kuin Olav Lundanes, eli nämä norjalaiset pitää nyt parasta tahtia ankkuriosuudella. Ja kun selostamosta Pekka Nikulainen kysyy, niin kyllähän me pyrimme täältä studiosta siihen vastauksen myös antamaan. Eli Mats Haldinille ja Hannu Arilalle tässä pienoinen selvitys, koska ette kuulleet Pekan kysymystä, mutta siis nyt kun uutta tekniikkaa pyritään hyödyntämään, että satelliittikuvia ei tarvitse kaapeleita vetää maastoon ja saadaan kuvaa rasteilta. Miten te suunnistajina koette sen tuoman mahdollisuuden, koska sehän sitten mahdollistaa sen, että TV-kamerat eivät ehkä niin paljon enää sanele ja kaapelien vedot sanele sitä, miten reitit ja laaditaan. No se onhan tosi hyvä juttu, jos se toimii, että sehän tarkoittaa, että ne voi suunnitella radat ihan maaston mukaan, että ei tarvitse enää vetää rataa lähellä kilpailukeskusta tai tietä tai mikä nyt muuten, että ne sais ne kaapelit vedetty siihen. Ja toinen näkökulma on sitten siinä, että aina ne kaapelit vähän siellä maastossa näkyy, että välillä se voi vähän auttaa rastille tullessa, että kun näkee, että jos ne on siellä, että missä kaapelit menee, niin ilman niitä niin totta kai rastit on sitten vähän haastavampia. Niin, näin huippusuunnistajana, niin onko teistä tuntunut, että sitten ehkä vähän television ehdoilla niin ei olla pystytty hyödyntämään sillä tavalla maastoja kuin ehkä huiput ehkä haluaisivat? No on sehän monta kertaa nähty, varsinkin MM-kisoissa tai isoissa kisoissa, että radat on tehty TVtä varten. Jukolan viestissä on mun mielestä onnistuttu hyvin siinä, että vaikka TV-rasti on aika tiheästi, niin se ei hirveästi vaikuta siihen suunnistuksellisuuteen, että joka tapauksessa niitä yhteisiä rasteja pitää olla siellä, mistä hajannat alkaa uusiksi, että ei sinänsä niin ole isoa vaikutusta. Kiitos. Sehän oli huojentava tieto. Joo, ja takaa jo käynnissä ja ero pysyy ennallaan, eli kyllä Vallu Novikov pitää pintansa edelleen Olav Lundanesiin nähden. Joo, se on taas satelliittirastit ja pääkamerat ja mitä lie tulevaisuus tuokaan tullessaan, mutta nyt ollaan vuonna 2012 Jukolan viestiankkuriosuudella ja mennään näillä. Mutta toivon mukaan joka vuosi tulee jotain uutta ja tämä homma kehittyy suunnistuksen ehdoilla. Ja tämä viesti etenee kyllä lähestulkoon täysin nyt Kalevan rastin ehdoilla. Sitä 4. osuudesta lähtien Kalevan rastilla on ollut tässä kyllä niin kova komento, ettei paremmasta väliä. Ja nyt ollaan tänään ja tänä yönä ollaan kyllä nähty ylivoimaa. Joo, tämä on yllättänyt kyllä varmaan myös Kalevan rastin juoksijat. Ja Hannu Airilahan totesi, joka itse ratkaisi tämän viestin, niin totesi silloin, että olisi mukava saada vähän etumatka Olav Lundanesiin, mutta ei varmaan uskonut itsekään, että näin hienosti viesti etenee heidän kannaltaan. Malungs jo lähes 8 minuuttia perässä. Joo, ja Fabian Hertner juoksee erittäin hyvin ja jättää Malungia edelleen, että ero repeää tonne 10 minuuttia varmasti. Ja sitten odotellaan Vallua Deltan ankkuria hetken kuluttua. Sieltä tulee Valentin Novikov
Noin leimaa tässä. Vajaat 12,5. Ja nyt mielenkiinto siinä, että miten käy Halden, Vehkalahti ja Södertälje. Ja se ero on siinä runsaan minuutin luokkaa. Kyllä. Siellähän se näkyy. William Lind, Malungs. Ja siinä luetaan nyt sitten seuraavia rastivälejä, taitellaan, että tälle rastille ei enää tarvitse karttaa lukea, mutta että homma sujuu, niin pitää aina lukea etukäteen, ja tässä on vähän pidempiä välejä nyt edessä. Ruotsalaisjoukkue on vahvasti kiinni toisessa sijassa. Minuutti on mennyt Vallun leimauksesta. Hyvin suojaa Vallu kolmatta sijaa. Kyllä, näyttää siinä hyvin pysyvän täältä. Tulee Lundanes ja perässä on Lauenstein vai onko Fraser? Lauenstein ja sieltä tulee Fraser. Kyllä nyt vähän niinku pyristelee siinä. Joo, ja tai tietysti näyttää. Matkaa tulee lisää, niin tietenkin tämä fyysinen puoli niin tulee entistä suurempaa rooli. Tässä on pitkä reitinvalintaväli ja Fabianilla on siinä sitten aikaa vähän katsella ympärille. Noin. Katsoi tarkasti, mihin tässä lähtee. Siellä tuon huuhka- ja suojelualueen ohi tänne Sturtreskin länsipuolelle. Niin, taitaa lähteä alakautta kiertään. Tässähän on ollut näitä erilaisia reitinvalintavaihtoehtoja. Tämä rastiväli on nähty monta kertaa aikaisemmin ja tässä on todella hyviä erilaisia reitinvalintavaihtoehtoja. Niin kuin on tämän yön aikana nähty, niin ratamestarit ovat onnistuneet todella hyvin jälleen kerran. Ja valitsisi tuosta nyt Hertner minkä reitin hyvänsä, niin kyllä hän homman hoitaa tässä. Reilu 7 kilometrin kohdalla tilanne oli siis tämä näin. Delta kolmantena, ero Haldeniin noin 1,5 minuuttia. Ja se ero on pysynyt pitkään aivan samana. Ja 4. osuus oli se, joka oli aika lailla ratkaiseva tämän viestin osalta, kun Kalevan Rasti oli ensimmäisessä vaihdossa 9. 2.30 kärjestä, toisessa 3. enää 6 sekuntia kärjestä, niin sitten 3. osuuden jälkeen Kalevan Rasti on pitänyt keulapaikkaa. 3. osuuden jälkeen 1,5 minuuttia ja sitten Airilan osuuden myötä se taisi 3-kertaistua se etumatka, siinä se taisi olla 4 minuuttia ja Jere Pajunen, Filip Adamski ja nyt Hertner ylivoimaisessa johdossa. Ja samaan aikaan kun Kalevan Rastin ennakolta kovin taistelupari tai oikeastaan ihan tämän koko viestin ennakkosuosikkijoukkue Halden Esko putosi kärjestä Markus Millegoodin 4. osuuden epäonnistumisen ja myöskin tämän jalkavaivan takia, niin näin tämä peli oikeastaan sieltä asti on ollut pedattu Kalevan Rastille. Joo, siinä oli 3. osuudella Simo-Pekka Finkke teki aluksi pahan virheen ja silloin näytti siltä, että Kalevan Rastille käy kalpaten, mutta Simo-Pekkahan kelasi kärjen kiinni ja ohi ja sen jälkeen Hannu Airila ratkaisi. Toki ei me silloin vielä ymmärretty, että se oli ratkaisu, mutta niin. Tosiaan teki tämän valtaisan eron ja sen jälkeen Kalevan Rasti jos siitä luopunut ja se ero näyttää pysyvän tai edelleen
jopa kasvavan. Niin, se oli 4. osuuden jälkeen Malungsin 3.40, mutta Halden putosi jo yli 15 minuutin päähän. Joo, ja Hannuhan on varmaan hyvä Airilani arvioimaan nyt, että miltä tämä Hertnerin meno näyttää. Ja tässä Lundanes. Joo, mikä on ero? No, reilun minuutin. Joo, ehkä siinä pientä lähestymistä tapahtuu koko ajan. Ei ole vielä pelattu ihan täysin se. 12. Joo, minuutti 6 sekuntia. Novikovin ja Lundanesin välinen ero. Siinä näkyy myöskin ruudussa tuo. Nyt napsahti alle minuuttiin. Niin, sinne studioon on kysymys, että miltä tämä Hertnerin meno näyttää nyt sitten Hannu Airilan silmissä, kun Hannuhan oli se, joka 4. osuudella loi puitteet tälle valtaisalle etumatkalle. Niin Hannu, ensinnäkin sä oot nähnyt vähän kuvissa Hertnerin juoksua ja rastinottoa ja rastita lähtöä. Eikö se ollut aika vakuuttava? Joo, kyllä. Sillä on selvästi homma hanskassa, että ei ole minkäänlaista paniikin poikasta näkyvissä, että aika rauhallisin mielin se siellä menee. Ja tuossa on tää pitkä reitinvalintaväli tänne rastille numero 24 ja siinä hän pohti reitinvalintaa rauhassa ja valitsi sitten ilmeisesti tämän paremman reitin, että hyvältä näyttää kyllä. Joo, sun psyykkaus oli siinä, sä sanoit, että vasemmalle ja sinnehän se lähti. Joo, kyllä varmasti meni viesti perille. Kuinka merkittävä ero mielestäsi, jos tuosta nyt karttaa katsot, niin kuinka merkittävä ero se on, kuinka paljon parempi on tuo reitinvalinta? Osaatko sanoa siitä nyt, mikä siinä on oleellista? No siinä on 2 hajontarastia, eli viimeinen hajontapari käytössä, eli Salmen spekulaation mukaan niin molemmille on nopeampi tämä alakautta järven Sturträsken kierto. Ja ilmeisesti Fabianilla on sitten tämä näistä kuitenkin alempi rasti vielä, eli nopeampi sitten sitä kautta. Niin varmaan on puolen minuutin vielä 45 sekunnin luokkaa toi reitinvalinnan ero. No niin, ja Airilalta tullut hyväksyntä Hertnerin reitinvalinnalle. Ja siellä Sturträskin maisemissa sveitsiläinen Hertner painelee polulle. Ja kohti rastia numero 24. Ja edellisissä kuvissa, kun Olav Lundanes kävi leimaamassa, niin kyllä se näyttää siltä, että pientä kaventumista on deltaan nähden. Se ero on nyt noin runsaan. No se on ollut runsaan minuutin nyt jonkin aikaa ja tässä on vielä matkaa jäljelle ja totta kai tämä fyysinen puoli nyt sitten alkaa korostumaan, kun matkaa on juostu jo toista tuntia. Edelleenkin Lauenstein ja Fraser ovat siinä melko lähellä norjalaisen kintereillä koko ajan. Joo, tässä tullaan hajontarastelle ja tässä voidaan sitten, kun tullaan näille viimeisille hajontarastelle, vähän spekuloidaan, että mennäänkö yhteisille vai onko hajonta. Niin. Ja pikkuhiljaa sieltä alkaa sitten siinä Hertner. Sen voidaan todeta, että Haldenilla ja Kalevarastilla on eri hajonat. Se on varmasti ihan manuaalisestikin tarkistettu, että näin on, mutta Haldenilla ja Södertelillä tulee olemaan tämän pitkän välin jälkeen, missä nyt Kalevan rasti on lähestymässä rastia 24, siinä on tämä hajontapari, niin siinä Scott Fraserilla ja Olav Lundanesilla on eri rasti. Malungs. Sieltä tulee William Lind.
tutkailee karttaa tiukasti. 11 kilometriä takana, 4 vielä, reilut 4 kilometriä edessä. Ja kyllä nyt Lind ottaa varman päälle tarkkaa. Pitkä väli, jonka päässä on todellakin se hajontapari, ja mä luulen, että siellä alkaa sitten tulemaan eroja. Lähtikö pohjoispuolelta? GPS-seurantaa tässä Halden, Vehkalahti, Södertälje, 6. osuus. Nimenomaan siis 6. osuus tässä kyseessä. Kyllä, ja siellä Magne Däli teki tämän aika ison virheen, ja nyt tosiaan tämä porukka lähestyy tätä rastia. Siellä Södertäljellä ja Haldenilla on eri hajonnat. Ja studiomiehitys voisi tuosta arvioida, että kuinka ratkaiseva tekijä tuo mutka oli. Joo, ennen kaikkea Mats Haldinilta tietenkin kysytään, että miltä tuo Dälin pummi näytti ja kuinka merkittävä se mahdollisesti oli tuolle hänen osuutta ajatellen? No ei ole välttämättä niin suuri merkitystä kuin, no totta kai nyt on minuutti deltaan, että ehkä Olav olisi jo saanut deltaa kiinni, mutta kuitenkin se olisi sitten lähtenyt Vehkalahden ja Södertäljen mukana varmaan maastoon, että ei välttämättä ole suuri merkitystä kuitenkaan. Miltäs tuo pikakelauksella tuo GPS-viiva tuossa näytti? Saitko kiinni, että mikä siinä mahdollisesti on ollut se, mihin Däli siinä sortui? No, se varmasti tein samaistusvirheen tai kattoi liikaa ne muut, kun ne lähti toiselle hajonnalle, että se ei luottanut omiin taitoihin tarpeeksi. Joo, ja Kalevan rastihan tulee juuri tälle hajontaparille, ja se mielenkiinto sitten on myöhemmin, kun Södertälje ja Halden ja tämä porukka tulee tälle hajontaparille. Siellä saattaa olla pieni ratkaisun paikka. Delta ja Haldenin välinen ero, se on koko ajan nyt pysytellyt tuossa 1:10. Niin kuin Pekka sanoit, niin kyllä Vallu on osannut aika hyvin suojella tuota kolmatta sijaa. Joo, Vallu on erinomainen suojaaja. Aikoinaan silloin, kun voittivat Jukolan Viestin, niin se piti tätä eroa juuri tällä tavalla kärjessä juosten ja tuli silloin Deltan ankkurina voittajana maaliin. Se oli siellä Vierumäellä jokunen vuosi sitten. Tampereella 2008. Oliko se Tampereella? Oli. Siellä päin. Siellä oli. Niin, Tukholmasta katsoen, niin se on. Kyllä, kyllä. No niin, ja pauke kuuluu. Ei ole vielä Novikov, tämä mies. Katsotaan, miten Novikon on suunnitellut tämän pitkän välin. Et osallahan on ollut aika selkeä mielikuva ja sitten osa on todella ottanut rauhallisesti ja katsonut, että vasemmalta vaiko oikealta. Ei näy. No, sieltä tulee Valentin Novikov Delta. 12.46. Valulla oli suunnitelma valmiina ja näytti lähtevän tälle oikealle reitille. Ja minuutin verran siinä on puskuria Haldeniin ja kumppaneihin. Tässä Hertner on jo pellon reunassa, 13 takana, reilu 2 kilometriä edessä. Ja kohta on Kalevan rastin ankkurin osalta tämä leikki loppu vielä. Toki näissä kahdessa viimeisessä mäessä on rasteja jäljellä, mutta
Ja muistetaan, että Kalevan Rastilta puuttuu Thierry Surseau, eli tämä maailman paras miessuunnistaja ja kautta aikaan. Myös tänä vuonna ollut hyvässä kunnossa et kyllä tämä Kalevan Rastilta on ollut aivan mahtava juoksu. Ajatellen juuri, että paras mies on poissa ja näin ylivoimainen voitto tulossa Jukolan Viestistä. Kyllä Kalevan Rastille niin ei voi muuta kuin nostaa hattua korkealle. Ja sitten Lundanesia odotellaan. Sieltä taitaa tulla. Ja sieltä tulee Lauenstein. Vehkalahti. 4. Lundanes 5. Aha. Ja siinä vähän aikaa katseltiin. Joo, reilu 14. Siinä Lundanes halusi antaa Lauensteinille. Mutta Scott Fraser on pudonnut nyt tästä kyydistä. Siellä oli hajonta aikaisemmin ja siellä niillä on ollut eri hajonta. Eli Scott Fraser on pudonnut hajonnan ansiosta. Ei tule vielä tässäkään. Fraser ei enää yllä tuohon parivaljakkoon kyllä mukaan. Vehkalahden Veikot ja Halden. Siinä Scottin suoritusta ja siellä on minuutin virhe. Ja näin karkasivat Vehkalahti ja Halden. Kyllä, ja ihan selvästi Uulav halusi, että Lauenstein tekee oman ratkaisun, mutta samaan suuntaan lähtivät loppujen lopuksi. Sille on mielenkiintoista nyt, että Delta ja Vallu lähti tälle eteläreitille, jota pojat on spekuloinut, että se on nopeampi, ja nyt sitten Uulav ja Lauenstein tälle pohjoiselle reitille oikealta. Tämä on ehkä se väli, jossa sitten saadaan kiinni tai sitten ei. Söderteli lähti niin ikään tuonne pohjoisen kierrolle. Ja Kalevan Rastin ankkuri Fabian Hertner jo kuulee kuulutuksen. Kyllä. Tietää, että yksi unelma, suunnistajan unelma on nyt hyvin lähellä, eli tulla Jukolan Viestin voittajana maaliin. Se on verrattavissa lähes maailmanmestaruuteen. Jopa tunnetasolla niin joidenkin mielestä vielä suurempi fiilis. Nimenomaan sen takia, että siinä on 6 kaveria, jotka ovat tehneet tämän suorituksia, ja se yhteinen ilo on sitten vielä suurempi jaettu ilo. Kalevan Rasti tulee ottamaan 4. Jukolan voittonsa. Edelliset ovat vuosilta 2004, 2005, 2007, eli nyt vuonna 2012. Ja 4. voitto on siis tulossa tälle joukkueelle. Ja Vaajakosken terä Anders Nordberg, norjalaisankkuri siinä 7. Missä on IFK Göteborgin Audun Veltsien? On ollut aika lailla samassa vauhdissa Nordbergin kanssa. Tässä on ollut hajonta juuri ennen tätä rastia ja niin kuin nähtiin, niin Scott Fraser teki siellä virheen ajasta päätellen ja todennäköisesti samoin on käynyt Audi Veltsienille. Sieltäkö tulee? Ei vielä. Tässä siinä on UK Tissaren ja tuolla Veltsien, Göteborg, Kalevan Rastin kakkosjoukkue. Prohaska. Ja tässä sitten jälleen GPS-seurantaa. Joo, ja Halden on nyt tästä GPS-kuvasta pois. Nämä on niitä notkoja, joissa sitten GPS ei kaikilla kunnolla näy. Fabian Hertner tänne jo. Jälleen yhden peltoaukean yli kilometri enää.
kilometri enää ja studio. Piiparetaan täällä, nimittäin täällä on reagoitu ainakin Olof Lundanesin jäätävään taktiikkaan rastilla 23. Miltä se näytti? Tässä näette kuvaa vielä. Mitä siinä Olof tekee? Hän on selvästi kattonut etukäteen tuon reitinvalinnan valmiiksi ja koittaa saada sitten Lauensteinin lähtemään tonne vasemmalle kierrolle ja itse livahtaa sitten toista kautta, mutta Lauenstein tekee ehkä pienen virheen ja lähtee sitten Lundanesin perään. Heillä on eri rasti tuolla ja alakautta kierto olisi varmaan ollut nopeampi. No Matsi, mitä sanot joukkuekaveri toiminnasta? No, taktiikka se on koko matka. Mutta se on aika mielenkiintoista nähdä nyt, kun se on kuitenkin vähän lähempi tuo Ulavin rastiin nyt, kun ne tulee oikealta, niin mielenkiintoista nähdä. No siellä vielä sitten takana taistelu käy tiiviinä ja kiivaana, mutta meidän on pakko päästä Hannu vastaanottamaan Hertner maaliin hetken kuluttua. Miltä se nyt tuntuu mennä ottamaan sitten jälleen Jukolan Viestin voittajana joukkuekaveri vastaan? No todella hienolta, että täytyy kyllä kiittää meidän joukkueen valitsija ja valmentaja Antti Harju, että on onnistunut rakentamaan tämmöisen tiimin ja roolittamaan ukot oikein, niin tulos on kyllä loistava tänään. Ei muuta kuin lähde ottamaan Hertner vastaan ja juhlikaa ja tuulet takakunnalla. Kiitos, näin tehdään varmasti. Sinne vaan onnittelut Hannulle ja muille pojille oivasta suorituksesta tämän Jukolan yön aikana. Ja siellä Malungs on yhtä vahvasti kiinni kakkossijassa. Ja sitten Lundanes ja Lauenstein peräjälkeen täällä ja Deltan Novikov toisella puolella hieman edellä. Toisella puolella tätä järveä ja sieltä sitten jos sinne katsoo, niin ehkä näkee Valentin Novikovin järven toisella rannalla. Ja tosiaan tämä rasti 24 on hajontapari ja siinähän Vehkalahdella ja Haldenilla on eri hajonta. Joo. Se oli kyllä hyvä silmäys Lundanesilta Lauensteiniin, että mitäs teet? Joo, siinä ehkä olisi pitänyt vielä vähän aikaa odotella. Niin, joo. Mutta jos vallua yritetään saada kiinni, niin tietysti sit pitää toimia myös. Jaha, Saksta nainen ylittää. Mitäs nämä on nyt? Nämä veijarit. Nämä on näitä KR-hurjia poikia, jotka on tänä yönä olleet suorastaan liian ylivoimaisia. Kyllä, ja nyt ovat kielletyllä alueella koko porukka, niin tämähän meni jännäksi nyt. Kalevan rasti on hylätty. Ei leikki. Neljäs voitto on tulossa ja se on kyllä ollut mahtavaa tämä Kalevan rastin menestys viime vuosina. Koko ajan kärkitaistelussa, vuodesta toiseen kärkikamppailussa mukana. Mutta tämä kolmas sija, niin ei se ole vielä kirkossa kuulutettu. Eli nyt Delta ja Vallu lähestyy täältä järven eteläpuolelta, alapuolelta ja Halden Lundanes ja Vehkalaiden Veikko Lauenstein toiselta puolelta ja siellä on tosiaan hajontaa. Ja eroahan on ollut noin minuutin verran, mutta täällä on sankarit jo odottamassa. Siinä jännitetään, että mistä päin tulee joukkuekaveri. Meinaavat muuten yllättää tuolta vähän niin kuin takakautta, että varmaan Hertnerkin odottaa, että pojathan ovat täällä loppuviitoituksella, mutta pojat meneekin metsään vastaan. Joo, itse asiassa taitavat juosta tuolta aivan viimeiseltä rastilta asti ja se on totta kai nyt mahdollista, koska tämä voitto on näin ylivoimainen. Sieltä tulee Noin, Fabian Hertner. Joo, tuulettelee ja kyllä riehakasta touhua. Siinä on sitten koko porukka tässä näin mäessä seitsikko. Kalevan rasti näin kirkastuu viime vuoden kakkossija jälleen voittoon Jukolan ykkössijaan. Kirill Nikolov, Jarkko Huovila, Simo-Pekka Finke, Hannu Airila, Jere Pajunen, Filip Adamski, Fabian Hertner ja tämä peli on ollut aika lailla tukevasti Kalevan rastin hyppysissä neljännestä osuudesta eteenpäin. Toki Simo-Pekka Finke jo nosti
joukkueen ihan siihen kärkeen 3. osuudella. Ja kun Kirill Nikolov ja Jarkko Huovilakin ensimmäisellä ja toisella osuudella olivat ihan siinä kärjen tuntumassa, niin siinä on ollut tasapainoinen hieno suoritus ja isoja virheitä ei ole tullut. Kaikki muut joukkueet ovat sortuneet merkittäviin virheisiin tämän yön aikana ja näin ollen Kalevan Rasti on ylivoimainen. Sanoma on kädessä. Jukolan Viestin sanoma Fabian Hertnerillä ankkurilla. Ja Jukolan Viestin voitto tulee tässä näin joensuulaisjoukkueelle. 7.56.02 on voittoaika näin läpi yön. Jukolan Viesti Vantaalla on takanapäin ja siinä saa Hertner sitten kyytiä ilmaan lentää. Ja tämä on ollut ylivoimainen esitys tältä porukalta ja viime 6. ja 7. osuuden aikana ei ollut mitään epäselvyyttä siitä, kuka tämä homma vie. Kyllä, onnea ja myös Antti Harju tuli mainittua, eli tämä loistava valmentaja ja taktiikko täällä taustalla. Ja varmaan taktiikkana oli viedä tätä viestiä, ottaa aloitteet käsiin heti alusta alkaen ja ei virheitä välttäen, vaan suunnistaen sillä omalla hyvällä rytmillä ja tässä on tulos, muut tekivät virheitä. 4. Jukolan Viestin voitto Kalevan Rastille. Edellinen voitto tuli 5 vuotta sitten 2007 ja nyt Kalevan Rasti ottaa jälleen Jukolan Viestin voiton. Palaa ykkösseuraksi tässä maailman suurimmassa suunnistustapahtumassa. Ja sitten meillä on vielä jännitettävää tuolla Malungs. Totta kai tulee toiselle sijalle, mutta tämä 3. sija, niin tämän pitkän välin jälkeen ja hajontaparit, niin se on todella jännittävää nähdä nyt sitten, miten siellä Halden on onnistunut taka-ajossa. Siellä Vallu on ollut koko ajan Delta vähän edellä ja nyt me nähdään. Tää on Ripley, eli Oi! Vehkalahti meni väärälle ja Halden otti Vallun kiinni. Ja samalla Halden pudotti Vehkalahden kyydistä. Joo, siinä kävi juuri näin, että Lauenstein juoksi Lundanesin selkää ja väärälle hajonnalle. Nyt tulee tiukka taisto. Valentin Novikov vastaan Olav Lundanes ja panoksena Jukolan Viestin 3. sija. Ja matkaa on vielä tuolta ja Lundanes hieman edellä. Joo, ja toi loppu on todella raastava. Siinä on nämä jyrkät nousut. Mutta ei ole enää hajontaa, että se me tiedetään, että on putkea nyt sitten näille. Nyt on aikaa lukea Jukolan Viestin sanoma. Tuleekohan millä kielellä? Suomi, Saksa, Hertner Englanti. lukee. Toivottavasti suomeksi. The message of Jukolan Viesti 2012. The novel by our national author Alexis Kivi, telling the story of the 7 brothers of Jukala, includes many proverbs and expressions that still live on among the Finnish speakers. One of these famous proverbs and expressions is the quote by the eldest brother Juhani, who, while struggling to learn to read, declared, "Hard work wins out over even the worst luck." We, the orienteers of Valjukala, realize the importance of perseverance and hard work, as our sport requires a great deal of tenacity and strong belief in our own capabilities. That is why we wish to direct our message to Suomalaisen Työnliitto, the Association for Finnish Work, famous for its Avainlippu products, which is celebrating its centenary anniversary this year.
With the message carried through the summer night on the demanding terrain of Sea Pond Korpi Nature Reserve, characterized by rugged cliffs and dense spruce forests, we wish to congratulate Suon, Malaysia, Tia and Lito for the work it has done and will do to promote the Finnish work and production. 17 June 2012. The Orienteers of Valio Jukala. Ja näin Kalevan Rastin ankkuri Fabian Hertner luki tuon Jukolan viestin sanomaan 2012 ja Jukolan Sanoman vastaanottaja siis oli avainlipputuotteistaan tuttu Suomalaisen työn liitto, joka viettää siis 100-vuotisjuhliaan tänä vuonna. Ja tuon Jukolan viestin sanoman oli jälleen kerran kirjoittanut Seppo Väliklevi. Niin. Ja Aleksis Kivi. Seppo ja Aleksis. Niin, kyllä. Ja nyt tämä kolmas sija. Tässä on ääni alkaa loppua, mutta kolmas sija on nyt kyseessä. Eli Halden ja Delta on yhdessä. Ja voi olla, että tulee loppukritaistelu. Siltä haiskahtaa kyllä. Malungs on tulossa hetken kuluttua maaliin ja nappaa tuon toisen sijan. Oskar Svärd, Mattias Karlsson, Erik Rost, Thomas Karlsson, David Andersson, Johan Bergman ja William Lind. Ja aivan tuossa viime hetkillä näytti kuva siltä, että Delta teki virhettä siellä ja ehkä Halden Olav Lundanes pääsi karkuun. Kyllä, siellä tuli ratkaisu kolmannesta sijasta, eli Valentin Novikov jostain syystä teki virheen, vaikka varmasti tiesi, että tässä on putkiosuus, mutta ehkä oli niin väsynyt tämän todella jyrkän nousun jälkeen. Ja näin näyttää siltä, että Olav Lundanes ja Halden nousi sille kolmannelle sijalle. Kyllä oli kylmäpäistä toimintaa Lundanesilla tässä ankkuriosuudella. Varmaa työskentelyä, pudotti yksi kerrallaan kavereita siitä kyydistä ja näin Novikoville kävi kalpaten tässä. Voi sanoa hieman yllättäen. Novikovilla alkoi tökkiä. Joo, tai jos ajatellaan tätä Deltan kokonaissuoritusta niin tämän yön aikana, niin sopi kyllä hyvin siihen kuvaan. Eli deltalaiset ovat tehneet yllättävän paljon virheitä tänä yönä. Sieltä Malungs UK Skogsmårdarna ruotsalaisjoukkue numero 26. Ovat varmasti tyytyväisiä. Kyllä, ovat sitä sanoneet, että kyllä heillä edellytyksiä sinne top 5 on ja näillä sijoilla heidän olisi kuulemma pitänyt jo aikaisemminkin kenties olla, mutta nyt se tulee se huippusuoritus. Jukolan viestissä eivät mahtaneet tietenkään Kalevan Rastille mitään, mutta ottavat toisen sijan tässä viestissä ja varmasti osaavat siitä myöskin riemuita toden teolla. Ja koko tämän viestin ajan ovat olleet hyvin kärjen tuntumassa. Aivan alusta asti, vaikka Svärdillä silloin ihan alkumatkasta vähän virheitä tulikin, mutta ei haitannut mitään. Paikkasi itse sen jo avausosuudella hyvin ja siitä asti tämä joukkue on ollut iloinen piristysruiske tälle viestille. Siinä menee muuten Malungin joku edellisen osuuden, ainakin samanvärinen puku. Joo, tuulettelee kuitenkin ja ihan varsin riehakkaasti tuossa. Ruotsalaisjoukkue on maalissa. William Lind. 8-11 ero voittajajoukkueeseen. Joo, se kasvoi vähitellen, ei ihan sinne 10 minuuttiin, jota jossain vaiheessa ennakoitiin. Loistava suoritus Malungilta ja nyt Halden tulee kohta kolmanneksi ja se on varmaan aivan maksimisuoritus ajatellen sitä valtavaa virhettä, joka siellä 5. osuudella sitten syntyi. Vai se oli 4. osuus, missä Millekort teki tämän jättipummin.
Kalevan Rasti, onnittelut Jukolan hienosta voitosta. And Fabian Hedner, you were the anchor. What your feelings now? Yeah, it's very great to win with these guys, and I think we waited several times now to win again, and we were now 3 times second in a row, and now we got the victory. It's just great. They did quite a good job for you. Have you easy race? Yeah, it was. I know it. I had a big lead, but still it's over when I'm in finish. So I have to do a good job, and I knew this in the forest, and I was pushing hard all the way, but still stay secure. And I think I managed quite well. Thank you. Sitten kokeneempaa osallistujaa tästä joukkueesta Simo-Pekka Finke. Muutama vuosi on mennyt, ettei voittoa ole tullut vuonna 2007 edellisen kerran. Miten hyvältä se nyt maistuu täällä Vantaalla? No kyllä se mulle maistuu ainakin, että itse olen voittanut Vehkalahen veikoissa kerran. Ja nyt on ollut sitten, onko tässä 6 vuotta ilman voittoa ja taas pystyy tähän vielä nousemaan näin vanhoilla päivillä, niin se on kyllä hyvä. Entäs se, että voitto tuli tällä kertaa melko ylivoimaiseen tyyliin? No sehän on vaan kauniimpaa. Sitten ensikertalainen ja ensimmäistä kertaa Jukolan voittoa tuulettamassa. Jere, minkälaiset fiilikset se tuo sinulle päällimmäiseksi? No kyllä tässä aika onnellinen olo on ja yksi suunnistusuraa haaveista on toteutunut. Eli Fabianillekin taisi olla ensimmäinen voitto nyt, että meitä on 2 tässä. Nyt lähdetään katsomaan, miten pronssimitalleille käy ja päästetään Kalevan Rastiin miehet juhlimaan. Ja sitten odotellaan norjalaisjoukkueen Halden SK:n ankkuria Olav Lundanesia. Siinä Hertner totesikin, että hän kyllä suunnisti ihan täysillä ankkuriosuuden, vaikka tiesi, että tämä on selvä. Yritti tietysti sillä tavalla ehkä normaalia varmistelevammin ottaa, mutta ei ollut ihan kuitenkaan varma, että miten tämä homma tästä hoituu. Joka tapauksessa 3 kertaa peräjälkeen Kalevan Rasti oli toinen, nyt tuli voitto ja täällä tulee sitten Lundanes. Joo, kyllä toi oli selkeä toi voitto ja kakkosia ja ehkä vähän yllättävää loppujen lopuksi oli kuitenkin se, että Lundanes juoksi Vallun ohi. Se näytti vakiintuneen siihen minuuttiin se ja Vallu suojasi hyvin sitä, mutta sitten tuli virhe tuolla pitkän välin päätteeksi ja Halden kaikista huolimatta 3. Kyllä kanveesiin lyötiin, mutta sieltä vaan nousi tänä vuonna Tiumilan voitto ja Venlojen voitto. Ja tässä 3. yltää tämä joukkue. Matias Karlsson, Erik Axelsson, Emil Wingstedt, Markus Millegård. Suomalaissuunnistaja Mats Haldin oli siis 5. osuudella, sitten Magne Dahl ja Olav Lundanes. Siinä tuo mainio joukkue. Ja tässä joukossahan ei nyt loppusuoralle juossut Markus Millegård, joka tosiaan niin loukkasi jalkansa heti alkuvaiheessa. Ja varmaan se oli osatekijä syyllinen tälle suurelle virheelle. Delta. Viime vuonna 3. Nyt tulee 4. sija. Ja se tulee kyllä varsin heilahtelevan Jukolan viestin jälkeen. Perttu Sorsa, Lauri Sild, Leonid Novikov, Janne Heikka, Ulle Kerner, Timo Sild, Valentin Novikov. Ja näin vaan nyt Novikov taipui ankkuriosuudella. Delta tulee 4. maaliin ja jo yön aikana oli osuuksien jälkeen välillä varsin pettyneitäkin kavereita Deltan suunnistajat. Liikaa tuli virheitä. Joo, kyllä sijoitus on hieno Jukolan viestissä 4, mutta tällaisella suorituksella niin ei varmasti kukaan heistä ole tyytyväinen. Liikaa virheitä.
Malung Sugo Suusmuodana oli Jukolan Viestin toinen, jäi Kalevan Rastista reilu 8 minuuttia, joten nyt on syytä kuunnella vähän Malungsin poikien tuntemuksia. En jämn laginsats hela vägen direkt till silvermedalj. Ni är säkert mer än nöjda med dagens resultat. Ja, jag är jättenöjd. Superroligt. Det var att få springa med de här grabbarna och alla har sprungit jättebra. Det var jätteskoj. Ja, ni hängde med täten där hela tiden. Var det på det viset lätt att löpa? Ursäkta, vad sa du? Var det på det viset lätt att löpa när hela tiden var med i täten? Ja, absolut. Vi har haft problem förut tidigare år och inte varit med där framme. Men när man väl är där då rullar det på mycket lättare. Så absolut, det är det. Hur stor grej är det här för er? Ja, det här är ett av de stora covermålen på året, så det är klart det här är stort. Det blev sista slutligen ganska stora skillnader här. Vad tror ni att var orsaken till det sedan till slut? Det har väl varit utslagsgivande terräng och banor. Bra Jukkola tror jag. Då håller vi oss framme. Och ni som sagt är mer än nöjda med silverpengen. Kommer tillbaks nästa år och är det guld då? Ja, det ska vi försöka. Nu blir det målet nästa år och utmana Kalevan hela vägen in i mål. Bra, tack. Ja sitten on maaliin tulossa Södertälje Nykvar orienteeringin Scott Fraser. Hän tulee ja tuo joukkueensa maaliin 5. Näin, 15.43. Ja oli pitkään Olav Lundanesin kanssa, mutta sitten nämä hajonnat tosiaan niin pudotti Scottin. Ja niin kävi myös Lauensteinille Olavin kanssa. Vehkalahden Veikot, 3. paras suomalaisjoukkue tässä Jukolan Viestissä. Kalevan Rastihyys voitti, Delta oli 4. ja Vehkalahden Veikot tulee 6. Lauenstein maalissa kas näin, ja kyllä siinä matkan aikana Lundaneskin tarjosi kovaa kyytiä ja siihen ei ollut kyllä paukkuja vastata. Täältä tulee Vaajakosken terän Anders Nordberg, norjalainen, tuo joukkueensa maaliin 7. 16.35 ja 7. sija. Maaliin tulleista ankkureista niin Olav Lundanes on pitänyt selvästi parasta vauhtia ja noin 3 minuuttia kovempaa juossut kuin esimerkiksi Fabian Hertner. Sieltä tulee Matias Mertz ja Uko Tissaren. Mertzin askel nousee vielä kepoisesti tuossa. Hän on juossut hyvin tämän ankkuriosuuden. Uko Tissaren on 8. Ja sitten sieltä on tulossa kaempaa lisää joukkueita. IFK Göteborg muun muassa on lähestymässä viimeistä rastia. Ja Tissaren 8. Myös IFK Göteborg on leimannut viimeisellä on Audun Belchie, mutta näin on sveitsiläinen Mertz maalissa. Ero kärkeen 17.44. Siellä Belchie. Tuossa numero 23. Nyt on mielenkiintoista nähdä Kalevan Rastin 2. yltääkö kymppisakkiin. Jan Prohatska ankkurina siellä. Ja niin kuin tässä on lähetyksen aikana jo todettu, niin IFK Göteborg oli yksi näistä seuroista, joka keikkui vielä ihan kärkipaikoilla 3. osuuden jälkeen 4. mutta siellä tuli suuri pummivirhe, joka maksoi kärkisijojen metsästyksen IFK Göteborg. Ja nyt on kyllä tiukka taistelu. Siellä on Tyrving ja
Ja, det såg risigt ut redan i ett skede, men det gick vägen ändå på slutet. Det blev medalj efter alla svårigheter. Vad var det som hände där på det sista? Nei, jeg hadde jo Mark og skott i hælene hele veien. Og så prøvde jeg å få Mark til å ta et annet veivalg på langstrekkene, men han stoppet og ventet på meg. Og så tror jeg vi hadde annen gafling, og så plutselig var Novikov der, og da bare prøvde jeg å trykke på, og han var tydeligvis kjørt. Kunde du vänta dig det här, eller vilket skede insåg du att det kan gå vägen? Nei, jeg hadde vel forberedt meg å kjempe litt om fjerdeplassen, og så plutselig var Novikov der, så han var bomma eller blitt sliten. Så det var først rett før jordepasseringen jeg så han. Ja, det såg ganska risigt ut i ett skede. Tappade ni självtron i något skede på det? Nej, alltså man vet ju att mycket kan ske, så vi visste att jag hade ett bra lag på de sista etappene, så det var ju bara att nullstilla och pröva att göra bäst möjligt löp då. Ja, det var ju ganska märkligt med en hel del bommar genom hela vägen. Finns det någon förklaring till de här? Liksom, genom alla lag? Ja, det var väl, jag vet inte, det måste ha varit ganska svårt medan det var mörkt i alla fall. Annars skulle det inte bli så många bommar, men det är ju vad som är orsaken till att det blir så stora bommar. Jag tror Markus kan säga en del, bland annat fick problem med foten. Så det störde ju helt säkert han. Hur bra känns den här medaljen efter det här dramatiska som har skett? Ska jag vara ärlig så känns den inte så bra. Men de andra 6 har sprungit väldigt bra. Så det är otroligt att vi kan bli 3 när vi har en person som tappar 15 minuter. Det är ju väldigt bra gjort. Hur känns det för den andra? Är det en vunnen medalj? Ja, absolut. Som stafetten har varit så tycker jag det. Det är klart det är tillåtet att en har en dålig dag och går på en skada också, men att de som springer efter gör det så bra att vi kommer upp på medaljplats igen, det tycker jag är väldigt bra. Och det är väl revansch som gäller då nästa år? Ja, vi siktar väl alltid på seger. Bra, tack. Tässä siis ankkuriosuudelta Lauenstein, Veikkalahden Veikot. Tää on replay totta kai, ja tässä muuten meni Lauensteinin. Sinne jäi pyörimään tuohon. Sijat ainakin Södertelien suhteen. Ihan tässä lopussa vielä. Joo. Mutta siinä varmaan se keskittyminen herpaantui jo sit sen jälkeen, kun Olav Lundanen jätti siellä hajonnalla. Ja niin kuin nähtiin monta kertaa tämän yön aikana, että sellainen pieni pummi, niin sen jälkeen se suunnistus helposti hajoaa ja eikä oikein päästy kiinni sitten enää. Niin, tämä oli Jukolan yön tarina. Se oli tämän kaltainen. Kalevan Rasti ylivoimaa. Malungs, Haldén 2. ja 3. Delta 4. Sitten Södertälje, Nykvaan, Vehkalahden Veikot, Vaajakosken Terä, UK, Tiisaren, IFK Göteborg ja Kalevan Rastin kakkosjoukkue 10. parhaana kakkosjoukkueena. Jälleen kerran 10. Toisen kerran peräjälkeen nyt Kalevan Rasti kakkosjoukkueen 10. sijalla. Ero ykkösjoukkueeseen vajaat 20 minuuttia. Niin, mikähän tämä ero olisi ollut, jos Thierry Sourceau olisi ollut Kalevan Rastin ykkösessä, ehkä vielä suurempi, tai sitten Kalevan Rasti 2 olisi ollut vähän korkeammalla, mutta kyllä oli kova suoritus. I.L. Tyrving ja Rajamäen Rykmenttikin ovat tässä jo tämän taipaleen kunnialla taivaltaneet. Ja Jukolan viestihän on vielä täydessä vauhdissa. Monet tuhannet suunnistajat vielä tekevät taivalta ja heillä on yhteislähdöt sun muut tässä edessä vielä, mutta meitä täältä selostamosta on aika kiittää teitä, hyvät katsojat, seurasta. Kiitos sinulle myöskin, Pekka Nikulainen. Nähdään taas ensi vuonna Jämsässä, eikö se niin mene? Näin tehdään ja ainoa jännitysmomentti tässä mulla oli se, että miten ääni kestää loppuun saakka. Että aika hyvin, että Kalevan Rastihan oli niin ylivoimainen tänään, että sitä ei pidänyt jännittää. Kyllä se oli, ja en malta vielä olla lisäämättä sitä, että muistakaa olla Ylen kanavilla suunnistuksen MM-kisojen aikaan 14. päivä
heinäkuuta. Aloitellaan silloin sprinteillä Sveitsistä, mutta nyt siirto täältä selostamosta studioon. Näin on siis aamu valjennut Kalevan Rastin voiton juhliin. Janne Salmiennakkoon uumoilimme, että Halden on se, joka karkaa muilta ja sitten ehkä käydään tiiviimpää taistelua. Se käsikirjoitus ei kyllä pitänyt paikkansa. Niin kuin ei tietenkään koskaan pidäkään, sehän on tietenkin kisan suola. Joo, ei pitänyt ihan, että kolmasosuudella oikeastaan se tilanne alkoi muuttua. Mä olin odottanut, että Emil Wingstedt siinä saattaa jopa nypätä pienen eron, mutta se olikin SP Finke, joka oli pitkän yön kuningas ja petäsi sitten huippupaikan Hannu Airilla, joka sai rauhassa lähteä siitä liikkeelle, muilla pieni stressi päällä ja sitten se nähtiin nelososuuden alussa, niin pakka levisi ihan täysin ja tietysti se, että Haldenilla oli tietysti siinä epäonnea, että ei Millekoon kyllä ehkä terveellä jalalla olisi jäänyt 15 minuuttia, mutta siinä se peli sitten ratkesi, että valitettavan suureksi tuli se ero sitten ja Kalevan Rasti sai painaa yksin kärjessä. Et vähän tietysti jännityksessä menetettiin, mutta todella hieno suoritus Kalevan Rastilta kaiken kaikkiaan. Niin, Airilla totesi oman osuutensa jälkeen, että kun Thierry Georgiou oli poissa, niin kaikki petrasivat ja ottivat sen oman roolinsa. Uskotko, että se oli näin? No kyllä, mä itse asiassa uskon, että siinä oli itse asiassa kaikki suomalaiset, kukaan heistä ei voinut etukäteen ajatellen olla varma ykkösjoukkueen pääsemisestä. Ja nyt heitä oli 4 siinä ja mä oon ihan saletti siitä, että jokaisella oli niinku siitä pientä ekstraa. Hannu nyt on viime vuosina juossut ykkösessä, mutta kun nämä kaikki muut oli nyt ensimmäistä kertaa siinä, niin ja Hannulla tosiaan nämä epäonnistumiset alla, niin varmasti oli just semmoinen fiilis, että nyt meidän on pakko tehdä todella hyvää jälkeen, koska kukaan ei meitä ankkuriosuudella pelasta. Ja vähän samanlaista kuin joukkuepeleissä, että joskus yksi iso tähti on joukkueille liikaa, että kun jostain huippuhyökkäjästä luovutaan, niin muut rupeaa pelaamaan paremmin. Aivan. Jo. Sitten me vähän yön aikana ja Venlojen kisan päätteeksi ennakoitiin sitä, että olisiko ruotsalaisten mahdollisuus nyt iskeä. 92 vuonna viimeksi ruotsalainen joukkue voittanut Jukola Viestin. Voittoa ei tullut, mutta Malungs nousi toiseksi. Eikä me ainakaan kauheasti tässä muisteta, että ruotsalaisia olisi ollut 3 parhaan joukossa pitkiin aikoihin. Mistä se kertoo ehkä, tai onko se yllätys sinulle? No se, että ruotsalaiset ei ole ollut ihan kärjessä, niin se kertoo ehkä kulttuurierosta. Eli Suomessa ja Norjassa niin on viimeiset 6-7 vuotta huiput kerääntyneet tiettyihin seuroihin, 3-4 seuraan. Ja Ruotsissa nämä Ruotsin parhaat on taas enemmän levällään. Osa on sitten myös norjalaisissa seuroissa, niin kuin nähtiin Haldenissa 4 ruotsalaista siellä alkuosuuksilla. Ja ruotsalaiset sitten taas elää sillä, että heillä on tietysti tosi laaja taso. Tiumilassa nähdään, että ihan puhtaasti ruotsalaiset joukkueetkin on 5 parhaan joukossa, mutta täällä Jukolassa nämä joukkueet, mitkä menestyi, niin oli sitten myös muiden ulkomaalaisten varassa. Tosin Malungilla 1 suomalainen ja 6 ruotsalaista. Se oli kyllä yllätys, että se oli niin hyviä. Ja sitten vielä Halden nousi lopulta joka tapauksessa 3. Olof Lundenesin loistavalla ankkuriosuudella. Oliko siinä nyt henkinen vahvuus ja kantti, mikä tuo ratkaisi? Oli ilman muuta. Että kyllä Olof tiesi, että hän hallitsee tämän tilanteen ja 15 kilometriä aikaa hoitaa nämä kaverit pois pelistä. Ja kyllä se oli todella hyytävä se vilkaisu, minkä hän siinä loi ja yritti muuttua näkymättömäksi hetkeksi. Ei pystynyt siihen, mutta sai houkuteltua Lauensteinin sitten väärälle hajonalle ja siinä nähtiin sitten, että 2 kilsan matkalla Lauenstein ja sitten 4 kilometriä. Hän oli sinkeellä siinä roikkunut kilometritolkulle ja sitten kun edestä katos veturi, niin sitten oli juna ihan eksyksissä sen jälkeen. Eli kyllä Olof Lundenes osoitti tässäkin kisassa, että hän on maailman ykkönen tällä hetkellä, ainakin näissä pohjoismaisissa maastoissa. Repeämiä reippaasti kärjen osalta, mutta Janne Salmi, varmaan voidaan todeta, että hyvä Jukola järjestettiin Vantaan Hakunilassa. Ei kaukana Helsingin keskustasta. Kyllä todella hyvä. Yllättävän vaativaksi muodostui, että olisiko yö ollut vähän pimeämpi kuin on ollut viime vuosina ja sitten toisekseen niin tosi tiukat hajonnat tässä 4., 5., 6., 7. osuuksilla, eli siinä oli 4 hajonta tosi tiukassa rinnemaastossa ja vähän vihreissä, niin se aiheutti sen sitten, että
että porukka meni aika pieniin paloihin. Eli kyllä oli tehty huippusuunnistajille Jukola ja uskon, että kuntosuunnistajatkin tykkäs. Hyvä, kiitokset Janne tästä yörupeamasta. Ensi vuonna toivon mukaan tavataan sitten Jämsässä ja toivotaan, että sielläkin nähdään sitten jännä Jukolan viesti. Eli nyt kuulemiin ja näkemiin Vantaan Hakunilasta.